ja oikein hyvää iltaa jälleen kerran taas täältä Videospacein studiosta Tampereelta ja tervetuloa seuraamaan jälleen kerran uutta live-lähetystä ja tämähän onkin sitten jonkin sorttisia merkkipäiviä paukkuu, koska tämähän on kyseessä sitten videopörssi 50, eli 50 videopörssiä on about kerran kuukaudessa on nyt tehty, että juman kautta, mä en edes jaksa laskea, että montako vuotta, se on vähän päälle 4 vuotta, mitä, melkein 5 vuotta, joo, no ei nyt ihan vielä. Mutta joo, hei, terve, kuule, Janne S. heittää sieltä heti 2 euroa sitten ja sanotaan, hyvää iltaa, Moon Sorrow soi taustalla. Ehdokkaan muuten, mä en tiedä, onks mä ikinä edes kuunnellut mitään semmoista kuin Moon Sorrow. Kiitoksia siitä ja otetaanpas nyt sitten vähän viskiä. Täytyy kyllä sanoa nyt sitten, että vähän krapulaa pukkaa, kato kun eilen oli Trash ja Underground filmifestivaalit täällä Tampereella ja oltiinhan siinä koko porukka siinä sitten katsomassa vähän filmejä sieltä sitten. Se oli tuolla komediateatteri, mikä se on, Palatsilla, joo. En ollut ikinä käynyt siellä, niin oli ihan kiva käydä ja sitten meiltä näytettiin Kauhujen kämppää, se vanha klassikko vuodelta 1995. Ja hei, mä tein siitä jo jäsenvideolle sitten, että se on katsottavissa nyt sitten tämä video justiin TUF 2026, mikä tuossa näkyy, niin kaikki jäsenet pääsevät sitä ihaistelemaan. Se tulee vain jäsenille sitten, että liityhän tai supersäkki jäseneksi, jos haluat sen niin videon katsella. Karokin oli siellä sitten yllättäen. Ei mies sanonut yhtään mitään, että on tulossa, että oli sekin kiva nähdä siitä sitten. 20 minuuttinen video siitä sitten kannattaa katsella. Joo. Soiko pakana juhla? Joo, sori, röyhtäilin nyt, mutta kiitos Janne. Kiitos jo etukäteen illasta. No ei mitään, kuule, ole hyvä. Aloitellaan kohta, kuule, vähän puriskuttaa näitä juman kautta videopörssivilmejä sitten, että on siellä taas kovia kauppoja käyty, että aloitetaan ihan listaa käymään sitten videopörssi.comista, että Blu-rayt, DVD, 4K Blu-rayt ja DVDt ja laserdiskit ja julisteet ja sitten VHS. Ja noista laserdiskeistä ja VHSistä näytän vähän sitten tuolta Traderastakin, eli Ruotsin puolelta sitten, mitä siellä kauppoja on tehty. Joo, siellä on paljon tyyppejä, Retribution, Vili R ja Jukka P ja Excalibur ja Tutipuntti, Jokoman VHS myyntiin. Joo, itse asiassa pistin, ja hei, hyvä kun kysyit Tutipuntti, niin sen unohdin mainita tuossa, että sitten kun on VHS käyty videopörssissä läpi, niin katsellaan sitten vähän uutta Huutonettia, koska ilmeisesti Huutonetti juhlistaakseen 50 videopörssiä, niin pari viikkoa sitten päivitti kokonaan sitten nämä sivunsa, niin mä kerron vähän mitä mä tykkään näistä uusista sivuista ja selaillaan niitä vähän, ja mä näytän sitten, mä pistin testiksi yhden VHS vasta myyntiin sitten, että no, Huutonet on ihan persiillä. Lähtikö Emmanuelilta myynti? En ole vielä Emmanuelia pistänyt. Mä pistin vasta mikäs mä pistin? Niin, ton vihreät paretit pistin vasta ihan testiksi vaan, mutta mä aion kyllä pistää nää tulee, mistä puhuttiin silloin viimeksi Operaatio Howardissa, niin nää suinkaan ei ole ainoat, mutta pistelen niitä sitten myyntiin tossa sitten. Joo. Mitäs teille kuuluu, saakeli? Mä tosiaan eilen olin siellä ja satana, mulla on tää vittun polvi on kyllä kipeä. Mä sitä valittelin jo viime kerralla, mutta nyt se on vielä kipeämpi nyt. Mun täytyy ihan oikeasti varmaan mennä lääkärille kyllä näyttää sitä, että pystyykö ne tekemään mitään. Siis semmoisen vittu, pitää tosi varovasti kävellä tai muuten tulee semmonen vihlaseva muljahdus, niin kun. Se on paras mitä mä osaan selittää siinä sitten. Se ei ole tosi mitään kauhean kivan tuntusta kyllä. Se on kyllä helvettiä. Joo. Ja hei, jos liittyy kanavan jäseneksi, niin näkee tosiaan nämä jäsenvideot, ja jos tässä liven aikana liittyy jäseneksi, niin saa sitten arpajaislipukkeita, sitten eri määrä saa tukijan jäsenyydestä 1 lipukkeen ja sitten oliko se nyt 3 lipuketta, oliko se 2 lipuketta, kun liittyy jäsen ja supersäkistä saa 3 lipuketta ja myös saa sitten, jos haluaa kanavan jäsenyyksiä lahjoittaa jollekin, niin niistäkin saa arpajaislipukkeita sitten.
Joo, katsotaan sitten tuleeko arvonta nyt, jos tulee toi satkudi täyteen, niin sitten arvonnat. Kyllä te tiedätte nämä hommat, kyllä te tiedätte. Iron Maidanillakin on samaa vika kuluvaa polvessa ja en tiedä minkä ikäinen Iron Maidan on, mutta kyllä mä voin sanoa, että ei tää ikä yksin tule, että kyllä siinä tulee kaikkia tämmöisiä vaivoja ja kipuja eri paikoissa. Niin ei pysty samalla lailla kirmaan enää kuin 30-vuotiaana sitten, kun oli nuori kulli, niin saakeli pystyi 2 päivää baareissa juoksee siellä viikonloppuisin yötä myöten eikä tuntunut missään. Mutta nyt tuntuu kyllä tämmönen. Kyllä mä venyttelen tapukessa, mä venyttelen kyllä, mutta joo, kyllä sitä voisi enemmänkin venytellä. Täytyy katsoa joku hyvä venytysliike, siis pohkeita venyttelee ja sitten sääriä ja sitten niin. Oi saakeli, 49,5. Kohta tulee 50 sitten Iron Maidanina. Mitäs meinaat tehdä? Onko mitään suuria kekkereitä luvassa? Ui. Joo. Alright, hei. Tässä on paljon näytettävää, niin kyllä me varmaan kannattaa alkaa siirtyä pikkuhiljaa tuonne videopörssin puolelle. Nimittäin paljon on kyllä nyt perattavaa siinä sitten, niin katsotaan sitten mitenkäs siellä videopörssissä voidaan sitten. Tässä muuten on nyt tää vihreä paretit, mitä mä pistin myyntiin. Se nyt oli vahingossa tossa nyt etualalla tossa. Otetaan se pois nyt toistaiseksi vielä siitä ja näytetään sitten videopörssi-ikkunaa täällä sitten. Siellä on muuten väärä ikkuna tossa nyt auki. Mutta kuitenkin, jos seuraatte tätä lähetystä sillä lailla 2 ruudulla, niin tuolla QR-koodilla pitäisi päästä tänne osoitteeseen videopörssi.com/live. Ja sillä osoitteessa, kun sä meet sinne, niin se näyttää aina viimeisimmän, missä mä oon viimeisimmän kohteen, mitä mä oon valinnut tossa. Ja sitten aina kun mä vaihdan sitä, niin sen pitäisi reaaliajassa itsestään vaihtaa se. Että se on kätevää, jos käytätte 2 ruutua. Kyllä. Niin voitte itse sitten tsekkailla niitä ilmoituksia siinä sitten. Täytyy ottaa hillitysti. Niinpä niin, 50. Villehän on vielä nuori gaselli, sanoi Jaatesakari. Oliko mulla joku oliko sulla joku arpajaispalkinto tulossa muuten? Jaatesakari. Mitä mä en viimeksi. Nyt mä rupesin miettimään. Ei ollutkaan. Joo, sori, mä sekoitin. Kerran 2 oli voittanut arpajaispalkinto. Mä en tiedä, onko mulla osoitetta sitten. Mutta kaikki muut arpajaispalkinto on nyt lähettänyt sitten niille, jotka on toimittanut osoitteensa sitten kyllä. Mä tein tänään tukiohjaajan kanssa mulle mokkapaloja, muffinsivokki. Oho, onnistuko hyvin, Kimble? Onko kukaan vielä nähnyt uutta The Bride-leffa? En muuten oo, eikö se tullut perjantaina ensi-iltaan? Onkohan se katsomisen arvoinen Noki sanoo, että pahin on, jos liikkuu tosi vähän. Siis kyllä mä mun mielestä liikun ihan hyvin kyllä. Siis se, että aina sillä kävelymatolla, mutta siis mä luulen, että mä oon käyttänyt liikaa sitä kävelymattoa. Siis sitten mä huomasin, että pikkuhiljaa polvet alkoi kipenee. Ja joku viikko sitten mä lopetin kävelymatolla kävelemisen. Mä ajattelin, vittu, ei nämä jalat ei kestä sitä. Sitten on salilla käynyt kyllä. On itse asiassa tällä viikolla kaikkina muina päivinä käynyt salilla, paitsi tänään nyt sitten, kun oli vähän pientä tutinaa havaittavissa, if you know what I mean. Inspektori P, eipä jaksa enää huutoja selata. No onneksi muuten Inspektori P olet tulossa nyt katsomaan tätä ohjelmaa, niin me päästään nyt selaamaan. Minä selaan teidän puolestanne sitten näitä Huutonetin myyntejä sitten. Ja keskustellaan tosiaan lopussa siitä Huutonetin uudistuksesta ja mitä mä oon siitä mieltä. Niin, mutta nyt siis aloitetaan 4K Ultra HD-osastolla sitten. Ja ensimmäinen kohde, mikä mun silmään tarttu tässä, on tämmönen kuin Crocodile Dundee The Encore Cut. Joo, eli tää on australialainen julkaisu 4K Ultra HD.
Uusi versio, te Enkorekut. Haistaa vittu versio, haistaa vittu. Eli tää tarkoittaa sitä, että tästä on leikattu pois se kohtaus kokonaan, kun toi Crocodile Dundee menee kouriin sen transnaisen palleja. Että se ei nykyaikaiselle niin kun katsojille oikein kuulemma sovellu se. Hei, okei. Ihan ensimmäiseksi mä sanon niin kuin vielä kerran, että haistakaa vittu. Ihan oikeasti, että ei tätä tolla lailla niin kuin yleisen tai niin kuin yleisesti hyväksyttävän tavan niin kuin mukaan meidän leikkaa elokuvia. Niin kuin. En vittu ikinä ostaisi tämmöistä. En ihan periaatteesta en osta tämmöistä. Joo. Mutta tämmönen Encore kuitenkin on. Jos jollekin kelpaa se, että on leikattu, niin semmonen julkaisu on. Ja 42 € on sitten päättynyt tämä ja 30 lähtöhinnalla myyty sitten tuota Ilmajoelta sitten, joo. Sitten on, mä nyt en, niin kuin olen sanonut, niin mä en nyt kauheasti, vaikka nyt on äskeinen tää Crocodile Dundee, niin sehän on kyllä importti, mutta mä pyrin vähän niin kuin ohittaa näitä importteja. Neljakoissa suuri osa on noita importteja sitten. No okei, no näytän mä vielä tämän Tenantin. Tää on siisti kans. Vinegar Syndromen Tenanttia. Oli muuten saakeli hyvä filmi. Mä en ole ikinä nähnyt tätä Tenanttia, mutta nyt tuli nähtyä sitten tästä hienolta Vinegar Syndromen julkaisen. Siinä on tosiaan tommonen ikkunakansi. Jos mun jalat toimisi, niin mä voisin tosta loikkia nappaseen tosta hyllystä, mutta nyt mä en mene hakeen sitä. Mutta joo, huippufilmiä, 45 € sitten, 35 €, anteeksi nyt kun röyhtäilyttää nyt, mutta 35 lähtöhinta ja 45 loppuhinta ja 3 huutajaa sieltä sitten, joo, oi. Suosittelen Tenanttia kyllä. Sitten hei, tää suomalainen tai nordisk julkaisu Night of the Living Dead, eli tää Steelbook, mikä on sit, sehän on aikaisemmin mennyt todella kovaa hintaan sitten, että mitäs näitä aikaisempia myyntejä täällä on, näkyykö se tässä nyt sitten samanlaisena kohteena. No kuitenkin niin on ollut ihan 90-kin mennyt, koska tässähän Sony Pictures Entertainmentin vähän kusas tämän homman, että ne teki yksinkertaisesti liian vähän näitä kappaleita. Ja onko se vieläkään tullut sitä niin kuin reprinttiä tästä, että sitähän luvattiin keväälle, mutta onko sitä tullut tätä niin kuin uutta erää tästä? Mä en tiedä. Mutta 45 € myyty siinä sitten jo. Joo. Iloinen, että löysit Tenantti. Kyllä Snake Plissken, oli hyvä filmi kyllä. Yllättävän hyvin äijä seuraa jotain Croconundeen versiota, joka kiinnostaa globaalisti ehkä 17. Hei, se on that's what I do, man, that's what I do. Voiko Villen telata esiintymään lastenjuhliin? Kyllä voi jo. Pelle Spermanni. Lasten hauskuutta. Okei, joo. Jatketaan nyt ohjelmaa, eikä hullutella tässä. Nyt vähän hullututtaa kyllä, on vähän tämmöinen hulluttelufiilis. Ville ja kumppanit, mitä tuo 7E ja 100E tarkoittaa ylälaissa? Joo, siis mulla on aina live-lähetyksessä tää superchat-laskuri. Eli jos liittyy kanavan jäseneksi tai lähettää superchat-viestiä, niin toi luku 7 € kasvaa tossa, että nyt on tullut 2 superchattia. Sitten kun 100 tulee täyteen, niin sitten tulee arvonta. Ja nyt kuten sieltä Ander Silver lähettää sitten Raatteelle Mars, niin Ander tietää ainakin, että Raatteen tie kajahtaa sitten, kun tulee satku täyteen. Nyt se luku muuttui sitten 9 €. Eli se ei siis liity tähän videopörssiin mitenkään tämä luku kyllä. Joo. Ja otetaan muuten Ande Silverin kunniaksi nyt sitten pienet huikot. Ui. Sitten mennään seuraavaan. Ohitetaan nyt tästä toi Sword and the Sorcerer ja Judge Collection. Katsotaan se. Jaha, Konstanttinen 4K Ultra HD, Nordic Blue Steelbook sitten, joo. Okei. En kyllä tajunnut, että tää on joku harvinaisuus sitten. Eikö tää ole aika uusi? Vai onko? En mä tiedä. No ilmeisesti sitten joku out of printti sitten, mutta mähän katterin tän silloin, kun oli tää mysteerikirjeiden lähettäjä, joka paljastui sitten Catchmatchiin. Katterin ekaa kertaa Konstanttinen. Ei nyt ihan mun mieleen tää elokuva kauheasti ollut, että vähän
En tiedä. Mutta joo, semmonen Konstanttinen myyty, 49 €. Joo. Sitten, hei, tää on näköjään Back to the Future, joo. Eiks tää ole ihan se suomalainen kyllä, joo. Tai tää on, joo, siinä näkyy oleva Suomi toi 12-11 ikärajat sitten on, tai Suomi 12 ikäraja, Back to the Future boksi. Ihan ok boksi, joskin kuvanlaadustahan on vähän väitelty, että onko se niin kuin, joku juttu, mä en nyt yhtäkkiä muista, että joku tosi vaikea juttu tässä Back to the Future ensimmäisen elokuvan masteroinnista. Se on jotenkin niin kuin se printti on jotenkin vaurioitunut ja sitä ei jouduttu kaiken näköistä kikkaa käyttää. Jos joku muistaa tämän jutun, niin kertokaa ihmeessä, kun jotenkin se tällainen oli sitten. Se, että se restauraatio ei ihan mikään helppoa siitä ensimmäisestä. Konstantin on ollut paskaa aina. Tarkoittaako Diumies tämä sitä, että sinä et ostanut Konstanttinen hintaan 49 €? Onko tässä matchin lisäykset ekstruina, kun on noin kallis? Ai mikä? Missä matchin lisäykset ekstroina? Just kotiuduttu Lappeenranta roadtripiltä VHS ja vinyylikassia kerran. No niin, hei Jyri, tuleeko video sitten, että mitä on löytynyt? Onneksi olkoon. No tää täytyy nyt näyttää, tää oli saakeli, oli kyllä hieno. Mä oon kuvannut itse asiassa videon tästä sitten, että lahjoituksena tuli Michaelilta tuli tää 4 kultin. Hieno. Sera una volta in America, niin, eli suuri gangsterisota, missä on pidennetty versio sitten 4K:na sitten. Ja, se tulee se video myöhemmin, niin näette siitä sitten. Mutta tämä summa summarum, niin ihme kyllä, että aika hyvä kuvanlaatu kyllä, vaikka se on yhdelle levylle ängetty koko tämä 4,5 tuntia sitten. Mutta hyvä julkaisu kaikin puolin. Niin onko Konstantinessa matchin extra? Aivan. Toivottavasti. Ainakin tohon hintaan pitäisi olla. Sitten, mikäs tää? Tässä nyt siis oikeesti nämä on kaikki nämä kalleimmat on sitten näitä, tiedätkö, importteja. Tää oli semmonen, mikä olisi voinut ostaa, mutta näitäkin tehtiin niin saakelin vähän näitä Film Movementin tää Great Silence, eli sehän myytiin, oliko se parissa päivässä myytiin heti loppuun kyllä. Elisabeth Ronja on nyt ollut kuukauden jäsenenä. Kiitos Elisabeth Ronja, kiva että olet täällä ja sait nyt yhden arpajaislipukkeen siitä sitten, arpajaisiin. Ja jos siellä on muitakin jäseniä, muistakaa käyttää näitä jäsenviestiä, niin ne kartuttavat teidän, tai saatte arpajaislippuja niillä jäsenviesteilläkin sitten. Mutta hei, Great Silence, ostiko joku täältä katsomosta niin kuin tämän Great Silencein sitten? Se mua vähän harmitti, että se jäi multa nyt syrjään, mutta se meni niin nopeasti sitten loppuun. Ei mahtanut mitään, ei perkate mahtanut mitään, kyllä perkate. Perskate, niin. 264 ihmistä katselle. Sehän on aika hyvä. Kiitos, että olet täällä. Kiitos todella paljon. Ja paina sitä tykkää, jos et ole vielä painanut, niin se auttaa videopörssi-ohjelmaa aina sitten leviämään sitten. Joo, en ole vielä jaksanut laittaa pyöriin, sanoo Tutipuntti. Diumies, kyllä olen katsonut. Olen katsonut. Hei, uskokaa tai jälkää. Oi saakeli, kattokaa tätä jätkät. Ja muijat, katsokaa muijat ja jätkät tätä. Siellä on mun katsomattomat hyllyt, siellä missä on Martti Ahtisaari-taulut. Niin siellä ei ole enää kuin YK, KN, VQ, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 katsomatonta. No okei, on tossa toi Harry Potteri boksi, niin siinä on 8 leffaa, voi vittu. Mutta katselin siis jopa Fast and the Furious boksin tossa ja ajattelin siitä kuvata, varmaan maanantaina kuvaa videon siinä sitten. Mutta ei ole kauhean paljon enää katsomattomat hyllyssä kyllä. 70 kuukautta on Evil Void Rete ollut jäsenenä. Kyllä siihen uploadit. Se on uploadit. Ja Elisabeth Ronjakin sanoo, että kova. Tiedätkö, missä hinnoissa Manit Pois boksi menee? Kyllä me varmasti Manit Pois boksia tänään vilkuillaan sitten. Niin katsotaan. Sehän on, kyllä siinä hinta aina on ollut kyllä.
Kyllä mä luulen, että varmaan Great Silenceista tulee, mä veikkaan sitä Eurekalta tai Arrovilta tulee. Eikö se Eureka julkaissut sen Blu-ray? Mä veikkaan, että kyllä Eureka varmaan sen 4K:na tekee sitten. Mutta se on kyllä tosi hyvä se Eurekan Blu-ray kyllä. Että. Joo, ei saakeli, Harry Potteria pitää katsoa. Ei saakeli. Kyllä mä ne kat. Mä oon niin kova jätkä. Mä oon niin kova jätkä, että mä katon Harry Potteria. Saakeli, perskate. Joo, katsoin Hurjapäät, Fast and the Furious, 7 elokuva. Ja kyllä, minä tiedän, että tuossa boksissa ei ollut kaikki. Siinä oli vaan 7, että eikös niitä ole nyt 10? Plus sitten se spin-off-elokuva, se Hobbs ja Shaw. Oi vittu. Hei, come on, en mä nyt niin paljon innostunut, että mä olisin niitä nyt alkanut metsästää mistään. Joo. 4K:ta jatketaan vielä muutaman tittelin verran tässä. Hei, tässä muuten oli tätä Deadly Spawnia. Okei, nyt näytän taas importtia, mutta niin kuin 70. Ja sitten oli toinenkin Deadly Spawn, minkä minä ostin, ja olen katsonut tämän jo. Tämä oli se kappale, minkä minä ostin 70 €. Osta heti hintaan sitten. Ja Tampereelta tehtiin käsipäivää kaupat tuossa Stockmannin edessä sitten. Se on tuttu kaveri. Sano, morjes, jos oot niin yleisössä siellä sitten. Vihtori Simperk heittää 5 €. Saakeli koko viikon angiinassa ja nyt antibioottipurru. Tänään ei juopet olla saunassa liveä kunnon, mutta tämä on silti viikon kohokohta. Kiitos Vihtori Simperk ja pikaista paranemista sinne Vihtorille. Ja mitenkä sä muuten saunasta lähetät superchatin viestiä? Onko sulla puhelinkin mukana saunassa? Mä tykkään siitä mielikuvasta, että äijä on siellä lauteilla ja kuuntelee videospesiä ja puhelin kädessä näpyttelee siellä. Mutta koita parantua nyt äkkiä sitten. Ja mielenkiintoisen Harry Potterit on kuin Taru Sormusten herrasta. Ja Harry Potterit on Rapula-leffojen aatelija, sanoo te Sampola. Ai että, pitääköhän nyt mun sitten tavoitella uutta krapulaa sitten huomiseen, että vois näin. Mistä leffasta on Spin the Fucking Wheel -lainat? Ei mistään leffasta, mä oon keksinyt sen, ei mun tietääkseni missään on niin sanottu. Spin the Fucking Wheel, man. Mä oon niin hyvä keksiin, katsotte. Spin the fucking wheel, man! Einari Keskio heittää 2 €. Kaima, laskitko kaikki Familyt Fast and Carvas? Mitä? Joo, siis mä ihmettelin sitä Fast and the Furious. Siinä niinku yhtäkkiä se muuttuu, niinku, onko tää nyt yhtäkkiä tää Dominic Torrance, niin onko se yhtäkkiä niinku tää, siis Vin Diesel, niin se on yhtäkkiä joku Godfather, että se puhuu jostain familystä niinku. No joo, okei. Joo, mä teen sen videon sitten. Täytyy kaikki ajatukset purkaa. Harry Potterit vetää nyky 2000-luvun Siigallekin verta. Joo, aivan varmasti. Miltä vuodelta tää Deadly Spawn on? Ootas nyt kuules. Tästä mennään linkistä tohon, niin Deadly Spawn on 83 vuodelta. Tässä on selkeitä vaikutteita The Thingistä ja hienot low budget tehosteet kyllä. Ihan näppärä tämmönen pikku kauhuelokuva kyllä. Kummidus on 12 kuukautta ollut. Vuosipäivänä tulee täyteen nyt se jäsenenä. Kiitos Kummidus, että olet ollut noinkin kauan jäsenenä. Tosi paljon. Ja Ville Komonen heittää 2 €. Onko nyt huutokohdetta, joita me huudellaan? Joo, onhan siinä. Eli on pistänyt ensimmäisen VHS-myyntiin viheriät paretit. Mä ajattelin, että mä pistän niitä enemmän tuossa nyt sitten, ja sit varmaan parin viikon päästä, kun ne sulkeutuu, niin vois ottaa uudestaan Operaatio Howard-valvojaiset siinä sit, kun niitä alkaa sulkeutua noita kohteita. Semmoista mä vähän ajattelin, mutta tää ei ole mikään lupaus vielä, tää on vasta idea mun päässä sitten. Come on, spin the fucking wheel, man, come on! What's the matter with you? Why don't you spin the fucking wheel, man? You need to spin the wheel, man! Come on, man! Spin the fucking wheel, man! Vilvoitellessa lähettelen chatit. Ihan löylyissä ei vitsi luurin kanssa olla yleensä. Yes, Vihtori saa aineesta. Spin the fucking wheel kuuluu ainakin yhdessä Wheel of the Worldsissa, tosin puuttui man ja Jamaica miehen accent. Spin the wheel, man! Come on, man! Spin the fucking wheel, man! Come on, man! What's the matter with you, man?
Airi, spin the fucking wheel. Okei, hei, tää menee nyt ihan typeräksi tää ohjelma nyt. Mennään nyt eteenpäin. Mutta siitähän te varmaan tykkäätte. Tää on vittu, oi. Tässä on kova boksi sitten. Jumalauta. Hei, hetkinen, tää on vaan erikseen nää Bruce Lee-boksin elokuvat. Joo, että nääkin on näin kalliiksi nyt mennyt sitten. 75 €, mutta siis se boksi. Siis vielä tänäkin päivänä mä sanoisin, että Arrovin Bruce Lee toi 4K-boksi, niin se on varmasti niinku parhaimpia boksia ikinä, mitä on julkaistu mistä. Ja jos joku sanoo, että okei, no Suomi-filmi esittää boksissa, siinä on enemmän elokuvia, niin se on parempi, niin mä sitä, come on dude. Sä et tiedä, missä sä puhut. Mennään. Sitten, mikäs tää tämmönen on? Niin, tätä mä sanon, tää on ihan mahtava boksi tää The Wicker Man. Siis tää on kans niinku boksien aatelija, aateleitten aatelija. Jumalan kautta, mulla löytyy tää, ja siis tää on hienompia bokseja kyllä ever. 91 € maksettu tästä, 49 € lähtöhinnasta. Kyllä täällä kuule huutajia on riittänyt tällekin, että siellä on mitä 6 huutajaa huutanut sitten, ja tosiaan. Mutta on mahtava boksi, kyllä näyttää olevan tosi hyvässä kunnossa kyllä tämä. Onko se jotain uutta, että menee niin sanotusti typeräksi? Jaana Vileenkin sanoi, että typerä ohjelma. Niin, tämä on höpö-ohjelmaa kyllä. Jyri Kilpeläinen, Bruce, se on kyllä, mitäs se? Tutipuntti lähetti 70 kuukautta jäsenenä, niin, kato, siinä on kunnon jäsen, on kova jätkä, Tutipuntti, 70 kuukautta jäsenenä, ja se on kyllä kovempia bokseja se Bruce Lee-boksi, kyllä, ja nimi meni arpajaislistalle sitten myös Tutipuntilta, ja cheers sille kyllä, on kyllä tosi kova boksi. Ei ole tuttu leffa, mutta arvostelun perusteella ihan ok, ai mikä, no joo, joku meni ohi. Jonain päivänä Wilhard tekee Suomi-filmiboksista mega-retrospektiin. Parhaat vuodet boksiopani. Jaa, vain niin. Joo. No se ainakin kalliimpi kyllä parhaat vuodet, jos ei muuta. Joo, no ei tässä nyt ole, jaha, no. Näytetään nyt muutama importti. Nämä on tosiaan aika importtivoittosta, niin hieno boksi. Ja olen muun muassa videotalkissa tämän unboxannut ja esitellyt tätä. Tämä on yksi hienoimmista bokseista kyllä. Viime vuoden parhaimpia kyllä tämä Kronos. Ja kaikki noin Hammarin, noin megaboksit on kyllä niinku ihan timanttilaatua kyllä. Joo, 100 mennyt, osta heti hintaa. Ja ai saakeli, se on kyllä suolainen hinta kyllä. Ottaen huomioon, että tässä on vain yksi leffa, mutta tässä on tämmöinen sarjakuva-albumi mukana. Ja sitten tässä on tämmöinen iso kirja, vihko mukana, missä on niinku kaikkea artikkeleita tosta ja on näitä labikardseja. Siis ihan mahtava boksi kyllä ja helveti. No aika hyvä filmikin kyllä. Joo, toi Kapteeni Kronos. Moniko teistä on nähnyt tuon Kapteeni Kronoksen? Mun mielestä toi Wickerman oli uutena, niin olisiko se just ollut 70? Ja sama kuin tää Kronos, niin oli 70 uutena. Toki sun täytyy se tilata ja tulee, mä en muista, jäikö se tulliin. No joo, en muista, mutta kuitenkin tulee toimituskuluja näitä. Olisiko 70-luvulla mennyt läpi televisiossa tällainen viihdeohjelma, jota Vilho tekee? Todellakin olisi. Saatana vittu Kekkonen imee kyrpää, saatana vittu kyrpää imevä Kekkonen, saatana menee saatana Venäjälle imee saatana Rutsevin kyrpää, saatana niin. Parhaaseen primetime aikaan poliittista jutustelua ja puhetta elokuvien hinnoista. Löytyykö sulla Kronosista joku fiksi? Kyllä löytyy. Itse asiassa 2 fiksiä. Okei, no mä uhmaan nyt polvikipua ja mä menen hakee, koska mä innostun VHS. Oi. VHS-hommista niin paljon, niin näytetään Diumiehelle tästä sitten. Ehkä Diumies innostuu, menee hypläämään kellariin sitten kasetteja ja löytää se kommandon, mistä on aina puhunut siitä sitten. Jos mä näyttelen näitä videokasetteja. No niin, tämmönen mötkälle löytyy kyllä. Kapteeni Kronos, vampyyrin metsästäjä. Ja myös tämmönen mötkäle.
eli 2 julkaisu. Tää on kyllä sikana hienompi tää Kapteeni Kronos. Ja tässä on ihan sika hyvä tää mainoslause. Mä oon aina tykännyt tästä, että tässä lukee. Hänen tehtävänään oli kylvää kauhua, eikä hän epäonnistunut. Hei, tossa on paha väittää paha väittää vastaan. Hänen tehtävänään oli kylvää kauhua, eikä hän epäonnistunut. Löytyykö Dwayne The Rock Johnson? Ei vitsi, mä kattelin niitä Fast and the Furious. Siis vittu, melkein paskat paukahti pöksyyn, siis mä en todellakaan tiennyt. Ja varmaan alkutekstien aikaa mä selailin puhelinta, niin mä en nähnyt, että siellä oli Dwayne Johnson. Mutta Dwayne Johnson kävelee ruuta, mä oon jumalauta, Dwayne Johnson, vittu Vin Diesel, muskelivauva ja sitten hammaspeikko, hammaskeiju samassa elokuvassa. Voiko olla hienompaa? Hienoja, noi on kyllä komeita. Joo, on hienoja kasetteja kyllä, erityisesti tämä tässä, meikäläisen suosikki kyllä. Hänen tehtävänään oli etsiä videonauhoja, eikä hän epäonnistunut. Neuvostoliiton loukkaamisesta olisi saanut kovat sanat. Joo, vittu Putin, vittu imee kyrpää, saatana, saatana, ryssäpaska, vittu, niin. Kaikesta saatte laulaa, kunhan jätätte Jumalan ja Kekkosen rauhaan. Toihan riimaa hienosti. Jos Kekkosta olisit pilkannut, niin palleista olisit hirttänyt. Ei varma, saatana, kalju kusipää. No niin, hei, Rad. Tämähän meni heti out of printtiin, tää Vinegar Syndromen, tää hologrammi kansi. Tää on todellinen keräilyharvinaisuus. Ei ihmekään, että tää on mennyt 101 € hintaan, 79 varsin suolaiseen lähtöhintaankin lähtenyt. Löytyy iteltäkin hyllystä ja muista vähän paskaa, että siis muista Vinegar, eikö ne tee uuden julkaisun tästä Radista? Tuliko se nyt sitten Radi sano nyt toi Vinegar Syndrome UHD-sarjassa. Niin, mutta että se varmaan vähän hillitsee tätä arvoa, mutta joo, hieno julkaisu kyllä ja tosi harvinainen kyllä. Joo, kyllä sen näkee, kun Dwayne Johnsoni, niin se ei ole se on ollut paikalla, kun salitunteja on pidetty kyllä, että siis helvetin kokoinen kaappi kyllä. Vielä yksi sitten setti tässä, katos täällä oli vielä 115 € Bruce-boksi, eli samat nämä slipcover-versiot, mutta siis ihan erikseen vaan, ja 115 osta heti hinta, kyllä Bruce myy, kyllä Bruce vaan kauppaansa tekee. Joo, niin Umbrellalta tuli se Radikans, joo. Sitten kun puhuttiin Harry Pottereista, niin tässähän olisi ollut kyllä sitten, että nythän oliko se nyt sitten se Super Heavy Mursu, joka lahjoitti ton Blu-ray-boksi, niin vai varmasti Heavy Valrus on ostanut sitten Harry Potter 4K-boksi ja sitten laittoi mulle sen Blu-ray-boksi. Mutta en nyt katso tarpeelliseksi, että mun olisi pitänyt ostaa varsinkaan 160 € hintaan sitten Harry Potter 1-8 4K-boksia kyllä. Myöntäkää, siellä on varmaan joku siellä katsomassa, joka osti tämän boksin. Aivan taatusti joku siellä. Joku teistä siellä osti sen kyllä. Joo. Mutta siinä on 4K sitten, että ei mitään kauhean erikoista 4K:ssa, mutta 4K on nyt aika uusi osasto ja vähän niin, yleensä ne on niitä uusia, mitä siellä myydään ja importteja. Mutta suunnataan nyt Blu-rayhin ja katsotaan, mitäs harvinaisuuksia Blu-rayssa on. Ja täällä nyt on paljon enemmän sitten kauppaa tehty. Ja täällä on myös semmosia kotimaisia sitten, että mä en nyt näytä välttämättä niin ainakaan, okei, mä en nyt aina lupaa, että mä en näytä kauheasti importteja, mutta kai mä sitten innostun jotain importtiakin näyttämään sitten kyllä. Mutta aloitetaan vaikka tästä He-Man's Asters of the Universe. Tää on aina ollut haluttua kamaa kyllä tämä Asters of the Universe, eli 70 meni edellisen kerran kyllä tämä Asteri ja nyt on mennyt 60, että sehän, tämä on Scandi-julkaisu. Oliko tästä se suomikantinenkin sitten? Että niin kuin Nordic-julkaisukin mennyt näin kallella, herregud.
Joo, ei saakeli. Se on kova hinta kyllä. Liitetään tää muuten tuohon Videospace-julkaisuun. Atlantic Film. Niin, Atlantic... Oota. Ei jaa. Ei sitä muuten olekaan Nordic-julkaisua tossa. No, okei, täytyy lisätä se. Kannattaa kuunnella Pot to the Card-kanavalta Harry Potterit. Samat Potterit 4K löytyy hyllystä. Sleepy Sleepersin levy sensuroitu, pitää olla Karjala takaisin. Suomen Neuvostoliitto pyysi, että sleeparit kiellettäisiin ja bändi toivoikin sitä saman tien Amerikkaan Neuvostoliiton vastainen. Joo, siis kandi yllättää kyllä, että on kyllä kova hinta. Mä en ole ihan varma, puhuiko tästä jo viime kerralla sitten, mutta From Dusk Till Dawn muoveissa, eli Scandi-julkaisu tämäkin, että 60 mennyt se osta heti hintaa. Sakeli, mä varmaan viime kerrallakin, jos mä puhuin tosta jo, niin varmaan silloinkin jo manasin sitä, että niin sakeli pitäisi tosta kyllä tulla 4K Ultra HD tosta. Ensimmäisestä From Dusk Till Dawnista, koska se on aivan loistava, helvetin hyvä elokuva. Sitten hypätään tästä, ja tässä muuten oli Arkajalat. Joo, en ole muuten ikinä nähnyt tätä suomikantista Blu-rayta, että tää on varmaan ihan jostain, Blu-rayn alkuajoilta sitten tämä Blu-ray sitten. 36 kuukautta ollut kanavan jäsenenä Naftali HC ja sanoo, että Dwayne Johnson on karismaattinen kaveri. Harmi, että sillä on vaan pakkoja leffoja. Joo, ykkönen on hyvä leffa, jatko-osa taivan paskaa, niin From Dusk Till Dawn. No joo, kyllä mun täytyy olla samaa mieltä, että aika Pekka. Mutta hei, Arkajalat. Löytyykö kellään hyllystä tämä pluukka? Lord of the Rings, Rocky 1-3, 1-5 ja Creed. Joo. Chucky Boxi. Joo. Sitten oli taas Masters of the Universe. Ja tässä on suomikantinen. 70. Joo, tää on tää Atlantikin julkaisu sitten, mikä on ennenkin ollut sitten, että kyllähän on saakelin kovissa hinnoissa kyllä tämä Masters of the Universe. 60 mennyt tosiaan ja 50 mennyt sama sitten. Toi 60 se Nordickin jo. Mutta joo, He-Manin voimaa tahdon mä käyttää ja huutornettiä käyttää. Morjes, laitakko terveisiä Paulinelle? Todellakin, aina naisille terveisiä. Oikein rakkaita terveisiä Paulinelle. Oliko se hyvä? Maksoin 10 Arkajaloista, sehän meni 100 helmikuussa. No ne, onneksi olko. Perkate, siinä on kovat kaupat tehty kyllä. Sepi XXX. Pääsiäisen voisit pitää Harry Potter ja muidenkin noita aiheisten leffojen live. Olisiko hyvä? No itse asiassa ei toi huonompi idea. Pistetään miettiin. En lupaa, mutta pistetään mietintään. Kai mä siihen mennessä saan katsottua noin Harry Potter. Ei vittu. Kuinka lapsellinen äijä mä olisin, jos mä pidän oikeasti Harry Potter live? Mitäs muita noita aiheisia elokuvia on? Hei, sitten on Clint Eastwood, Rajaton valta. Nonne, eli tää suomikantinen Warner Brosin julkaisu, niin tämähän on aikaisemminkin mennyt kyllä kovaa hintaa. Eli täältä me voidaan nähdä, että oliko täällä nyt sitten enää Rajaton valta, 80
80 euroa ja 50 senttiä on ollut aikaisemmin toi mennyt toi Clint. Sama leffa kyllä, siis suomikantinen sitten. Leffa, mä en ole ihan varma, onko mä nähnyt tätä elokuvaa. Eihän tässä, ei kun joo, mä sekoitin mä sekoitin sen, missä on John Malkovich toi Tulilinjalla. Sen mä oon nähnyt kyllä, mutta en mä varmaan tätä on nähnyt. Mutta joo, Rajaton valta tosiaan niin 79 euroa 90 senttiä, että losta heti hinta. Mä luulen, että taas varmaan voinut kalliimmallakin varmaan mennä kyllä. Teini noita Sabrina live, juu. Ja Janots Bolats, juuri tuli jäseneksi, kiitos paljon Janots Bolats. Ja hei, sait muuten arpajaislippuja tosta liittymisestä sitten kyllä, tervetuloa. Niko sanoo, että Rajaton valta täytyisi uudestaan vilkaista. Onko kova? On kova. Onko sulla Niko tää Blu-ray? Nimenomaan tää suomikantinen. Vai onko Nordic? Kiitos mestari. Terveiset tuli peliä. No niin, wow. Kyllä nyt tuli niin. No en viitti jatkaa juttua sitä. Hei, muija ja tosi muija. Pitkästä aikaa. Tämähän oli yhdessä aikaa, niin kun oli aina joka videopörssissä oli nuija ja tosi noija, mutta vähän aikaa nyt ei ollut, mutta tämä Blu-ray, Nordic Blu-ray, ei kun Suomi Blu-ray, 1 euron lähtöhintaan aloitettu huutaan sieltä ja 6 eri huutajaa huutanut ja 80 on mennyt sitten tämä nuija ja tosi nuija sitten. Ultra mega harvinainen suomikantinen Blu-ray-julkaisu. Kaikki kuin uutta, keräilijä hyllyssä, säilytetty suojamuovissa, harvoin tarjolla etekään tässä kunnossa. Joo, siinä on kyllä kova setti kyllä toi. Nuija ja tosi nuija. Mä yritän löytää, jos löytyisi tuolta nyt edellinen myynti, mutta ei nyt näy. Joo, mutta joo, huippufilmi. Parhaita komedioita kyllä mun mielestä 90-luvulta. Oho, Eski laittoi 2 euroa, oi, kiitos Eski ja Ville Komonen. Tässä Clint näkee, kun pressa tappaa Hutsun. Loistava leffa. Okei, hei, Ville Komonen, kiitos. Otetaan vähän lisää viskiä sitten, kun tulee niin ripeästi superchattia sieltä. Kiitoksia vaan kaikille superchattaajille. Rajaton hinta. Hyvät näyttelijät tässä Clintissä varmaan nähnyt, mutta lyö tyhjää totaalisesti. Oliko toi muuten ohjannut? Oliko Clintti itse ohjannutkin se? Ultraharvinen on melkoista liioittelua. Niin, kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että siis näitä on varmasti tehty tuhansia kappaleita kyllä, mutta ne on sillä, että ihmiset kyllä tykkää niistä pitää, kun se on hyvä filmi, niin sen takia se on varmaan harvinainen. Joo. Mitä saa, kun laittaa lasiin giniä, vermuttia ja garilloa? Ei mitään tietoa. Mä en oo kamalan tietäväinen kyllä eri koktaileista kyllä valitettavasti. Haluaisin kyllä olla. Mä juon vaan kaikki. Mä vaan juon kaikki. Hei, sitten tämä poika tässä osti. Ei kun hei, en mä ostanut tätä, mä ostin sen toisen Run and Killin kyllä. Joo, siis se tuli samalta jäpältä, joka myi mulle sen Deadly Spawnin, niin sain häneltä puhuttua Run and Kill. Eikö me puhuttu tästä jo viime kerralla sitten? Voi olla, että puhuttiin. Mutta joo, Run and Kill on kyllä nihilistinen elokuva. Suosittelen erittäin paljon kyllä. Joo, katsotaan sitten tuosta viimeistä Blu-ray-ikkunaa, mikä tässä on. Ohjatetaan nyt noin filmipaketti, sarjapaketit, Game of Thronesit, nää, ei niistä puhuta nyt sitten. Mutta tää taisi olla muuten viime. Joo, ei mulla olekaan enää. Ei mulla olekaan enää mitään kiinnostavaa. Mun mielestä mä näytin tätä viimeksi, Quick and the Deadia. Mä vähän kämmäsin tossa, niin kun mä noita päättymispäivämääriä tietokannassa sorkin, niin, niin se vähän kämmäytyi siinä. Niin muutamat meni tolla, että se on 14. päivä.
ne sulkeutunut ne kohteet. Mutta joo, Quick and the Dead. Hei, muuten ostin sen 4K. Se on tuossa katsomattomassa hyllyissä kyllä toi Quick and the Dead. Niin odotan innolla, että pääsen katselemaan Quick and the Deadia uudestaan. Siinä olikin Blu-rayt, sekin oli vähän kuiva kuukausi kyllä Blu-rayssa sitten, mutta entäs sitten DVDissä? Mennään nyt sitten DVDihin, koska täällähän tunnetusti on DVD-puolella on hirveästi aina TV-sarjoja ja kaikkea sitä, mutta katsotaan jos löydetään nyt se, oliko se Pultti Boysia joku kyseli vai oliko se Manit Boysia, mitä joku kyseli sitten. Mutta lähtökohtaisesti ei nyt niitä TV-sarjoja sitten selailla. No, aloitetaan vaikkapa Kupariluoti. Tää on harvinainen. Bite the Bullet, Egmontin levy. Elikkä mä en ole ikinä nähnyt tätä leffaa. Gene Hackman näyttelee ja Candice Bergeni ja James Coburn on tässä elokuvassa, mutta tää on monestikin mennyt isonkin hintaan. Ja 73 on sitten tällä kertaa on sitten maksettu tästä ja lähtöhinta ollut sitten, mitäs se nyt olikaan sitten täällä, katsotaan täältä, 11,50 € sitten. Joo. Mutta hei, kiinnostaa, onko joku nähnyt tätä leffaa? Harvinainen on, sen minä tiedän. Luumuartti, morjesta. Parin viikon viivellä sain itse huutoturvan toimimaan, kun systeemi bugasi. Jos rahat alkaa tulla lähetystä paketista, niin ei isompaa valittamista itsellä uudesta huudossa. Huuto Plus on myös OK-hin. Siis mä ihmettelin tässä, kun mä lisäsin omaa ilmoitusta sinne, niin mä ihmettelin, siis ei se mulle ehdottanut mitään huutoturvaa. Onko se aina automaattisesti päällä sitten? Et se ei mun mielestä ilmoitusta lisättäessä maininnut sitä yhtään mitään. Koska se on ollut semmoinen valituksen kohde niin kuin kaikilla, että niin kuin se pakottaa tää uusi huutoturvaa käyttää sitten. Hei, Sepi X, Jaate Sakari just became a member. Hei, eikö sä ollut memberi jo? No, tervetuloa. Ei voi muuta sanoa, otetaan hömpsyt sitten. Mikä on suosikkielokuvasi Uudesta Seelannista? Kyllä mä sanon Braindead. Se vittu se on hyvä. Braindead, vittu se on hyvä. Bad Taste, ui, vittu se on hyvä. Meet the Feebles, ui, vittu se on hyvä. Romper Stomper, ui, vittu se on hyvä. Vai oliko Romper Stomperi, oliko se australialainen elokuva? Kai se oli Uudesta. Mikä se on se, We Once Were Warriors. Vittu se on hyvä. Mä sekoilin tilien kanssa, liityin uusiksi. No niin, pääasiat oot messissä. Mitä viskiä? Siis tää oli tätä Bullet Bourbonia. Jaana Vileen toi Amerikan reissulta toi tuliaiseksi 45-volttista Bourboni. Joo, mä sanoin, että Once Were Warriors. Vittu se on hyvä. Sitten DVDtä jatketaan sitten eteenpäin. Avaruusasema Alpha. Tää on jostain syystä nyt noussut niin kuin hyvin suosituksi kohteeksi, eli Future-filmin julkaisemat nämä 2 Blu-ray-boksia sitten, niin on niitä on viime aikoina mennyt yllättävän paljon sitten. 79,90 €. Joo, mä lupasin, että mä en nyt kauheasti keskity TV-sarjoihin, mutta Avaruusasema Alpha, niin kyllä aina on aikaa Alfalle, se on kova. Vittu se on hyvä. Ui, vittu se on hyvä. Sitten oli, okei, eikö tää ollut noita aiheinen? Supernatural. Kaikki kaudet, 1-15.
Siis mitä? Tässä on tullut mukana tämmönen auto vai? Onko tilaajille tiedossa aikuisviihdeleffojen videopörssiä? No, harvoin tuolla aikuisviihdepuolella menee niin kuin mitään. Siis, no ehkä näitä välineitä voisi ihastella sitten, mitä siellä. Ponteroosa naistenpäivälle. Hei, mehän ollaan tehty, mä oon tehnyt aikanaan videon Ponteroosasta kyllä jo. Ettikää mun videoista, niin sieltä kyllä löytyy Ponteroosa. Ei sitä tietysti koskaan liikaa voi puhua kyllä. Sitten, en ole ihan varma, puhuttiinko tästä viime kerralla. Mä tosiaan kusautin noita päättymispäivämääriä, mutta tää on myös leffa, mistä ei voi tarpeeksi puhua. Eli Nothing But Trouble, Chevy Chase, Dan Aykroyd ja toi John Candy. On kyllä tosi kummallinen komedia. Ehdottomasti tutustumisen arvoinen ja katsomisen arvoinen komedia kyllä. Ja siis ei nyt välttämättä kauhean hauska, mutta siis semmoinen tosi kummallinen. Ja niin kuin sä voit miettiä, että okei, miksi ne on päässyt tekemään tätä elokuvaa ylipäänsä. Mutta joo, tää on harvinainen DVD ja 82 € on myyty sitten. Mutta mulla on tunne, että mä olisin puhunut tästä viime kerralla sitten. Mennään siitä ohitepäin. No tässä oli sitten näitä Manit Boysia, kun joku niitä kyseli siitä. Terve Pertti, se on Pertti täällä. Simo on nyt, se on moito. Joo, Manit Boysia 90 on. Tämä olisi kyllä hirvittävä tuska, kun joutuisi katteleen kaikki nämä Manit Boysit kyllä. Sitten hei, avaruusasema Alfa oli tässä niin viime kuussa, näistä mä puhunkin jo, mutta 83 €. Joo. Ja sitten hetkinen, mistä sitten jatketaan? Tää tosiaan mä skippailen näitä TV-sarja-osastoja sitten. Halloween boxi. No niin, katsotaan tätä. Peter Jackson Collection, 5 DVDn boksi, 99 €. Aikamoista. Okei, tää on kyllä muoveissa. Supernatural huippusarjat eka 5 kautta, sitten taso heittelee melkoisesti. Viihdyttävää katsottavaa loppuun saakka. En ole ikinä katsonut yhtäkään jaksoa kyllä. Ootko hommannut sitä Severinin Exorcismo-boksi? En ole kyllä hommannut. Kyllä mä varmaan jossain vaiheessa voisi. Siis tarkoitatko sä missä näitä espanjalaisia leffoja? Mutta joo, Peter Jackson. Mitä vittu, onko noin kalliita? Muistaakseni otin joskus elokuvadivarista vaihtoessa Manit Boys box. No näköjään kyllä. Katsotaan, onko lisää Manit Boysia. Pultti Boysia. Mutta täällähän puhuttiin jo, että ui, kyllä se on näin. Hovimäki-boksi on täällä. 100 € kyllä. Kaikki hovimäät kyllä. Ai. Ottaisinko tämä vai Bruxelles-boksin, niin kyllä se paha vaihtoehto voisi olla kyllä. Jackson-boksia sai silloin 10 € uutena. Ok, siitä on jo 20 vuotta. Niin, aika kuluu kyllä. Janne S:llä Supernaturalen kaudet 1-12. Ootko katsonut kaikki? Ville on omituinen höpöttäjä. Kiitos. Kai mä kutakuinkin aika omituinen on kyllä. Siellä aika monet tuntuu tykkäävän Supernatural-sarjasta. Siis mä en ikinä yhtäkään jaksoa katsonut. Mistä se edes kertoo? Kato. Siinä on Pultti Boysia. Ai. Pultti Boys boksi 1-58. 100 € Pultti Boys. Tää ja Manit Boys, niin sitten on vähän niin kuin tuollain elokuvilla tehty lobotomia kyllä, kun nää kattelee kyllä. Onks kellään Pultti Boys boksia? Meinaan nyt varmaan, jos haluaa tienata rahaa, niin kannattaa pistää myyntiin tämä. Osta heti hintaan mennyt Satkula sitten Loimalta kyllä.
Ostettiin kaverille tuo Jackson Boxi synttärilahjaksi just sillä 10 eurolla Anttilasta. Joo. Itse ostin käytettynä 10 € hintaa muutama vuosi sitten. Joo, toi on tosi yllättävä hinta, että noin korkea hinta. Mun mielestä toi on tosi yleinen, kyllä toi boksi. Mutta se on vaan mun mielipide. Kyllä voin luvata, että Pekko on luvassa. Se on taattua. Ui, 2 tilaajaa tullut lähetyksen aikana. Tilatkaa kanava muuten. Kohta menee sitten 6900 rikki sitten, että pistäkäähän kanavaa tilata, jos ei ole vielä tullut. Koska sitten voitte vaan kirjoittaa, ainoastaan tilaajat voi kirjoittaa tuohon chattiin. Ja niin jos siellä joku tyttöystävä tai muodosmaikku on siellä kainalossa, niin pakota hänet tilaamaan myös kanava. Tai äitille soita, että vittu tilaa kanavaa saatana, paskapää. Piiraisen kotimaiset kanssa hinnoissa. Mikä Piiraisen kotimaiset? Leikattuja Bultti Boys-jaksoja on Someoneilla. Se on vähän niin kuin Men in Black meets X-Files ja joku kolmas. Supertähdet rivat levällä. Supilta ilmeisesti tuli Supernaturals. Joo. '70s Show, Miss Marple. Okei, sarjaboksi. Tässähän oli tätä noita-aiheesta. Sabrina Teininoit. Mä oon varmaan joskus siis olen nähnyt tätä ohjelmaa vilaukselta. Nämä oli hyvännäköisiä muijia tässä, mutta en mä nyt kyllä voi väittää, että mä olisin jaksoja varsinaisesti katsonut kyllä. 139 €. Sabrina Teininoita 1-6 kautta. Nice one. Jess Franco boksi. Mitäs leffoja tässä nyt on sitten? Barbed Wire Dolls, Blue Rita, Ilsa, The Wicked Warden, Jack the Ripper, Macumba Sexual Story of O ja Emmanuelle, Sex Ecstasy of Emmanuel. Joo, semmonen boksi. 2 DVDtä ja 139 €. Siis vois luulla, että eikö nämä kaikki varmaan löydy jo Blu-rayna, niin joku on kyllä himo Jess Franco ystävä kyllä ostanut. Mä en ole ikinä oikein päässyt tällainen Jess Franco-linja. Joo, jokut sen filmit on aika hyviä kyllä, mutta siis se, että jokut fanittaa sitä Francon tyyliä. Mutta mä en pääse vaan siihen sisälle kyllä. Joo, Outer Limits oli kyllä hyvä sarja. Sitä mäkin kattelin kyllä. Mikä oli eka elokuva, minkä näit elokuvateatterissa ja mikä vuosi? Eihän mä nyt voi tuommoista muistaa, mutta siis varhaimmat muistot on, että oliko Ankronikka, se DuckTales The Movie, niin sen varmaan nähnyt. Tuliko se 87 tai jotain semmoista? DuckTales. Katsotaan. Ei kun 90. No oon mä varmaan sitä ennen jotain nähnyt kyllä elokuvissa. Joo, sit mä muistan nähneeni Hookin, siis toi Kapteenikoukku, se missä on Dustin Hoffman. Ja siis mä olin jo killinä sillä mä ajattelin, vittu kun oli paska filmi. Vittu, että oli perseestä. Ja sen mä muistan, kun Indiana Jones ja tai toi viimeinen ristiretki, niin meidän äijä vielä, kun se oli elossa, niin, vei mut elokuvateattereihin. Se ei itse tullut katsoa elokuvaa, se meni kaljalle siihen mä en tiedä mikä baari se silloin oli, mutta siinä elokuva Hällän kellari, niin sinne, niin elokuvateatteri Hällää, ja siis sehän oli kielletty alle 14-vuotiaalta, ja vuosi oli, siis se oli ihan ensi illan aikaa, että se on ollut 89 vuonna, että mä oon ollut 9 vanha killi, niin sitten se äijä tuli siellä, se lipun tarkastaja, tai se, jaha, taitaa poika olla vähän liian nuori. Niin meidän äijä sanoi, että hei, kyllä, kato, Ville on kattonut ne muukin ne leffat, niin kyllä se tämän pääsee katsoa. Sitten se äijä oli vaan sinne, no asia selvä, tervetuloa. Näin se homma hoituu. Ja siis meidän äijä ei tullut mukaan, vaan meni kaljalle itse. Ja Roger Rabbitin on samalla lailla nähnyt elokuvateatterissa kanssa. Joo.
Jes Frankoja pitää katsoa monta tuntia putkea, että pääsee siihen hourutulmaan. No siis se niin varmaan on kyllä ihan oikeassa mämmit naamalle taidat olla kyllä. Joo, mä muistan se Alyssa Milanon tissijakson kyllä Outer Limits. Eikö se ollut se, missä on niitä muurahaisia? Muurahaisia Marsista. Katoitko Young Indian Jones-sarjaa? Mitä siitä tykkäsit? No kyllä mä varmaan sitä katoin. Muistaakseni se tuli PTVltä. Eli nykyiseltä neloselta. En mä kyllä muista, että mä olisin kauheasti tykännyt siitä. Milloin Villen isä kuoli? 2005 taisi olla. Juhannuksena, joo. Tutipunttikin näki ristiretket 89-leffassa. Se oli kovaa aikaa se. Ai. Se oli kovaa aikaa. En mä usko, että Roger Rabbitille mitään jatko-osaa on tulossa. Nämä on näitä tämmöisiä huhuja, mitä aina liikkuu. Ei niitä kannata uskoa ihan sellaisena, että ei. Vähän sama kuin aina sitkeä huhu on tästä Lethal Weapon 5. Come on. Ei, Mel Gibson ei ole niin kauhean hyvissä väleissä enää, niin kuin teeksä Hollywoodin kanssa. Ei se saa mitään tuommoista megabudjettia siihen. Lisäksi Danny Glover on vitu vaan. Ootte se ikinä vähän aikaan kattonut, niin kuin, kuinka vanhoja nämä äijät on. Ja lisäksi Richard Donner, ohjaaja, joka on kaikki ne ohjannut, niin se on jo kuollut aikaa sitten. Niin, miksi en mä usko, että tulee uusi Lethal Weaponkaan. Koneero, 16 kuukautta ollut jäsenenä ristiretkelle ja muistoille. Kiitos Koneero. Otetaanpas hömpsyt silloin kyllä. Milloin muuten Ville, jos kävisi kaikki Tim Burton elokuvat läpi? Ei saakeli. Ei saakeli. Kaikki Burton, ei saakeli. Joku Jalja ja suklaat, ei saakeli. En mä olisi nähnyt suurinta osaa Burtonin elokuvista kyllä. Uusi Scary Movie. Toivottavasti Apassi pääsee. Varmasti katsotaan. On suunnitteilla, että katsottaisiin Apassin kanssa kaikki Scary Movit ja sitten elokuviin katselen. Joo. Mutta hei, joku sieltä kyseli sitten Peksiä, ja kyllähän Peksiä löytyy. Pekko-kokoelma. 152 € lähtöhintaa, ja siitähän on maksettu sitten Coolit. 157 €. Kaikki Peksi-elokuvat kyllä jo on tässä kokoelmassa sitten, että kyllä, siinä on DVD-aatelija kyllä. Myöntäkää, joku varmasti on siellä, joku, joka katselee tätä nyt, osti nämä sitten, kyllä nämä Peksit. ai, tää olisi kyllä julma kohtalo, kun joutuisi nää katteleen kaikki putkeen kyllä. Joo, Lethal Weapon remake, Dwayne Johnson, se pitäisi olla ehdottomasti murtaukki. Joo. Se olisi kyllä kova, jos tulisi tuosta Alejandro Jodorowsky Inkalista tulisi leffa kyllä. Mä en tiedä, se on aika happosta. Mutta nyt sitten alkaa tuleen kovaa staffia. Nyt pitäkää kiinni pöksyistä nimittäin. Ai. Hellbound! Sacre bleu! Chuknori! Kyllä! 160, jumalaude! Chuknori versus Seitan Israelissa. Ei tästä kyllä elokuva paljon kovemmaksi voi mennä. Vai mitä olette mieltä kyllä? No okei, aika paska filmi. 160, ja tässä on se musta kaveri, mikä vähän pilaa tämän elokuvan tunnelman kyllä. Mutta joo, 160. Ei siinä mitään mahda kyllä. Äättö tässä, että Hellbound on muka paskafilmi. Äättö tässä. 93 Visan ohjaama Pekko-sarja. Toi olisi kyllä paha, joutuisi tonkin katsoa. Se on myötähäpeä. Mä en ole ikinä muuten nähnyt sitä Gene Wilderin Jalja suklaatehtästä. En oo kattonut.
Mutta joo, Sacre Bleu, Chuck Norris, kovat hinnat kyllä on tällä. Ja siis ihan ehdottomasti kallein tästä Men of Action-sarjasta, mitä mä oon nähnyt kyllä. Ikinä mihinkään hintaan menevään kyllä. Mutta mitäpä jos kertoisin, että myös 190 on myyty Hitmania sitten kyllä, ei kun Hellboundia. Ja tää oli se toinen arvokas Chuck Norris-filmi. Nää on kovaa valuuttaa keräily rintamalla, mutta Hellboundia tosiaan 190, lähtöhinta 120 euroa. Tää on nyt ollut ystävänpäivä. Eiks vittu, puhuinko mä tästä jo viime kerralla sitten tästä? Joo, mutta siis tää nyt selittää ainakin sitä, että nyt on tämmönen Hellbound-buumi ollut kyllä tässä. Että nyt Hellboundia myyntiin, jos haluatte tienata rahnuliinia sitten. Jos löytyy hyllystä. Sitten oikeastaan onkin nämä on varmaan viime kuulta sitten muistaakseni. Mä tosiaan kusautin nämä päivämäärät tähän, se ei tule toistumaan. Niin. Tää taisi olla viime kuun sitten tää kakkaa päälle 230. Tää kaikki 3 kakkaa päälle elokuvaa tai sarja näitä DVDtä 1-3. 220 lähtöhinta ja 230 on se. No. Veeti Kokko lähtee kohta saunaan, hyvä. Jätä ohjelma päälle ja pistä sen verran volaa, että kuulet saunaa sitten kyllä. Ville pitää selvästi katsoa kaikki 3 Willy Wonka-leffaa. Willy Wonka. Paljon Hellbound VHS. No ei se kyllä mun mielestä ole arvokas, sehän on leikattukin. Mutta oliko se niin, että Hellboundin VHSstä löytyy kauppiaskasetti, mikä on sitten leikkaamaton? Joo, taisi olla. Hinta on kohdallaan käppäpaskolla ja on ihan täsmälleen samaa mieltä siinä suhteessa sitten. Jep. Sitten laserdiskejä ei juuri nyt täällä ole, että nyt katsotaan laserdiskejä, ei ole kuin 7 laserdisk-myyntiä on ja yksikin niistä on HD-DVD, joten ei näissä paljon katseltavaa kyllä. Joten mä näytän teille vaan tän niin kuin, no okei, tää on ihan mielenkiintoinen, eli FX. Murhatilauksesta laserdiski, 13 euroa. Siis saakeli, mä povaan, että laserdiskeistä tulee niinku tämmönen keräilymarkkina alkaa Suomessakin kasvaa, koska niinku, nämä on hienoja ja nämä on toistaiseksi aika halpoja kyllä. Mutta FX on ihan ok jännäri ja siitä tosiaan sitten myytiin myös FX2. Murhaa ja palaa, niin 13 euroa sekin sitten, niin myyty viime kuussa sitten 20 päivä sitten. Joo, hienot laserdiskit, ei sitä mihinkään pääse kyllä, että semmoset on mennyt kaupaksi siitä sitten. Ja näytetään tuosta yksi vielä laserdiskistä, tää oli vähän kalliimpi, 17 euroa ja 90 senttiä, Snake Pilsner. Snake is back, Escape from LA, siis okei, mä tiedän, että tällä elokuvalla on jonkun verran faneja, mutta minä en oo yksi niistä. Siis mä yritän nauttia tästä elokuvasta, mutta mä en pysty edes roskafilmimittarilla nauttiin tästä. Siis tää on vaan paskafilmi. Niinku ihan oikeesti, varmasti Carpenterin paskimpia kyllä, niinku tämä Escape from LA kyllä. Ihan suoraan sanon tämän sitten. Niin. Ville ei tule. Mikä ei tule? Mihin tää oli vastaus? Villelle pitäisi hommata Pekko Aikapiespoikka vinyylilevy, kun se kerta sulla oli jo LP-soitin niitä. Niin, Diomies valitti, että se oli ihan huono ostos. Mä palautan se. Kyllä mä oon tykännyt. Tää sopii mun tarpeisiin. Siis se on tollainen. Joo, nyt, siis siellä varmasti joku niinku tulee linjoja pitkin vetää mua turpaan, mutta siis mä tykkään, että se on niinku etu, että tuossa on sisäänrakennetut kaiuttimet, koska mä voin pitää sitä tässä työpöydän vieressä, ilman että mun tarvii kytkeä mitään. Joo, se on vittu ihan paskaa se ääni, verrattuna jos mä kytken sen tonne vahvistimeen. Mä tiedän sen, sitä ei tarvii erikseen sanoa. Mutta kato, tässä on se iso etu, että se on mulla tässä niinku vieressä, ja tää on helppo käyttää.
Joo, kyllä siis on paskempi, on Vardi. Mä en sano, että se on paskin, mutta... Ja siis varmasti Ghost of Mars on vielä paskempi. Mä en sano, että se on paskin, mutta niin kuin paskimpia. Päällekkäin on Rappiotube ja Videospace. Ai mikä? Mikä Rappiotube? Onks tämä Rappio? Hei jumalauta, Tevein! Hyvää iltaa, Tevein! 10 €, oi vittu, Tevein, Veine. Oi. Kiitos. Nyt täytetään, ei kun nyt otetaan Teveini 10 kunniaksi, otetaan tästä kuule vähän paukkua, snapsia. Oi vitsi. Aina kun mä kaadan tohon, niin mä tiputan aina mun päälle. Noniin. Fisua. Kiitos Tevein visusta. Mä en tiedä mitä muuta Carpenterille tarjottiin ohjattavaksi. Iso virhe toi oli kyllä. Minkäs LP-soittimensa? No, ei nyt käydä sitä läpi tässä. Mä tein siitä, siis kato tuota Jyri, niin kato tuota Videotalk-kanavalta. Mulla oli unboxaus tuosta LP-soittimesta. Se oli siinä 2019 unboxauksessa. Ja ajattelin tehdä videon, missä mä käyn mun pienen älppäri, tiedätkö, leffa-soundtrack-kokoelman läpi sitten. Pistetään parhausjärjestykseen, mitä leffa-soundtrackia löytyy. Tässä muuten oli kasettisoitin kanssa. Ja FM-radio myös. Ja CD-soitin. No joo. Mutta puhutaan siitä sitten, tai siis siitähän puhutaan siinä. The Way Johnson! Joo, mä alan käyttää. The Way Johnson! Joo, mutta hei, yleensä Traderassa on paljon mielenkiintoisemmat noi Laserdisc-markkinat. Ja siis ihan huimasti niin kuin enemmän myyntejä. Siis siinä missä Huutonetissä oli vain 7 myyntiä tällä ajalla, siis niin kuin 17, niin Traderassa samalla ajalla on 371 myyntiä. Siis Tradera on huomattavasti kehittyneempi kyllä. Siis Ruotsi on huomattavasti kehittyneempi Laserdisc-markkina kyllä. Ei mennyt näitä kaikkea tuolla käymään läpi, mutta näytän täältä jotain herkullisimpia kyllä. Ja aloitetaan vaikka heti siitä. Mä en edes tiennyt, mutta Renni Harlinin Arctic Heat. Ja koska tää on Arctic Heat, ei Born American, tää saattaa jopa olla leikkaamaton versio tää Laserdisc kyllä, että en mä tiedä. Ei varmasti ole kauhean montaa suomalaista elokuvaa, tai Suomessa kuvattua elokuvaa. No siis kyllä tätä voi varmaan sanoa, jos sanotaan tätä nyt suomalaiseksi elokuvaksi, niin ei varmaan kamalan monta suomalaista elokuvaa ole laserdiskinä, mutta siinä on yksi kyllä. Ihmemies JM5, Rappiotube on 24/7, mutta tämä on harvemmin Up the Irons. Mikä on Rappiotube? Siis mistä kanavasta te puhutte nyt sitten? Henkka kysyy, että milloin maksat velat? Kuka Henkka? Ja minäkö olen jollekin Henkalle velkaa jotain? Kuka on Henkka? Mitä mä oon velkaa Henkalle? Pako LAsta oli Carpenterin oma rakkausprojekti. Joo, näin mä ymmärsin, että Kurt Russellin ja Carpenterin tämmönen niin kuin, tiedätkö, passion project, että ne halus tehdä sen kyllä. Joo, ja ne efekti on kyllä niin paska. Saari porn. Henry Saari porn. Ai onks mä Henry Saarelle jotain velkaa? Mistähän mä oon velkaa Henry Saarelle? Joo. En mä oikein usko, että jäätävä polte on kauhean kansainvälisesti ollut mitenkään erityisen arvostettu tai mikään hitti ollut kyllä. Mutta 40 maksettu. Tää kelpaisi kyllä omaa hylvyä. Japsi DV, laserdiski.
Sitten oli taas Japsia, ei kun ei ollutkaan, tää on ihan amerikkalainen julkaisu, The Terminator. Onko tää nyt sitten ensimmäinen ensimmäinen julkaisu siitä sitten? En osaa sanoa, mutta Image Entertainmentin levy, ja se on myyty 42 € hintaa sitten kyllä. Rappiotube oli sellaista tubetta, joka ryyppäsi ja liveli päällä 24/7. Ryyppäystä, tappelua, poliisijuttuja ynnä muuta suorassa lähetyksessä. Joo, siis kyllä mä tiedän, mikä Rappiotube on, mutta siis mä en tiedä, että se on joku tietty kanava. Huutonet kärsii selkeästi tästä uudesta versiosta. Markkinointi ihan 404 jene. Mitä sä tarkoitat markkinointi ihan 404? Mikä on Rennyn absoluuttisesti huonoin elokuva? Absoluuttisesti huonoin elokuva. No ennen mä sanoisin varmaan Driven, mutta kyllä tavallaan Drivenistäkin voi tykätä, jos se niin katsoo sitä sellainen paskasaavi mentaliteetillä. Se on varmasti tehnyt sen jälkeen huonompiakin elokuvia. Mä en ole kaikkia Rennyn leffoja nähnyt. Ei vittu se oli paska. Vittu se oli paska se, missä oli Jackie Chan ja se toi Johnny Knoxville, Skid Marks. Joku semmonen. Se oli kyllä paska. Niin ja Devil's Pass, vittu se oli paska. Vittu se oli paska. Samasta Terminatorista sain torissa 15 €. Joo, Suomessa ei ole kauhean kysytty enää. Nää laserdiskit. Näytetään, tää on aika makee. Tää on saakelin siisti tää Warner Brosin laserdiski, enkkujulkaisu. Ja taitaa olla unrated-versio tästä Friday the 13thistä. Tää on ihan sikasiisti kyllä. Vai mitä ootte mieltä? Tää kyllä kelpaisi omaankin hyllyyn. Tää olisi hieno ripustaa johonkin seinälle kyllä. 56 € kyllä maksettu siitä. En mä kyllä noin paljon maksaisi, mutta kyllä mä voisin parikymppiä siitä pulittaa kyllä. Niin ei Skid Marks, vaan se on just Skid Marks kyllä. Mä en ole nähnyt Luokkakokous 3, mutta kyllä mä Kurkuleikkaajan saaren. Ei se mun mielestä ollenkaan huono filmi. Sitten oli myös myyty Traderassa Turkles 2, Turkles Secret of the Use, kova bunga, is the new Turtle movie. Hieno kansi kyllä tää Turkles 2, 64 € on maksettu kyllä Turklesista. Joo. En tiedä onko muiden maiden versio tosta leffasta kyllä. Joo, sitten näytetään vielä yksi tässä, eli Supernaturals. Missä viipyy DVD:nä Supernatural? Ei kun Blu-ray Supernatural. Taisi just omiaan jollekin Vinegar-syndromelle, niin minkä takia ne ei julkaissut tätä? 85 vuoden tämmönen zombileffa, missä sisällissodan aikaiset zombit herää haudoistaan tappaansa sotaharjoituksessa olevia ukkeleita. Vai oliko ne joku värikuulasota vai mikä niillä oli? Joo. Hieno kansi. Ikoninen mun mielestä toi kansi kyllä. Mä muistan joskus vuokraamossa, kun oli se VHS, niin tää aina pelotti mua tosi paljon tää kansi. Oi, tää on varmaan kova filmi. Mutta en mä ikinä nähnyt sitä sitten, että paljon myöhemmin sitten näin tuolla ostin se VHS. Löytyykö Arrovin Turtles? Kyllä löytyy, ja siitähän tulee nyt sitten, on jäsenille jo katsottavassa meidän mun ja Abassin toi arvosteluvideo tästä Arrovin Turtles-boksista. Joo, mutta 91 €. Sitten vielä yksi laserdiski Tradelta, 130 maksettu Killer Clowns from Outer Space. Nämä on vähän tylsiä nämä tämmöiset laserdisk-kannet, missä on niinku selvästi vaan, siis tämmönen niinku low effort kansi, että siinä on vaan niinku tommonen levyn kuva siellä taustalla. Ja käytetty mahdollisesti samaa kuin VHS-kannessa sitten toi juliste. Ai, polvi sattuu. Joo. Mitä mieltä te olette noista kansista?
Tän tyylisistä kansista kyllä. Vähän tylsiä. En mä 130 tästä maksaisi. Kaikilla kirppailla vakkari DVD, luokkakokous Selänne ja Bengalin tiikeri. Viisi euraa takana, pakko siirtyä Sandelsin, ei Turkua kestä enempää. Niin, se on hyvä. Joo, mutta siinä oli Traderan laserdiskit ja mennään sitten hei, julisteet. Julisteista kaikki tykkää sitten. Joo. Ei ihan kauheita yllättäjiä tässä on, mutta on tässä aika hyvä setti kyllä julisteita. Ensinnäkin sairaan makee, hyvät, pahat ja rumat juliste kyllä. Suomalainen, alkuperäinen vissinkin tämä kyseinen juliste sitten, että Oulusta myyty 29 € lähtöhinta ja 110 on päätynyt sitten hinta. Ja mitäs sieltä sanotaan 26 kuukautta ollut jäsenenä. Onko Ville kattonut Longvalkia? Oliko se Kingin elokuva? En oo kattonut. Se missä ne kävelee. Katellaan ensi kerran. Mulla ei aavistusta, mistä sä puhut. Immortal Duke. Henry Saaren veloista ja jostain piraattielokuvista. Tietääkö Ville, minkälainen sairaus on pitkä hiivatule? Valitettavasti tiedä. Eikö nämä näitä tämmöisiä naisten vaivoja kyllä? Miten tää liittyy Supernaturalsiin? En mä tiedä. Tää ohjelma alkaa menee koko ajan hullummaksi ja hullummaksi. Jälleen kerran, which is nice. Varjoja paskassa, eikö paratiisissa toi Aki Kaurismäen elokuva, 119 lähtöhinta ja 111 €. Täytyy kyllä myöntää, että en ole ikinä nähnyt tämmöistä julistetta sitten, enkä ole kyllä leffaakaan nähnyt. Itse asiassa kattelin Apassilta mikäs se nyt oli toi, Mika Kaurismäen elokuva, missä se äijä oli Turkissa? Saakille, mikä sen nimi on? Kummitus ja luotijuna. Eiku, zombien kummitusjuna, joo. Eikö me tästä viimeksi puhuttu, tästä New Yorkin hirviöstä? Tää ei varmasti ole kyllä mun kusauttama toi ilmoitus. Mutta ehkä niitä on varmaan myyty sitten toinen. Hieno juliste edelleen kyllä tää New Yorkin monsteri. Colossus of New York. On muuten hyvä filmikin, mä oon nähnyt sen. Taisin samaa sanoa jo viimeksi kyllä. Milloin tulee vuoden 86 vuoden leffat? Joo, mä ajattelin, että 2 lähetystä tulee tänä vuonna niistä. Niin ajattelin, että mä aloitan. No siis mä lupaan sen ennen juhannusta. Mä en ole vielä kattonut 2 leffaa niistä mä oon kattonut. Niin. En vielä tiedä, koska tulee ensimmäinen. Supernatural on pitkä hiivatule. Sitten oli Pimeyden armeija. Tääkin taisi olla viime kerralla ja tää mulla joskus on ollut ja roskiin on lentänyt jonkun muuton aikana. Eli 120 lähtöhinta ja 125, sillä hinnalla meni sitten jo. Vähän jopa niinku käytetty ja kulunutkin juliste. Ja tosi hieno juliste, siitä mä tykkään ja on hyvä filmi, ei siinä mitään vähän ehkä mixed bag, tiedätkö, vähän turhaa slapstickia, mutta siitä huolimatta niin viihdyttävä filmi kyllä. Mutta hieno on juliste, tästä on aina tykännyt kyllä tosi paljon kyllä, tää on aivan upea kyllä. Ja myös se, että lukee toi Pimeyden armeija, niin se on aina plussaa kyllä. Sitten oli Asters of the Universe, se on harvinainen myös sitten julisteena. Elävä seikkailuelokuva, sota, jota käytiin avaruudessa, on nyt täällä. Jee, vittu maapallolla sitten joo. Joo, He-Man tulee maapallolle kyllä. Kyllä muuten tarttuu hiivatulus myös äijää. Mikähän mahtaa olla tartuntamekanismi? Jaa, mikähän se voisi olla? $130, 49 € on Astersista maksettu kyllä.
2 huutajaa. Siellä on joku todellakin halunnut hiimenin voimaa tahtoja käyttää ja persettä näyttää. La Karoli. Jee, mennään eteenpäin. Oi, tää onkin hieno. Batman elokuvajuliste. Oi, että. Nyt on kyllä komiaa. Mistähän maasta tää on kyllä? Aivan mahtava. Alkuperäinen Batman elokuvajuliste vuoden 66. Erittäin harvinainen. Mitä ootte mieltä? Tää on mun mielestä hieno. Asters of the Universe. Se on hyvä pornoelokuva. Nyt kun tulee se uusi He-Man elokuva, niin siitä voisi joku ottaa pornomaailmassa koppia ja tehdä Asters of the Universe. Kilohinta kohdilla. Joo, tää on kallista paperia kyllä. No siis en mä tiedä. Siis mä sanon, ainakin tarkoitin, että niin kuin ainakin 2 lähetystä. Kyllä siellä on paljon hyviä filmejä. Mutta siis mä en ole vielä edes tehnyt sitä kartoitan sitä, että mitä mä haluan käsitellä, niin en osaa sanoa sitten. Mutta ainakin 2. Viime vuonnahan oli 4. Ja musta vähän tuntuu, että ehkä siellä katsojat vähän kyllästyi siihen, kun oli niin monta lähetystä, että siinä viimeisessä ei sitten ollut mun mielestä niin paljon katsojia sitten. On kyllä komia kyllä Batman. Toi oli Batman The Movie-sarja. Tai Batman The Moviesta toi juliste. Ja sitten on huoraa toimintaa. Kyllä, Sacre-Bleu, Chuck Norris on upea, on niin sika upea juliste kyllä. Suoraa toimintaa. Ja tää samahan on tossa VHSn kannessa tää ja on sika siisti. Chuck Norris, sota ei ole päättynyt ennen kuin viimeinenkin sotilas on palannut kotiin. On kyllä huippu. Ja tämähän on, huomakkaa, tää on tehty ennen Rambo 2, että onko Rambo 2 vähän ripannut tätä juonta sitten kyllä. Kyllä olin eilen Tuffissa jo, oon tehnyt siitä jäsenille jo videon sitten. Tehtiin sitten He-Man pornoparodia. Asters of the Universe. Tein kiljuä, omalla kullilla hämmensin kiljuämpäriä. Diagnoosi, hiivä tulee. Joo, toi oli se Batman-leffa just missä hai hyökkää, se on ihan loistava. Mä oon aina tykännyt siitä kyllä. Mutta hieno juliste, suomalainen juliste, 155 € kyllä. Että on siinä kova hintakin, ei siinä. Siitä ei pidä kyllä niinku yhtään sitä epäillä kyllä, 149. Lähtöhinta, 2 huutajaa. Jep. Sitten oli myös Eastwood, Likainen Harry. Joo. En muista, että olisin aikaisemmin tätä julistetta nähnyt. Elikkä suomalainen alkuperäinen juliste sitten, että 150 lähtöhintaa, 2 huutajaa ja 160 loppuhinta kyllä. Kovaa setti. Mut kun Ville viimeksi katsonut 9 Weeks, no mennäänkö sä 9.5 Weeks? Mä en ole ikinä nähnyt sitä. Se on 86 vuoden leffa ja se on mulla ollut tuossa listalla kyllä. Sitten on Pappa ja Hai. Siinä se on UIPn juliste kyllä. Hän oli ensimmäinen. Tappa ja Hai. Pappa ja Hai. Joo, alkuperäinen suomalainen juliste. 199 lähtöhinta, aika kova. Yksi tyyppi on nokittanut kerran ja sitten päätynyt tähän 204 € hintaan kyllä. Muistaakseni tää on aikaisemminkin ollut tää Tappa ja Hai kyllä. Just tää sama juliste. Mutta hieno juliste, ikoninen julistetaide kyllä siinä on. Muista pitää Rauli ja Japen kanssa se Howard the Duck 40 vuotta juhlalive erikseen. Joo, siis ne jätkät on koko ajan kyselee Rauli ja Japen, koska me saadaan tulla sun kanavalle puhua Howard the Duckista, kun se on niin vitu hyvä. Te vein heittää taas 10, poika simahti ja olut aukesi, taas mennään kohti rattaita, te vein, kiitos. Hei, no niin, te vein.
eikö Driven pilannut Sylty ja Stallonen välillä? Joo, niin mä oon kuullut, että Stallone, tai Renny leikkasi sitä melkein kokonaan pois tuon Stallonen jutun, niin Stallone oli ihan vittuuntunut. Teela oli muuten hyvä, mutta ei muistuttanut mitenkään piirroshahmo. Joo, sehän on se sama muija, ketä esittää tuossa viimeisessä Partiopojassa. Joo. Sitten on Rambo haistelija. Ai. Nyt hän taistelee elämästä ja on kyllä siisti. Tämähän on tää uudenlainen juliste sitten. Onko tää uudelleen julkaistu? Siis tää uusi julkaisu tästä Rambosta. Tästä tulee TV-sarja vielä tämän vuoden puolella. Ai mistä? Eilen tuli kotimainen TV-sarja, missä oli Rauli poliisin puvussa. Siis esittääkö niitä salkkareita uudestaan vai? Chelsea Fields oli se muija. He-Manin voima. Sitten tämmönen. Kuumat kundit. Hurriganes. Kuumat kundit. Onko tää joku homoelokuva? En tiedä. Mutta tää on ollut todella kallis juliste. 245 € pyynti ja 320 mennyt. 2 huutajaa. Tää on ilmeisesti todella harvinainen kyllä tää Kuumat kundit juliste sitten. Tää on joku dokumentti sitten. Draamadokumentti, missä on Remu Aaltonen, Kisse Häkkinen, Ile Kallio. Joo. Hot Wheels. Kuumat kundit. Aika tylsä juliste kyllä, jos minulta kysytään kyllä. Mutta tää oli kallein nyt tältä kaudelta sitten tää 320. Joo. Hei, julisteet ja nyt sitten minun mielestä ainakin mielenkiintoinen osuus. Ei kun ei mennäkään vielä. Katsotaan nopeasti vielä videonauhurit. Onko mitään hyvää myyty tästä. Oli jo sanomassa, että mennään VHS-osastolle, mutta katsotaan vielä, onko videonauhureita. Tää oli 65, oli tämmönen nauhurisyyt, missä on DVD-soitin kanssa, mutta onko tässä mitään HDMI-kuvaa sitten tässä, että en mä tämmöisestä tee mitään kyllä joo. Sitten katsotaan, oliko täällä retro-tietokoneessa vielä jotain kiinnostavaa. Ei nyt paneuduta kauhean syvälle tässä, koska kello on jo aika paljon tässä, niin että päästään vielä tutustumaan siihen uuteen huutonettiinkin, niin sitten pitää vähän ehkä kiirehtiä. Joo. Amiga 1590, Amiga 4000. Wow. Tää on kunnon tykki kyllä. Amiga 4000. En oo ikinä kuullutkaan tästä. Ja Janos Bolats, jäsen, 5 €. 5 € maksoi myös elokuvasta Uivelut. Tämä vitonen varmasti harmittaa vähemmän. Oi Janos. Nyt otetaan kyllä Uiveloitten malja sitten. Oliko muuten DVD vai VHS Uivelut? Mä en ole muuten ikinä nähnyt tuota Uiveluita. Mä tiedän kyllä mistä on kyse. Nyt sai täälläkin viskiin lasia, bissen onkin heti paljon kivempaa. Ole hyvä Sampola, anna mennä. Kiitos tosi paljon 5 €. Nyt tuli sieltä 2 viitosta, niin otetaan tästä kyllä otetaan tästä vähän myös fisua sitten. Pahat kukat, missä Rauli näytteli, oli poliisiassa. Ai jaa. En mä kuullutkaan tommosesta ohjelmasta, missä Rauli oli poliisi. Mutta joo, sen mä tiedän, että Rauli oli siellä Ylen podcastissa puhumassa Screamista. Joo. Sitä mä ihmettelin, mikä tää niinku on? Tää on niinku muistitestauslaite. Eli tällä ilmeisesti testataan siis niinku, toimiiko niinku joku muisti. 166 €. Mä en ole kuullutkaan tommosesta laitteesta kyllä.
Sitten oli Commodore PET Model, eli tää on näyttö. Hieno. Mä tykkään jotenkin tämän retrofuturistinen muotoilu tässä näytössä kyllä. Mä voin kuvitella, että tää varmaan painaa ihan vitusti. Kuvaputkimonitori. 370. Kyllä nää niinku on hinnoissaan kyllä. Että vois kuvitella, että tommosia niinku joku tyyppi niinku kärrännyt ihan helvetisti niinku johonkin serromuihin kyllä. Tevein, no niin, videospaceit laitetaan satku täyteen. Hyvä, Tevein, anna mennä, Tevein, Tevein Johnson, Dwayne Johnson. Kiitos Dwayne. Kiitos todella paljon. Oliko toi jo 30? Oho, hui. Elää ja kuolla LA:ssa lähti 20 juliste pari viikkoa sitten. Se on hieno juliste, mä tykkään kanssa siitä. Elää ja nuolla LA:ssa. Katsotaan sitten vielä nopsaan tosta retropelit-osastoa. Mitäs meillä on ollut retropeleissä? Nyt ei ollut mitään semmoista crazyä niin kuin viimeksi oli se Uno, mikä maksoi 1995. Mutta olikos tässä jotain sitten? Wrath of Nicodemus. Tää oli semmonen, siis Dungeon Masteria olisin halunnut pelata silloin killinä kyllä niin kuin, että siis mulla oli Super Nintendolla se versio. Se nyt on varmaan vähän paskaportti tästä, mutta niinku mä muistan kun Microbitissä tää sai niinku täydet pisteet tää Pato-Mauta. Oi jumalauta. Tää on pakko mun päästä joskus pelaan tätä kyllä. Juuso Paakko heittää 10 € ja arpaisleppoja Raatteen tiellä. Kyllä kohta varmasti mennään Raatteen tielle. Sitten kiitos todella paljon herra Juuso Paakko sitten. Cheers. Todella paljon. Isoja kiitoksia. Otetaan vielä. Lisää viskiä. Lisää viinaa. Silmät liikkuu. Uno muuttaa maailman aina hintaansa väärti. No sanoppa muuta. Joo. Commodore 64, Microcomputer Boxed. Siis tää on joku mini. Commodore Mini. Ei kun ihan oikea Commodore. Siis tässä on vaan tää alkuperäinen laatikko. 80. Vanha kunnon Commodore. Joo. No katsotaan vielä Larry tästä, että tää on kanssa se leffa, Larry 5. Että siis vissiin puhuttiin viimeksi siitä, niin mun mielestä toi Leisure Suit Larry olisi ollut semmonen peli, mitä mä olisin halunnut pelata, että ei voi olla totta, että on tehty tämmönen peli, missä yritetään päästä paneen naisia. Että kuinka hieno idea se on. Voisitko suunnitella minulle ja tyttöystäväni jotain elokuvaa nyt illaksi? Joo, voin. Se tulee tästä, kun päästään nyt VHS-osastolle. Ja Conero 15 €. Tää tuli hyvä ajatus sitten, niin nyt on aika. It's time. Se on aika jo nyt sitten. Niin tasan 100 superchattia on ollut. Niin nyt otetaan sitten illan ensimmäinen arvonta sitten kyllä, arpajaiset, sieltä otetaan listat nimet tonne arpajaissysteemi koneeseen sitten ja niin katsotaan mitä tapahtuu. Kuka on kovin jätkä tällä kertaa? Siellä on nyt nimet sieltä ja sit mennään tonne. En kusettanut tällä kertaa, niin nyt on arpajaiset sieltä tulossa. Ja niin sieltä se lähtee, todellakin se lähtee sieltä. Se ei lähde mistään muulta kuin sieltä. Se on syvältä sieltä ja se on Raatteen tie ja se on taisteluitten
pahimmillaan kyllä. Siellä ne ovat, nimet ovat ja kaikki ovat myös yhdellä äänellä mukana sitten. Ja sieltä se lähtee, sota on julistettu, saatana, siellä on Putinin pommit tulee ja raatteet ja Twainit, kaikki Dwayne Johnsonit, kaikki siellä tappelee, veriset naamat on, nenät vuotaa verta ja ammuskelua kuuluu vaan ja sieltä verta lentää päästä, kun siellä lyödään niin kovaa, saakeli miehiä tippuu, miinat paukkuu, saatana, siellä sota syttyy, Twain heitti 15, siis Twainin supersetti tuli vähän liian myöhään, perkele, Twain ei ehtinyt nyt tähän arvot, voi kulli, mutta onneksi varmasti, ehkä sitten tulee vielä toinen arvonta, sieltä tulee lisää tuota pommia, toivottavasti Veini vie sitten, ettei harmita niin paljon, toivottavasti se, ai saakeli, Twain putasi, mutta vielä, ai toinenkin Twain putasi, ei siellä on enää jäljellä sitten Jaate Sakeri ja kummidus, vai ei, kuka tässä voittaa, tämä on särvää teurastusta ja tappopeliä, tämä on seuraa possuttelua ja pommiliha, ei mä et keksi enää mitään adjektiiva tähän, tämä Martti Ahtisaarin suuri kumiteturnaus, jossa Martti Ahtisaari heittää kickboxin liikkeitä ja siihen semmoista, kyllä se on varmasti Jaate Sakeri, se oli aika helppokin, kummidus hävisi, Jaate Sakeri voitti, onneksi olkoon. Jaate Sakari, hei, laita sun osoitteesi, puhelinnumerosi ja sano, että moi, lähetä sähköpostia trashvideofinland@gmail.com. Moi, olen Jaate Sakari ja voitin arpajaisissa. Ja tässä on osoitteeni ja puhelinnumerot ja pakettia varten. Ja kerro myös toiveesi, haluatko trash-video, haluatko DVD, trash-video tai normaali elokuvapaketin sitten. Maailmansota on julistettu ja voitettu ja Twain heitti sieltä, perkate Twain. Mutta ehkä tulee toinen arvonta sitten vielä. Kiitoksia kaikille osallistujille ja se oli kovaa settiä se ja palataan videopörssin maailmaan sitten. Joo. No niin, nyt sitten illan viimeinen ohjelmasetti, eli VHS. Ja sitten tutustutaan uuteen video- tai huutonettiin sitten. No niin, kirjoitetaan tähän vielä videopörssi. En ole vielä antanut elokuvasuositusta, mutta nyt alan anteleen tästä, kun aletaan selaa VHS. Aina hyvä valinta on tietysti Pappa ja Hai VHS, että sieltähän se löytyy kyllä sitten alkuperäinen Jaws. Se kannattaa katsella, jos haluaa jännitystä iltaan sitten. Elikkä just sama versio, mitä tässä kädessä pitelen, niin 46 € sitten, että olisiko tää nyt. Oho, se on vähän lohjennut tuolta. Kannet on aika huonossa kunnossa, näkyy olevan tässä kyllä Joo. No mutta kuitenkin 6 huutoa ja 4 eri huutajaa ollut sitten ja Tappaja Hai on tehnyt kauppaansa siitä sitten. Elokuva, joka ei varmaan sen enempää esittelyä kaipaa sitten. Sitten oli Keskiyön sikajuna VHS ja tämähän on alkuperäinen toi R-videon julkaisu, missä on toi tommonen kotelo, nappikoteloinen kansi. Hetkinen, mulla taitaa muuten olla toi, mutta en ottanut sitä nyt tohon esille sitten, mutta mun mielestä aika yleinen tää on näistä R-videoista. Nämä on kysyttyjä nämä R-videot, mutta mä sanoisin, että tossa toi mielenkiintoisesti tekee toi nappi, tai tommonen lukkokotelo sitten, niitä ei ole kyllä helppo löytää, niin kuin noita koteloita kyllä. Patta ja Hai. Pappa ja Hai. Patta ja Hai. Jos menee Hietaniemen hautuusmaalle, niin näkeekö Martti Ahtisaaren haudassa kickboxing ristinritarin kunniameri? Aivan taatusti. Martti Ahtisaari teki elämässään suuria asioita. Hän oli Suomen presidentti ja myös Nobel-palkinnon voitti, mutta harvoin sitä tiedetään, että Martti Ahtisaari voitti myös aikanaan kumiteturnauksen sitten tuo Hongkongissa. Joo. Sitten hei, hurja joukko. Tääkin multa löytyy, mutta en nyt ottanut sen tohon. Hieno kasetti Warner Brosilta ja on ihan kunnossa olevan toi alkuperäinen kasetti siinä sitten kyllä. Tämä Made in Japan laatunauha pitäisi kyllä toimia sitten, että
En muista, koska viimeksi olisin hurjaa joukkoa nähnyt myynnissä. Että nyt on ollut 4,950 ja 50 on sitten tehty kaupat kyllä. Anteeksi, kun niistelen tässä. Ei ole kyllä pikajunaa edes DVDlle. No saakeli, tutipuntti. Mulla taitaa olla ylimääräinen Blu-ray siitä. Mä voin se sulle lähettää, jos voitat arpajaisissa jossain vaiheessa, niin pidä toi mielessä. Se on huippuleffa, ihan loistava kyllä. Sitten on Aliens Paluu. Siinä se on. Himoittu ja haluttu Aliens Paluu. Ei siitä mihinkään pääse, että se on joskus mennyt paljon kalliimmallakin. Että nyt mun mielestä toi hinta on varsin maltillinen sitten tää 50 siitä. Ja pahastihan tää on saksittu versio, että mitä se on, ainakin 3 minuuttia vai mitä tää oli leikattu tää Aliens. Ihan sikana niinku leikattu kyllä. Katsotaan, jos mä löydän sen leikkaustiedon tosta teille äkkiä. Niin. Aliens. 3 minuuttia 42 sekuntia leikattu. Siis tää on niinku ihan mummujen leikkaama kyllä. Niinku. Siis ei, niinku ei mitään järkeä kyllä. Oliver Stone spesiaali olisi kova. Niin olisi. On ihan samaa mieltä kyllä. Oi, melkein. Ette nähnyt, mutta melkein viskipullo tipahti. Malauta. Nyt eletään kyllä todella vaarallisesti. Harva tietää, että Martin poismenon takia 42 kilometrin maratonjuoksu. Sen takia maratonia sanotaan maratoniksi, koska Ahtisaari oli yhteen aikaan, se juoksi joka päivä. Se aina juoksi 42 kilometriä ja sitä alettiin sanoa, että hei toi jätkä, toi on kyllä maratonilla nyt toi jäi. Mara on taas maratoni. Joo, Aliens, hieno kasetti kuitenkin, kaikista huonompaa. Sitten taas jälleen kerran katkeruuden verinen velka sitten. Tässä olisi hyvä elokuvasuositus teille sitten tyttöystävä kainalossa sitten katsova. Tämä Tommy Lee Jonesin tähdittämä elokuva, jossa hän sitten on Vietnam-veteraani, joka valtaa New Yorkin keskuspuistoon sitten. Niin, tietysti Aliens on myös ihan loistava elokuvasuositus sitten teille sinne kyllä. Mitä toi fix tarkoittaa tuolla? Fix tarkoittaa siis Suomi-kasetti, siis yleensä sanotaan fix, kun tarkoitetaan, eli Suomi-kasetti, joka on ennen videolakia julkaistu. Eli ennen vuotta 87 tai 88. Juontajan suosikki urheilulaji. Vastaukseksi ei käy, en seuraa urheilua. Siis tarkoitatko sä nyt jotain penkkiurheilua? En mä seuraa penkkiurheilua. En mä katso mitään vittua. Ihan turha sieltä kysellä mikä mun suosikki on. No okei, mä valittiin semmoinen urheilulaji, missä on helvetisti hyvännäköisiä naisia. Kellä on isot tissit. Mikä se semmoinen urheilulaji? Mä valitsen sen. Mä katoin tää ja tämähän oli vitun typerä. Ai tää nyt mun mielestä vitun typerä on. Miten sä Tabukissa tarkoitat sille? Mutta joo, se on myyty 57 €. Tää oli joskus varmaan vähän kalliimpikin sitten. Toi on kanssa mun mielestä ihan ok hinta kyllä tolle leffalle kyllä. Jalkapalloilija Maradona oli nimetty Ahtisaaren mukaan. Joo, siis sehän harvoin tunnetaan, mutta siis Martti Ahtisaarihan veti hirveitä näitä tämmöisiä banaanipotkuja. Se oli kova jalkapalloilija kyllä. Joo, okei, mä seuraan beach volleyta sitten. Naisten beach volley. Eli Rantala Lenttis. Hei, tutipuntti. Jes, toivottavasti tutipuntti sitten, jos tulee seuraava arvonta, niin voittaa sen, niin sitten tulee keskiyön sikajuna. Rantala lentopallo. Sitten naapurissa pummittelee. Eli 2 elokuvaa. VHS:llä kyllä.
molemmat löytyy meikäläiseltäkin sitten siinä kyllä, että niin Nordic Video julkaisut ja ihan hieno. Mä en kyllä tajua, että kun nimi on House, niin miten niin naapurissa kummittelee? Kenen naapuri? Ei tässä kenenkään naapurissa olla. Ei siis ei kummassakaan elokuvassa ole naapurissa mikään kummittele. Vai kertooko tää sitten niin kuin, onko tämän kannentekijän tai nimen keksijän mielestä se naapurin läskiäjä, niin onko se niin kuin sitten se päähahmo? Koska siellä sen naapurissa kummittelee sitten. Mutta myönnettäköön se, että naapurissa kummittelee on huomattavasti kiinnostavampi nimi kuin House. Joo. Mutta niin siinä on nämä kaksi, ja nämä on aina paskasarjat, siis täytyy sanoa, että tämä Nordicki on aina semmoinen sarja, mitä aina varovaiset kannattaa vähän katsoa, koska monet näistä Nordicit on Aquan kermannut paskanauhoilla, mutta sitten jos on, esimerkiksi tässä nyt on German paskanauha, mutta sitten jos on toi SGHX-nauha, niin se saattaa olla vähän parempi sitten, että se ei sillain hilseine. Naapurissa kumitelee. Totta. Joo, sitten tässä mulla on kans Germany-kasetti, ja sama tapaus on tääkin, että Agfan GHX-nauha sitten. Että en tiedä sitten, että kuinka molemmat kasetit toimitetaan Nordic Videon alkuperäiskotelossa. Okei, siellä on alkuperäiskotelokin vielä. Okei, mutta 60 ja yksi huutaja, että joku on kyllä tosiaan halunnut. Mutta ei näitä kyllä mun mielestä kauhean yleensä näitä, tai kauhean usein liiku kyllä. Tää alkaa muodostua tämmönen Ahtisaari-vitsien sikermä, että Ahtisaari keksi maitosuklaan ja Marabou tuli markkinoille. Joo, harvoin sitä tiedetään, että Martti Ahtisaari oli myös innokas suklaatehtailija sitten. Kun kukaan ei enää käytä setelirahaa, niin ihan hyvin voisi kehittää oman erikoissetelin, vaikka 15 euron setelillä, jossa olisi Silvia Saint. Oi, Silvia Saint. Kyllä muuten Silvia Saintin elokuvia ahkerasti katseltiin silloin pikkukilleinä. Ai. Naapurissa bruselee. Naapurissa kumitelee. Spedehän keksi 1990 markan seteli, koska mikään ei maksa 20. Joo, totta. Mennään eteenpäin. Sitten on hyvä kasetti taas, eli Vestron Bestronia, eli Warrior and the Sorceress, eli kovatahtinen barbaari-elokuva, ja kyllä tässä on oikeasti 4-tissinen muija, ja se on hienoa, se on kyllä hienoa. Että tissi ja väkivalta, ja itse David Carradine näyttelee tässä sitten barbaaria sitten. Vähän tämmönen Yojimbo-tyylinen juonikuvio, muistaakseni oli tässä jo. Filmi, jonka olen muutamankin kerran kattonut, ja vain 81 minuuttia pituus. Ja kyllä tämäkin alkaa varmaan aika harvinainen oleen tämä Vestronin kasetti sitten. Joo, niin. Mutta onko kukaan nähnyt tätä? Hieno kansi muuten, täytyy sanoa. Tosi hieno kansi. Kaukainen maailma kutsuu, mystiikan ja tarinoiden kuningaskunta, jota hallitsevat suuret soturit, taikuus ja salaiset myytit. Tervetuloa outoon ja kiehtovaan aikakauteen. Joo, mutta myyty nyt osta heti hintaan 60. Saattaa olla, että olisi mennyt ehkä vähän kalliimmallakin sitten, jos myyjä olisi pistänyt sen huudettavaksi, eikä osta heti hintaan sitten. Ui, nyt meni kyllä toi huuto ohi. Voi vitsi, se kyllä harmittaa Dreamweaverille. Mullakin on mennyt tässä, kun ihan jopa videopörssiä kun seurailen, niin on mennyt sillä monta kertaa, että voi vitsi, tääkin meni ohi. Voi vitsi, tää meni ohi. Voi persettä. Ahtisaaren vaimo kysyi kesän rantalomamatkalla, että missä on Martin Balsam? Niin, missä on Balsamia Martin? Joo, okei. Martin Balsam. Joo, harvahan sitä tietää, että Martti Ahtisaari on myös niin kuin aurinkoöljyjen keksijä kyllä. Jatketaan Bestronilla, eli ai, siellä se tulee. Elä ja nuolla LA:ssa, kyllä.
Tää on joskus mennyt paljon kalliimmallakin kyllä tämä kyseinen elokuva sitten, eli ihan loistava filmi. Tämähän oli leikattu siis niiltä osin, että mä taisin itse henkilökohtaisesti tarkastaa, eli tästä on leikattu 37 sekuntia. Se kun tämän partneria ammutaan päähän, niin se on kokonaan poistuu kyllä. On poistettu. Ja sitten se, missä ne ammuskelee siellä Steve, sano, kuka se näytteli, Steve Jamesin siellä paikassa, niin siitä on leikattu. Ja sitten kun lopussa ammutaan naamaan, niin se on leikattu tästä kyllä. Joo. Mutta on rare-kasetti ja hieno kasetti, siitä ei mihinkään pääse. Ja siitä on tosiaan nyt sitten pulutettu 59 € lähtöhinnalla sitten, niin 60 sitten ja 2 huutajaa ollut sitten, tai 2 huutoa ollut. Missä tässä on huutajia yksi, mutta 2 huutoa. En mä tiedä, tässä on joku juttu tässä, että siinä on 2 huutoa, vaikka oikeasti on vain 1 huuto ollut. Mutta joo, semmonen elää ja nuolla LA:ssa sitten ja kyllä ne Westronit on hienoja kyllä kasetteita ja mä tykkään myös siitä, että nämä on kaikki suomen kielellä nämä etiketit ja nämä niin kuin, esimerkiksi ne alkutekstit on suomen kielellä kyllä. Tarkoitan sitä, että siis on niin kuin pyritty se nimi niin tekemään suomen kielellä sillä, että siinä on kuin blanssi siinä päällä. Niin. Siellä kehutaan tosi paljon, että nyt on kovaa, sanoo The Vein ja Mikko Heinonen sanoo herkkuja, nolta, että Harri Vinainen kyllä. Katselin juuri Variante Sorcerersin, sanoi Joni Laaksonen. Mitäs tykkäsit siitä? Nelitis sinne muija vetää Total Recallista pykälää kovemman. Variante Sorcerers löytyy hyllystä, mutta en ole vielä katsonut. Kiinnostavan oloinen leffa kyllä, sanoo Jyri. Tuntuu, että Westronit on poikkeukset aina kalliita. Kyllä, se on ihan hyvä oletus. On siellä jotain semmoisia vähän yleisempiä. Mutta mä veikkaan, että se Westronin kalleus johtuu siitä, että näitä ei oikeasti tehty kauhean isoa määrää. Että siis mä luulen, että siis ne on yksinkertaisesti vaan pieniä painoksia tehty. Että tää on vaan mun olettamus, että en osaa sanoa sen tarkemmin sitten. Westronin suomenkieliset titlekaarit on kyllä hauska. Joo, siis tätä mä just tarkoitan. Se on kiva. Trump asuu Ahtisaaren vanhassa kartanossa Mar-a-Largossa. Mar-a-Largo. Vitu hyvä kässäri ohjaa, se näyttää, että musa. Kyllä, 5/5. Siis tää on just näitä elokuvia, missä mun mielestä jokainen aspekti osuu niin kuin ihan täysin nappiin. Että mähän puhuin tästä tarkemmin silloin, kun puhuttiin 85 vuoden elokuvista. Mutta siis just näin, kaikki osa-alueet osuu ihan nappiin kyllä. Kyllä William Friedkin, vaikka se on tehnyt paljon semmoista keskinkertaista filmiä, mutta ne sen oikeasti mestariteokset, ne on kyllä todella hyviä kyllä. French Connection, Exorcist, Live and Die in L.A. Mitäs muuta? No Sorceress. Mä en tiedä, mä täytyisi kyllä katsoa uudestaan toi Sorcerer. Sitä on tosi kauan, kun mä viimeksi on kattonut sen. Mulla löytyy se Blu-ray, mutta eikö siitä tullut 4K:kin vähän aikaa sitten? Joo, mulla on kans tosi monta noita Westron-videon, noita Blu-rayt. Se on mun mielestä hieno sarja kyllä. Mistä noita Westron-filmejä pystyy hankkimaan? Joo, se on hyvä kysymys. Mä oon tilannut tuolta Vovhoodelta. Jos siis meinaat Kimmo noita Blu-rayta. Ja vaikka ne on, ne on A-lukittuja, niin nehän pystyy häksäämään toimimaan myös suomalaisilla soittimilla. Sillä lailla, että kun sä pistät sen Westron video Blu-rayn soittimeen, se ilmoittaa sulle, että okei, tää levy on region A lukittu, niin paina stoppia ja sitten paina title-menunappia. Se käynnistyy menuun ja sitten sä pystyt katsomaan sen leffan. Mun mielestä tää ihan jokaiseen Westron video julkaisuun toimii tää kikka. Tuskin Ahtisaari osaisi arvata, että hänestä tulee idoli eräässä kotimaisessa elokuvakeräilyyn keskittyneessä Ei varmaankin. Joo, mä itse asiassa tunnen ton muijan, toi Mara Ballsin. Se ainakin joskus asui Tampereella, siis toi. Mä en muista mikä sen nimi on. Onko se vaan, käyttikö se vaan nimeä Mara Balls, mutta joo, siis sehän kävi paljon tuossa Amadeuksessa ja
Vittu, mä en nyt muista mikä sen nimi on. No, mutta kuitenkin. Sorcerer on tiukkaa paskaa, oikeesti aika hikoiluttava filmi. Joo, siis vitsi, mä haluan katsoa tuon uudestaan kyllä. Siis mun on niin kauan kun mä oon varmaan katsonut sen viimeksi silloin, kun se Blu-ray ilmestyi, ja siis tästä on varmasti 10 vuotta. Oh. Sitten on Haistelija 2. Aivan loistava, kyllä Stallone on Stallone. Siitä ei mihinkään pääse. Ja mä aina tykkään, mä oon aina ennenkin varmaan sanonut, mutta siis mä tykkään sikana näistä Transworldin näistä oranssista designista kyllä tää. Oranssikantiset ja K18-versio, oliko se nyt niin sitten, että tässähän lukee, että videoversio 1.32, niin se tarkoittaa varmaan sitä, että tätä on minuutti 32 sekuntia leikattu tätä videoversioa sitten. Mä olettaisin näin. Mutta se on sähköhetekka-kohtausta on lyhennetty tässä kohtauksessa. Joo. Täytyy joskus vielä tarkastaa tää, mutta näin mä olettaisin kyllä, että se on se leikkaus mitä on tehty tää. Katsoitko sen Vestronin Metropoliksen? Etkö sä ostanut sen vastikään? Joo, katsoin, joo. Kyllä mä katsoin. Mun mielestä siinä unboxauksessa mä taisin mainitakin siitä, että mä kattelin sen. Joo, kyllä. Loistava. Oletko nähnyt Friedkiniltä Book ja Killers? Olen nähnyt, joo. Molemmat on hyviä. Mutta ne ei ehkä ihan kuitenkaan mene sinne, mun kirjoissa mene sinne mestariteostasolla kyllä. Eräs laatuviini on nimetty Ahtisaaren kunnioituksesta. Valdemar. Tuleepa siellä kummallisia kysymyksiä. Suosikki koirarot. I don't give a shit. Kaikki koirat on ihan kivoja. Rambo First Blood, niin on, joo. Sieltä Niko sanoo, että edukseen erottuu hyllyssä tuo Rambo 2. Oliko Poskeen Vilto? Mä aloitan näin. En mä tiedä. Ei mun mielestä, mutta sehän on sitten enemmän se K16-versio leikattu. Mutta 61 € Haistelija 2. 61 €. Eihän tää nyt, tää on ehkä elokuvana vähän erilainen kuin ensimmäinen First Blood. Hei, mä tykkään molemmista tosi paljon. Molemmat on täyden 10 elokuvia. Ei siinä mitään, mutta tää on siis selvästi niinku toimintaelokuva. Siinä missä ensimmäinen taistelija on ehkä vähän syvempi kuin pelkkä toimintaelokuva sitten. Maraschino, kirsikkoina. Joo, sitähän harva tietää, että Martti Ahtisaari siis viljeli kirsikoita, joo. Se oli erittäin kunnioitettu kirsikoiden viljelijä. Hei, 3 tilaajaa tullut lähetyksen aikana. Hei, bravo. Nyt sitten tilatkaa kanavaa, jos tunnette jonkun, joka ei vielä tilannut kanavaa, niin käske sen tilaan kanavaa. Jos saisi ton 6900 täyteen, niin se olisi aika kova suoritus kyllä. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pääset chattaankin tänne. Se ei maksa mitään, se ei todellakaan maksa yhtään mitään. Super Mario Bros. Näitä piirrettyjä kasetteja. Siis mä oon ihan varma, siis nämä oli joskus niinku aina kirppiksellä on aina nämä Super Mariot, mutta nyt näistäkin maksetaan ihan sikana sitten. Mä muistan, että siis mun pikkuvelillä, niin silloin kun asuttiin vielä Hervannassa, niin asuin vielä porukoilla, niin sillä mun mielestä oli nämä kaikki, niitä taisi olla just 4 näitä Super Mario-kasetteja. Mutta en todellakaan tiedä, mihin ne kulkeutui sitten nämä kasetit. Että nämäkin on nykyään rahan arvosta kamaa, meinaa 67 € myyty, osta heti hintaan sitten. Kaikki 4 Super Mario Bros. Elokuvaa sitten.
Ja tässä oli vielä lisää Super Mario Brosia, että minkäs maan versio nää sitten? Mitäs nää sitten? Super Mario Bros 3, okei. Okay. Ja on joku kirjoittanut oman nimensä, Viljamin elokuvia sitten. Näitä mä en ole kyllä ikinä muistaakseni nähnyt kyllä näitä tämmöisiä. Näitä meillä ei ainakaan ollut kyllä. Nämä on vähän uudempia sitten vissiin, kun se on Finkino julkaisema näitä. Mutta never mind that shit. 67 €, mä en nyt osaa niistä enempää sitten sanoa. Sitten mennään, siellä saattaa ehkä kanavan katsoja olla, joka osti tämän kyseisen hienon Betamax-nauhan. Likainen tusina, suomenkielinen tekstitys. Siinähän on sitten Charles Bronson ja All Star Casti on tässä kyllä aina Lee Marvinista lähtien sitten. Hieno, hyvässä kunnossa oleva kasetti ja en muista, että tätä olisi niin kuin, tätä hopeakantista kauheasti liikuta. Itellä löytyy se valkokantinen likainen tusina sitten. Tää on varmasti harvinaisempi tää hopeakantinen ja näin. Mutta ja Betamaksu yleensä ei ole kyllä kauhean kysyttyä ja haluttua, että 75 € on aika hyvä hinta Betamaxista kyllä. Eikö nosta se 4, mikä nostaa hintaa? Siis en osaa sanoa, kuule. Asumispäivystys, hervantalääkäri. Tää on paras nimimerkki kyllä. Dirty Dozen, paras korkkari toimintaleffa ikinä. Joo, siis on loistava filmi, ei siinä mitään. Tarvis katsoa tääkin uudestaan. Likainen rusin. Jos on käynyt kakalla ja sitten pyllistää, niin se on likainen rusin. Hehehe. Mennään eteenpäin kauhun riivaamat, vanha kunnon Evil Dead. Kyllä te tämän muistatte. Magnum Video on se suurin piirtein vartin leikattu versio sitten kyllä. Joo. Ei ole Renny Harlinin leikkaama, vaan Selin on itse ilmoittanut leikanneensa tätä kauhun riivaamat kasettia sitten tosiaan sen järkyttävän määrä. Ja tää on ollut harvinainen, nytkin on siis lähtöhinta ollut 50 ja 4 huutajaa ja 76 € on päädytty sitten, mutta onhan tää joskus ollut kyllä ehkä kalliimpikin sitten. Mäkin luulen, että tätäkin on varmaan tehty aika isot määrät kyllä tätä kauhun riivaamaa sitten. Oliko likainen tusina saanut 4 kojulia? Mä en kyllä oikein, mä en itse asiassa tiedä Katsotaan löytyykö. Likainen tusina. Dirty Dozen. Ei oo. Ei näy nyt ainakaan tässä. On Warner Brosin filmi. Blu-ray löytyy kyllä. Likainen tusina. Joo, mutta tämmönen Evil Dead kyllä. Markus Celine Dion. Joo, kyllä mäkin muistelin sitä Evil Dead olisi mennyt kalliimmallakin. Katsotaan tästä löytyykö tuolta Videospaceista, löytyykö sieltä hintoja. Videospacein hinta-arvio 193 €. Kallein ikinä tästä myyty kasetti on 452 ja halvin on 59. Eli muistakaa se, että videospace.fiissä niin saattaa näkyä noita hintoja sitten tuossa value-kohdassa sitten. Mutta 193 on keskiarvoinen hinta sitten. Joo, munkin mielestä tää on aika usein ollut tää kauhun riivaamat sitten täällä videopörssissä. Esimerkiksi täällä on myyty toi kauhun riivaamat. Ainakin yksi löytyi heti tossa niin viime ajoilta. Elikkä tammikuussa on myyty tämä.
tämä kauhuriivaamat. $70. Joo. All right. Semmonen. Sitten on hassu filmi. Ei mennä vielä tohon. No mennään siihen sitten vielä. 80. Frogs. Tänään lampi, huomenna koko maailma. Eli tämähän löytyy sitten Nikke Soundcityltä. On harvinainen kasetti kyllä ja hieno kansi, ihan sika hieno kansi. Siitä ei pääse yhtään mihinkään sitten kyllä. Että näin. Joo. Harvemmin näkee tätä kyllä. Se on paljon yleisempi se VTC-versio tästä. Ja ihan ehdoton eläinkauhuhitti kyllä tämä, että se kannattaa katsoa, jos et ole vielä nähnyt tätä kyseistä. Siinä muuten hyvä elokuvasuositus sitten kyllä. Markus Selin, muut ihan normaalista. Samuan sanoi, että annoin kaverille noin Super Mario Bros. Kasetit ilmatteeksi. No, ei voi mitään. Siinä meni 60. Joo, ulkomaille Evil Dead meni joskus koviin hintoihin. Se on kyllä totta. Sitten Vestronia Spakerake, eli Michael Paré-elokuva. Ja oliko se niin, että me puhuttiin jossain yhteydessä vähän aikaa sitten tästä, että se Lunar Cop on muistaakseni tämän jatko-osa sitten. Space Rage. Tästäkin on 1 000 000 vuotta, kun on viimeksi katsonut. Ja siis huomatkaa, tää on vanhimpia leffoja, mitä mun hyllyssä oli. 80 maksettu aikanaan Tampereen elokuva-aitasta, 80 markkaa siis. Ja nyt se on myyty 80 € sitten. Ja en kyllä muista, että koska olisin viimeksi nähnyt myynnissä tätä Space Ragea sitten. Aika harvinainen kyllä Vestroni, tässä on kyllä kyseessä kyllä sitten. Joo, tää on ollut näköjään Video Placeissa, on ollut vuokra-asiaan tommonen joku ohjeet, miten käsitellään kasetti. Tarvis katsoa kyllä uudestaan kyllä tämä kyseinen science fiction avaruustoiminta-elokuva sitten. Joo, onko siellä, ootteko te nähnyt Onko tää varmaan taitaa olla semmosia, mistä ei löydy niin kuin edes DVDtäkään sitten. Ainakaan kunnollista. Kohtuu iso sammakko kyllä tuohon käteen. Joo, se olisi kyllä aika helvetin iso sammakko kyllä. Onko Blaasport eniten leikattu Suomi VHS? No, en mä tiedä onko eniten, mutta kyllä se siellä ihan kärjessä on kyllä. Te Sampola 5 €, joku noissa Westronissa kiehtoo. Siistejä kansia ja hyviä filmejä. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Te Sampola, niin samaa mieltä sun kanssa, että te Westronissa, ne filmikatalogi, ne on niinku mun mielestä vähän niinku, enemmän tämmöistä niinku, genre-elokuvaa, tämmöistä science fiction, action ja sitten myöskin niinku kauhutyylistä elokuvaa. Vähän niinku B-luokan elokuvia ja, siis, niinku, ja myös toi yhtenäinen kansityyli ja tyylikäs tyyli. Se on siinä, mikä kiehtoo kyllä. Mutta kiitos te Sampola, 125 kohta. Ehkä tulee arvonta sit vielä. Haetaan tosta vähän kolloa. Ei kuseta kauheasti nyt, kun niin kuin sanoin, niin vähän on krapula ja sitten myöskään en nyt juo kaljaa tässä, niin että harmi kyllä, että ette pääse niin usein kuulemaan kusilaulua sitten. Ai, mulla on vielä jääkaapissa sitten, kun lähetys loppuu, niin odottelee puolikas rullakebappi, aurarullakebappi, ui, kun on hyvä. Kyllä mä sanon, että Tampereen keskustan parhaat aurarullat ja kebabit, niin Tammelan torin Mardini. Se on vitu hyvä. Punjappi on hyvä, mutta kyllä mä sanon, että Mardini saattaa olla vielä parempi. Oliko eka Best of the Best leikattu? Ei kyllä varmaankaan, mutta se 2 oli viimeisen päälle leikattu kyllä. Tyylikäs tyyli, hyvin sanottu. Tyylikäs tyyli. Joo. Hei, sitten Bronsonia. Tää löytyy multakin. Viime jaksossa, viikko sitten tätä ihasteltiin, tätä kasettia, niin en ottanut tähän nyt, mutta Mestari Tappaja. Se on myyty nyt VHS-kasettina, niin 49 € lähtöhinta ja 82 € oli siitä sitten
kaupat tehtiin kättä päälle kyllä jo. Joo. Muurahaisleffa, joo, se on hyvä deitti. Phase 4 on hyvä deittileffa kyllä. Se Pataatti kävi ekaa kertaa 5 tähden leffadiversi viime viikonloppuna. Ei lähtenyt matkaan mitään. Vakuuttava valikoima se on. Joo, siellä on kyllä sikana filmejä, että varmasti Suomen mittakaavalla isoimpia kyllä noita divareita leffojen suhteen kyllä. Niin kuin Space Racing kohdekuvoissa on listattu, niin Westronin nauhoissa on aika paljon trailereita siinä alussa että lopussa. Joo, se on kyllä hyvä. Tänään tuli käytyä pizzalla 12 aikaa. Kepu, pekuni, aura, savupore, tuplajuusta. Ei ole pystynyt syömään mitään sen jälkeen. Rullakebappi on Kimmo Kisen suosikki pizza. Olisiko se meksikaani? Joo, joku semmoinen, missä on tulisuutta. Sanotaan vaikka se. Mutta toi on muuten Mardinista tilasin tänään, niin siis toi on siis kasvispizza, tai siis ei vegaaninen, mutta kasvispizza, siis Habib Special. Se on ihan sikahyvä. Se on niin paljon juustoa, että ei vittu satana varmasti paska lentää perseestä ulos heti kun syö sitä. Mä en tiedä miksi se lentää perseestä heti ulos, mutta kunhan kiroili lisää, koska miksen. Galaxy of Terror. Ai, tää on kyllä niin hyvä, tää on niin hyvä tää kasetti kyllä, että siis ai. Tai siis kansi on kyllä ihan parasta A-ryhmää kyllä, siitä ei pääse yhtään mihinkään. Ja oli muuten leikattu tää Galaxy of Terror, että katsotaan vielä leikkaus. 1 minuutti ja 2 sekuntia on leikattu kyllä ja about kaikki goreiset kohdat ja myös se kun jättiläismato raiskaa sen naisen, niin todellakin on leikattu tästä kasetista pois. Mutta tässä on jotain semmoista, mä voin taas kertoa tämän tarinan tästä Galaxy of Terrorista, kun Pikkuville meni äitin kanssa kaupungille sitten joskus 80-luvun puolivälissä ja sitten siinä, missä nykyään on Sokoksella, niin se apteekki, niin siinä oli videovuokraamo. Ja siellä oli sikasiistejä ja siellä oli tosi paljon Warnerin filmejä. Ja sitten tätä mä aina katsoin, että vuokrataan Galaxy of Terror. Mä haluan vuokrata Galaxy of Terror, mutta ei meidän äitiä kiinnostanut se, että niinku tää kansikuva näyttää tältä, että se ei sovi pikkukillille, vaan meidän äiti oli huolissaan siitä, että no ei me tulla huomenna kaupungille, että ei me voida palauttaa sitä, että vuokrataan Hervanasta sitten jotain. Mutta kun ei siellä ole Galaxy of Terroria, ei ole Hervanan vuokraamassa missään Galaxy of Terror. No, paska säkä, en nähnyt Galaxy of Terroria, kun vasta sitten ihan vuosia myöhemmin. Ja täällä on mulla alkuperäinen ostokuitti vielä tässä. Eli 10 € on maksettu tästä kasetista. Päivämäärä on 1.6.2003, video 16, Kalevan puistotie 16. Arvonlisävero on vaan 22%, että se oli sitä aikaa. Ja Kekkonen ministeri vaan. Hyvän pizzan kriteeri on, että paskat lentää perseestä ulos. Sampola on tulossa koluaan leffadivareita 2 viikon vasta. Onne. Salami, aurajuusto, ananas. Joo, siinä on kyllä hyvin. Nyt täytyy sanoa kyllä, että en mä kyllä tiedä, mikä pizza olisi huono. Okei, välttämättä anjovis on semmoinen. Se on niin voimakas, tiedätkö, maku, että mä en nyt sitä mielellään kyllä pizzaan pistä. Joo, siis Galaxy of Terror on loistava filmi kyllä. Kunnon lapsuuden trauma, joo. Ja siinä on muuten hyvä vinkki tyttöystävän kanssa katsottavaksi. Mato raiskaa naisen. Ne on muuten isot tissit sillä muijalla kyllä. Galaxy of Terror. Sitten Sylonien hyökkäys, Battlestar Galactica, ja löytyykin multa kyllä tämä. Jostain syystä tämä Sylonien hyökkäys, näitähän on 3 kasettia. Eli on maanvalloitus ja sitten taisteluplaneetta Galactica. Siis ne on ihan kiven alla se taisteluplaneetta Galactica ja sitten maanvallatus. Mutta jostain syystä tätä Sylonien hyökkäystä on liikkeellä tosi paljon.
Don't get me wrong, ei tääkään mikään edullinen kasetti ole. Mutta tätä niin näkyy silloin, säännöllisesti aina silloin tällöin myynnissä. Mutta mä en ole ikinä nähnyt sitä. No okei, yhden kerran on nähnyt, puhutaan sitä vähän myöhemmin, Taisteluplaneetta Galacticaa. Mutta maanvalloitusta en ole ikinä nähnyt missään myynnissä. Nämä on siis kova sarja kerätä kyllä kaikki suomalaiset Galactica-kasetit. Ja tästäkin, kuten huomaatte, niin on maksettu sitten 95 €, osta heti hintaa. Jos on ollut huuto, niin saattaa olla jopa, että olisi mennyt enemmänkin sitten kaupaksi. Joo. Ja Janots Bolats heittää 5 €. Vähittäismyyjälle menee 4000 rasiaa maksalaatikkoja ja kaikissa on teidän käyttöjärjestelmä. Yllätys, kortonki, jumalauta. Kortonki. Mikä, onko toi joku lainaus jostain? Maksalaatikossa kortonki. Heval paras, jos Hervantaa jaksaa lähteä. Punjabissa voi käydä, kun lounas tarjoaa. Hevali on ihan sika hyvä, se täytyy kyllä myöntää. Se on sairaan hyvä. Mutta niin, ne ei kyllä taida ihan toimittaa kyllä tänne kaupunkiin kyllä. Ei se nyt niin hyvä, että mä lähtisin vartavasta Hervantaan. Mutta kiitos Janots Bolats, otetaan tästä vähän vaikka fisushottia sitten. Ja luvataan nyt sitten, että toinen arvonta tulee, huolimatta siitä meneekö 200 täyteen, joten nyt kannattaa laittaa superchattia sitten. Varmasti pääsee, ja koska arpajaisnimiä on niin vähän, niin sit on isompi mahdollisuus voittaa sitten. Kiitos Janots Bolats. Ai, kiviuunissa vedetty pizza kyllä. Vilhon tarvitsisi katsoa kummelit. Se voisi olla semmoinen mielenkiintoinen haaste kyllä. Niin, jos mä saan jostain ne käsiin, niin kaikki kummelielokuvat. Piti mennä tänään Raksiin syömään, mutta kummipoika oli kuumeessa niin jämärä. Mun täytyy sanoa, että siihen hintaan, mitä Raksi on, niin se on yllättävän hyvä kyllä. Se on hyvät salaatit ja sitten hyviä niitä pizzoja. Pizzoja on ja sitten myös sitä muuta höttöä, mitä siinä sivussa. Ja vielä limukin kuuluu sitä. Se 14,90 viikonloppuisinkin, niin se ei ole mun mielestä mikään kauhean kallis. Niin joo, että se oli kummelista toi kortonkin juttu vai? Mä en tiennyt sitä, koska mä en ole nähnyt. Mutta Galacticasta ei kauheasti nyt sitten juttua runosuori pulpunut niin sanotusti, mutta katsotaan tää. Tätä mulla ei sitten olekaan kyllä, ja en ollut minä, joka osti tämä John Saxonin tähdettämä Kuuma ajojahti sitten kyllä. Lee J. Cobbkin on siinä sitten, eli en osaa filmistä mitään sanoa, ja kyllä sen verran tiedän, että tää on aika harvinainen siinä sitten. Mä en ole muuten ihan varma, onko tätä julkaistu sitten sateenkaarena, ei varmaankaan, että se on vaan toi nauha on sateenkaari, että kansia ei ole sateenkaarisena. On melkein varma siitä kyllä. Joo, liitettiin tuohon videospaceen se sitten, niin pääsee täältä katsomaan tätä Kuuma ajojahti, Cross Shot-niminen elokuva. Joo, onkos joku nähnyt tätä ja onko se mistään kotoisin? Tää on kyllä semmoinen, mikä on parikin kertaa nähnyt myynnissä sitten, mutta en ole kyllä tarttunut tähän sitten. Inspektori P, superchattailee, Maran kanssa raatteen tielle. Kyllä, Inspektori P, olet mukana nyt ja varmasti on arpajaiset nyt sitten. Että elämässä pitää olla Uunoa, Pekkoa ja Kummelia ihan koko ajan. Otetaan tästä vielä vähän lisää fisushottia. Kannattaako Scream 7 katsoa? No, melkein vastasit itse jo siihen kysymykseen, koska jatkat, että olen aina inhonnut kaikkia aiempia Scream-leffoja. No, siinä tapauksessa ei kannata katsoa. Ei todellakaan katsoa. Tää on ihan samaa höttöä mun mielestä kuin ne aikaisemmin. Jes, Seppoka! Juuso Paakko! 10 €! Arpeuslippuja! Jee! Ui, perkele! Ai, maan kaude. Juuso Paakolle iso kiitos. Otetaan vähän viskiä siitä sitten. Eikö otetaan tää loppuun tää.
Saturnus-video. Hieno vuokraamon nimi. Missä sä sen... Kato, joo, Saturnus-video. Joo. Saturnus. Missä se on? Turussa. Kuka tietää Saturnus-videon? Siellä varmasti turkulaisia on katsomassa, niin osaako joku sanoa mitään Saturnus-videossa? Saturn-videosta. Joo. Jauheliha, tomaatti, sipuli ja reilusti valkosipuli. Ai että. Joo, mulle tuli... Sentään ton mä tiedän toi Saturnus-jutun kyllä. Edes mä en oo niin uuno. 264 ihmistä vieläkin jaksaa katsella. Se on mahtava suoritus tämmöisestä videopörssilähetyksestä. Painahan tykkää nappia ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Ja liity jäseneksi, niin näet jäsenvideoita sitten. Sitten, mitäs seuraavaksi oli täällä? Kuuma ajojahti, niin sitten oli ehtaa katsotaan, tässä on muuten laserdisc-soiti. Tää on hienon näköinen. Mä jotenkin tykkään tästä valkoisesta designista. Okei, toi on vähän kusenkeltainen kyllä ja paikoin tommosia tahroja, mutta niinku, muuten ihan hieno design kyllä. CLD V2300, 23 000. Joo, en osaa sanoa. En osaa sanoa, kuinka hyvä soitinta. Ja Jyri Kilpeläinen on ollut 27 kuukautta jäsenenä. Kiitos Jyri, se on mahtava aika ja olet mukana arvonnassa sitten, joka tulee tuossa. Muistakaa käyttää myös noita jäsenviestejä sitten, jos olette kanavan jäseniä, niin pääsette arvontaan siinä sitten, jos teillä on. Onko se nyt 1 kuukaudessa, mikä niitä on mahdollisuus lähettää? Mä en nyt muista, miten se oli. Niin. Puhuinko mä tästä jo? Mä menin jo vähän asioitten edelle. Puhutaan tästä nyt sitten. Aarteen metsästäjät. Eli sateenkaari aarteen metsästäjät. Ja mikä on aarteen metsästäjä? Niin tämähän on näitä elokuvia, missä on nämä Bud Spencer ja Terence Hill kloonit, eli Paul Smith ja Antonia Cantafora. Mä just katoin yhden näistä ja se oli ihan sikapaska. Siis mä katoin sen mikä se nyt on, se Karambola 2 vai mikä se on, niin vittu se oli paska. Se oli niin huono. Se oli just niin paska, mitä mä pelkäsin. Eli siis se on ihan vaan niinku sekoilua ja uunoilua, tiiäksä, että jos ei tykkää Bud Spencer ja Terence Hill elokuvista muutenkaan, niin tää on vielä niinku huonompi versio niistä. Mä menen välillä Hevaliin käymään koikkarista, ihan vaan hakee sen isken. Okei, kova jätkä. Lainaus on kummeli kultakuumesta Kortonkin jumalausta. Okei, mä en ole ikinä nähnyt sitä. No. Mutta mullakin löytyy tää aarteen metsästäjät, mutta en ole ikinä katsonut. Tää on harvinainen kasetti ja 129 € maksettiin siitä. Mutta olisi kyllä ehkä voinut kuvitella jopa, että olisi ollut vähän kalliimpikin, koska niin kun, ei tätä nyt ole kauheasti liikkeellä näkynyt kyllä. Että. Itse asiassa tämä on ainoa kerta tää tässä, kun mä edes näen tätä videopörssissä tätä aarteen metsästäjää. Mutta nyt sitten mennään eteenpäin tästä sateenkaarista. Tässä on nyt toinenkin sateenkaari. Tää nyt vahingossa vilautin tätä teille jo, mutta on kyllä niin hyvä. Hieno julkaisu ja on leikattu julkaisu, mutta aivan upea kansi kyllä. Se on ihan sikasiisti kyllä. Ursula Andresen näyttelee tässä muijaa, joka menee sitten etsiin aviomiestään viidakosta ja sieltä paljastuukin sitten viidakon julma salaisuus. Eli kannibaaleja on ja kikkeli katkaistaan, mutta ei varmaankaan tässä kasetissa sitten, että se oli leikattu se kikkelin katsot.
katkos. Ja Dwayne Johnson! Come on, toverit, 200 täyteen. Hyvä, se on hyvä, cheer up. Dwayne heittää 10 euroa. Ja ihmemies heti siihen perään. Maaniviljelyys mahdollisti kaupungista, mutta valkosipuli mahdollisti ihmemies JM5. Okei. Onko sun vanhemmat sitten päättänyt tehdä sut, kun ne söi valkosipulia sitten? Ja Elisabeth Rondakin heittää sitten kaljarahaa juhlajätkillä. Ai että, kyllä nyt vilhoo hellitään kyllä sieltä katsojien toimesta. Perkate 17. Ja nyt ollaan tosi lähellä kyllä jo sitä 200 siinä sitten. Jumalan kautta. Tulisiko kolmaskin arvon tässä? Kiitoksia kaikille. Nyt otetaan. Oh, yes. Ullala. Onko kukaan nähnyt tätä elokuvaa? Onko kellään tätä hyllyssä? Onko esimerkiksi Jyrillä tätä hyllyssä? Nimittäin tää on tosi harvinainen kyllä. Mä ihmettelen kanssa, että tää hinta ei ole korkeampi, 129, ja kyllä mä sanoisin, että tää on ehkä semisti tavallista harvinaisempi näitä nordikkeja, mikä lähtökohtaisestikin on tosi harvinaisia kyllä nämä nordikit. Otetaan sitten Ursula Andresille. Koikkarista lähtee hakemaan Hevalilta, kun ei ole muuta kuin koikkarin kebab ja kotipizza. Kestää noin tunti hervanta ja takaisin. Siinä on jo siinä on kyllä täytyy arvostaa Sammonia, että jaksaa hakea Hevalilta kyllä settiä. Oliko Ruotsissa jotain sateenkaarijulkaisu, jota ei tullut Suomeen? No siis kyllä oli. Siis tosi monta on semmoista. Mitähän mä sanoisin sulle? Esimerkiksi Mr. Mean, se Fred Williamsonin elokuva. Sitä ei tullut Suomeen ja se on Ruotsissa sateenkaaren. En mä tiedä, mistä tää tuli ekana nyt mieleen, mutta kyllä niitä on. Ja sehän tietää näistä, kun näissä on nämä numerot. Esimerkiksi tässä on 257. Niin joskus niin kuin suomalaisissa ne numerot ei täsmää, siitä puuttuu niin kuin välistä numeroita, niin ne on niitä, mitä on Ruotsissa ollut sitten. Viidakon julmaisala kelpaisi kyllä hyllyä. Todellakin, Jyri, todellakin. Noniin, Tomi Mäntylä. Ensinnäkin Tentseni on 36 kuukautta ollut jäsenenä ja käyttää jäsenviestinsä olla mukana arvonnassa sitten. Ja sitten Tomi Mäntylä heittää 5 euroa pelihimoiski. Onko tää nyt jo uhkapeliä sitten? Oliko se Laserdisc-soitin siis myyty vai vielä myynnissä? Siis Laserdisc-soitin, kaikki mitä videopörssissä käsitellään on myytyjä siis. Nämä on myyty. Eli 120, niin tämä on myyty sillä hintaa kyllä. Osta heti hintaa. Mä en osaa sanoa, että oliko tuo hinta kohdallaan, koska tuossa myyjä itse asiassa sanoi, että hän ei tiedä toimiiko tämä edes. 57 kuukautta on Janne S. ollut, voi vittu, mennään vaan loppuun, jako päälle, Jari sanoi sitä. Kuka Jari? Janne S. mukana nyt sitten arvonas kyllä. Minkä merkkistä VHS-nauhuria suosittelet? No, vähän riippuu mihin sä aiot sitä käyttää, että meinaatko sä ihan kuvaputkitelkkariin sen pistää vai moderniin taulutelevisioon? Sitten täydellinen ajoitus, 150. Ja tämähän oli muistaakseni Vestroni, josta viimeksikin jo puhuttiin, mutta en nyt ostanut sitten tätä täydellistä ajoitusta. Vähän, niin, nythän on hyvin puhuttu tänään Vestronista, niin voisi kyllä lisätä siihen, että niin kun, Vestronit voi olla tosi harvinaisia, mutta niin kun, sitten on tämmöisiä filmejä, onko tämä joku seksikomedia sitten, niin tämä ei ole kyllä mun mielestä niin kiinnostava elokuva, että mä maksaisin näin paljon kyllä, että niin kun, myös näinkin voi käydä sitten, uskokaa tai älkää, Videospace-äijälle voi käydä näinkin. For Martti, Freedom! Martti! Sieltä Sepi XX heitti 5 kyllä, oi. Onko Ville nähnyt Nunnat? Ai meinaatko sä sitä pornovilmiä? Itse asiassa en ole nähnyt, mutta mulla löytyy, taisi Arsi pistää paketissa ton Nunnat. Se löytyy mulla VHS jossain tuolla laatikossa. Pitää joskus katsella ja kun haluaa laatuaikaa itsensä kanssa, niin täytyy pistää Nunnat pyörimään. Ui.
hinta tuntuu alhaiselta, niin tossa toi tai viimeiset kannibaalit, tai viidakon julmat salaisuus. Onko VHS-nauhuri, josta saa kuvan ulos HDMI:lle? Sehän vaatisi jonkin sortin digita. On, mulla itse asiassa on. Hei, mä teen sen videon tässä, joskus teen sen, että moderni kaappaus. Siis mulla on nykyään toi HDMI-videonauhuri. Siinä on siis VHS-soitin ja sitten toi DVD-soitin, niin siinä on tosi hyvä upscalaaja tossa. VHS näyttää aika hyvältä taulutelkkarista siitä katsottuna kyllä. Ja no joo, ei puhuta siitä nyt sen enempää sitten, mutta mä teen sen video joskus, videokaappaus vuonna 2026. Jep, sitten hei, nyt puhutaan asiaa, eli Galactica, Battlestar Galactica, taisteluplaneetta Galactica. Niin kuin mä äsken puhuin, mä en oo ikinä nähnyt tätä myynnissä. Tää on tosi kiven alla, toisin kuin tää Sylonien hyökkäys kyllä. Ja nyt sitten innostuin, kun oli myynnissä ja yksi huutaja, 148 € lähtöhinta, ja mä huusin sitä sitten, ja 150 €. Kaupat tehtiin, hieno, kättä päälle näin. Mutta sitten myyjä itse otti tämän pois myynnistä, koska siis mä olin niin tyhmä, että mä menin huutaa ennen kuin mä katoin tätä ilmoitusta kunnolla. Siis ihan selvästi tää ei ole alkuperäinen kasetti. Tää on niinku otettu joku sick-videon nauha ja nauhoitettu siihen päälle. Ja myyjä itekin myönsi se oli kattonut sitä ohjelmaa ja sieltä perästä alkoi tulla jotain toista leffaa. Joten siis tää on joku kopioinut sitten. Ja mä ajattelin sanoa sille sitten, että jos ei se olisi itse ottanut pois sitä myynnistä, niin mä ajattelin, että mä sanon, että hei, ei tää varmaan ole alkuperä. Sori nyt, kun se oli tuttu myyjä, niin menin huutamaan ilman katsomatta, mutta niin kuin, ei tää ole. Tää on joku ihmeviritelmä. Mutta harmittaa kyllä, koska niin kuin, ei tätä saakeli ole kyllä koskaan näkynyt myynnissä. Ja vielä vähemmän sitä maanvallotusta sitten kyllä. En ole kansiakaan nähnyt sanoa niinkö. Ja siis tää on tosi harvinainen kasetti tää. Mä tykkään siitä, tästä lukee Taisteluplaneetta Galactica, niin kuin pitää. Se on jotenkin tosi siisti. Miten niin taisteluplaneetta? Miten vitussa planeetta voi taistella? Mä joskus killinä, kun mä kuulin tämän nimen, että mitä taisteluplaneetta Galactica? Niin onko se koko planeetta miten se tarkoittaa? Mitä helvettiä se? Joo, mutta joo. Hieno. Ehkä nämä joskus tulee sitten myyntiin, että kyllä mä ajattelin sitten kärppänä olla paikalla, kun vaikka mä oon luvannut, että ei nyt näitä mainstreamia, näitä, tiedätkö studioiden filmejä, tai Universalin julkaisema tää on, niin en niitä lähde ostelemaan, mutta tää on yksi niistä harvinaisuuksia. Tai siis semmonen, tämmönen science fiction homma, mikä kiinnostaa mua kyllä. Onko tässä jotain eroa TV-versio? Siis jos mä oon ymmärtänyt, niin tää on ihan sama versio kuin se, mitä esimerkiksi Suomessa julkaistiin se 4K, eli sellainen niin kuin elokuvan muoto on rakennettu se niin kuin televisiosarja kahdesta niin kuin ekasta osasta, mun mielestä. Haluaisin tuon Cylonit ja maanvallotuksen. Hei, me too. Vaikka Cylonit multa nyt löytyykin, mutta sitten on harvinaista. On niin harvinaista, että paskaa lentää perseestä saakeli. Dinosaurus Laakson tuho. Ja on kyllä, mä sanoisin, että tää on niinku Vestron-sarjan niinku yksi näistä ehkä niinku mielenkiintoisimmista ja harvinaisimmista kyllä. Että mitähän mä itse tästä maksoin. Katsotaan, jos mä saan ton. Onks mä kirjoittanut hinnan tuonne Videospaceen. Mennääs katsomaan. Mä oon maksanut, en oo kirjoittanut hintaa, mutta mä oon vuonna 2019 ostanut tämän, tai hommannut jostain. Mä en yhtään muista, mistä se on tullut, mutta siinä se on kuitenkin, siinä se jököttää. Jep, mutta tästä on tosiaan niin, nyt on 199 ollut lähtöhinta ja sitten 200 on maksettu tästä pahasta pojasta sitten kyllä. Kai se on parempi kuin Death Star. Joo, mutta onko esimerkiksi Jyrillä tätä hyllyssä sitten? Tämähän on vähän leikattu kyllä tämä kyseinen julkaisu, että minuutti 25 mä mittasin niin tästä. Tää oli näitä, mitä mä itse tarkastin, että mitä kohtauksia on leikattu, että jos teitä kiinnostaa, niin menkääpä katsoa sinne Videospace feediin ja etsikää tämä, niin siellä löytyy noin leikkausyksityiskohdat sitten.
siellä Jyrillä tää on ollut hakulistalla. No, kyllä tää on ihan hyvä. Mutta ehkä vähän enemmän on aina vähän niinku odottanut tältä leffalta kyllä, että jos vaikka mietitään Michael Sopkivin elokuvaa 2019 New Yorkin tuhon jälkeen, niin se on vitusti sekopäisempi elokuva kyllä. Kyllä tän nyt kattelee, mutta ehkä vähän jotain enemmän aina odotan kyllä. Mikä on arvokkain leffa, mikä sulta löytyy? Meinaatko sitä, että mistä mä oon eniten maksanut? Se on se Muumio-haudan kirous VHS, mistä 470. Kaching! Maksoin se R-video punakantinen ja se on kyllä hullu hinta, tiedän. No sittenhän on vanha kunnon Tähtien sota ja tää on Betamax. 250 maksettu Betamaxista. Tää on varmaan kalleimpia Betamaxeja, mitä mä tiedän sitten tää ostos kyllä. Että siinähän se on sitten. Tähtien sotaa on käyty siinä sitten. 299 on ollut, mitä se on, lähtöhinta on 299. Tää on varmaan hintaehdotus on tehty sitten. On ollut osta heti ja hintaehdotusta on ehdotettu. Joo, elikkä semmonen. Mutta kyllähän se niin on, että Tähtien sota pitää aina hintansa kyllä, että niinku semmonen mihin, jos haluaa sijoittaa VHSiin, niin Tähtien sota on varma nakki kyllä. Jes, siinä se on Tähtien setä. Yeah. Ja se olikin nyt sitten viimeinen VHS tässä, että tämmönen kuukausi tällä kertaa. Vilkastaan nyt vielä, onko Traderassa ollut mitään siistejä VHSiä kaupan, että samalta aikaväliltä sitten niin onhan täällä on sika hyviä settejä kyllä, että esimerkiksi Cooksugarna, ei vaskaan Bloodsugarna, niin onko tää nyt sitten toi Rabbit? Producer of William Mishkin. Mä en tiedä mikä elokuva tää on. 102 €. Ja siis tää on tätä samaa julkaisusarjaa, mitä Suomessakin on julkaistu sitten tää Eldorado-video, mutta ei Suomessa ole tämmöistä julkaistu kyllä varmaan. Bloodsugarna. Hieno kasetti kyllä, on kateellinen taas Svenska-pelleille kyllä. Sitten oli tämmönen, ja tässäkin jälleen kerran, Ilsa, tää Tigres from Siberia, Bödeln from Arabien, niin siis ruotsalainen kasetti Ilsa Harem Keeper of Oilsakeista. Jälleen kerran Suomessa ei julkaistu, aina vasta sitten DVDllä tuli nämä Ilsat Suomeen. Että saakeli, kyllä se ruottalaisen Svenska-pelleet on kyllä niin kovia tekijöitä kyllä. Että 114 €, 1260 kruunua maksettu siitä. Sitten tässä on kasetti, mikä Suomessa on julkaistu kyllä, tämä Bloody Birthday. Mutta mitäs tässä lukee New Version? Eikö se tarkoita sitä, että ne on niin leikattuja sitten? Mutta Suomessahan tämä julkaistiin tämä Video Investin toimesta ja se oli Suomessa leikkaamaton sitten kyllä tämä Bloody Birthday. Ja sittenhän tuli sitten se myöhemmin se kolmoskanava ja Dollar-videon kasetti, mikä on leikattuja, mutta se on harvinainen Suomessa ja näköjään Ruotsissakin, kun 114 € on maksettu sitten. Filmen är i ny version och distribueras av Carco Film Video. Speltid cirka 90 minuter. Siellä chatti hiljeni kokonaan. Se meni niin hämilleen, kun Traderassa on niin hienoja kasetteja. Sitten check this out. Tämähän on samankaltaisena Suomessakin julkaistu. Ei kun ei ole, siis sorry, ei. Siis tämähän on Hollanti-kasetti. Mulla joskus oli tää Videopowerin julkaisema. Just tää sama kasetti, Day of the Woman. Niin miten vitussa nämä ruottalaiset maksaa näistä importeistakin näin paljon? 116 €. Day of the Woman. I spit on you. Ja tää on vielä Betamax. Hulluja noi hurrit kyllä. Älä nyt vaan sanota, Extrokin julkaistiin Ruotsissa.
Ei kun tää taitaa muuten olla UKX, Polygram video, joo. Tää on, joo, ei oo ingen texta på den här svenskarin. Text på baksidan är på svenska. Ai jaa, että siinä on niinku takakansi on ruotsin kielellä. Okei. Okei, go figure. Mutta extra 127 €. Tästähän me puhuttiin ton Apassin kanssa pari viikkoa sitten, kun Apassi oli kattonut extran sitten. Tämähän on ihan samanlainen Suomessa julkaistu, tää Clint Eastwood. Paitsi hetkinen, tässä Suomen versiossa on näitä dollarin kuvia tässä Clint Eastwoodin nimen sivussa kyllä. Onko Crank 2 Suomi Blu-ray pleikkaritarralla arvokas? Joo. Aina kun on pleikkari 2 tarra, niin se on heti 1 000 000 siihen hintaan. En mä oikeasti osaa sanoa kyllä. En muista, että olisin nähnyt sitä nyt tässä. Sitten mä en oikein tajua tätä Jackie Chan Project A2. Tää oli viimeksikin taisi olla tosi kallilla mennyt. Että tää on joku superharvinaisuus tuolla Ruotsissa tää, että Project A2 tosiaan 180. Herregud. Suomessahan tää julkaistiin myös vuokrakasettina ja myyntikasettina, mutta en mä nyt kyllä muista, että tää olisi ikinä missään kauheassa hinnassa ollut kyllä tää Project A2. Star Wars-nimi suomettu väärin, eikö sen pitäisi olla Tähtisodat eikä War of the Stars? No, niin. Juuri niin. Mutta kyllä mä sanon, että Tähtien sota on paljon parempi nimi kuin Tähtisodat. Ja mä en kyllä tajua, että minkä takia kukaan italialainen ei ole keksinyt sitä niin kuin tehdä rip-offia. Niin mun tietääkseni ei ole semmoista leffaa, minkä nimi olisi War Stars. Se olisi niin ilmiselvä, tiedätkö? Jos sä haluat ripata leffoja, niin tee War Stars. Extra on vitu hyvä. Just tuli katsottua vähän aikaa sitten ja sanoi Just That Casual. Joo, tarvitsisi katsoa taas Extra uudestaan. Olisi kyllä kiva, jos Extrasta tulisi joku semmoinen boksi, missä on kaikki Extra-leffat kyllä. Oi jumalauta, Jaate Sakari, viskiä tiskiin, katselin Emman gaalaa. Veljen bändi voitti näköjään Iskelmä Emman ylikansallisten kusihuorayhtiöiden kullin imentä bileet, mutta silti. Otetaan kullin imentä bileille sitten. Ja onneksi olkoon sitten Iskelmä Emmasta sinne. Kiitoksia, 6 € Jaate Sakari. Ja arpajaislippuja sinne tipahti sitten kyllä. Monta kappaletta. Ja tullut nyt 4 tilaajaa lisää sitten. Kohta alkaa olemaan lähellä toi 6900, että pistäkää kanavaa tilata. Kiva, että teitä on näin paljon. Ja vieläkin 270 ihmistä katselee. Jumalauta, oi jumalauta, tää on kuin taikuutta perkele. Sitten hei, elokuva, mikä Suomessa julkaistiin Casino-videon toimesta, ja ei nyt mun mielestä mikään kauhean mielenkiintoinen elokuva, mutta Christopher Lloydkin näyttelee tässä, ja Klaus Kinski, Skitsat, Ryyssare. Olikos tää niitä videoinvestejä siellä sitten? Ne on kyllä kysyttyä kamaa toi videoinvesti tuolla Ruotsissa, ei siinä mitään, mutta Suomessa tää mun mielestä ei ole mikään kamala harvinainen, se on Casino-video, ja en mä tiedä oliko se leikattu versio sitten, mutta eikös tästä tullut Vinegar-syndromalta joku 4K peräti? Ja mun mielestä aika keskinkertainen elokuva. Joo, mutta se siitä Ryyssaresta sitten. Sitten on tää sikasiisti, mitä mä viime kerrallakin näytin teille jo, mutta ei tätä liikaa voi näyttää. Multa löytyy tää sama hyllyssä ja tää on kyllä niin kateellisuuden aihe ruottalaisille. Sakelin svenska Pekka perkele, kun ne sai fredagen den 13. Olkoonkin niin, että se on pahasti leikattu toi ruottikasetti, mutta siitä huolimatta aivan törkeen siisti Warner Bros. Vuokrakasetti kyllä, että tää olisi varmasti tosi superharvinainen Suomessa, jos tää olisi julkaistu Suomessa sitten tää perjantai 13. päivä VHS, mutta jouduttiin odottaa aina sitten niin DVD-aikaa sitten ennen kuin tuli mikään perjantai 13. päivä niin kuin sitten julkaistiin täällä Suomessa. Tähtiretkistä.
Sitten on jälleen kerran Svenska Pekka, perkele, kannibaaliferoksi, ryyssare, helvetti. Ja nämä on niin sikatyylikkäitä kyllä tää, vai mitä ootte mieltä? Nämä mustat videoinvestit, missä on niinku toi nimi tollain tylyllä, brutalistisella tekstillä, ja sitten toi isolla toi kansi, eikä mitään muuta tekstiä paitsi ryyssare. Ai, ei mitään tietoa siitä, onko tää leikkaamaton versio, mutta sairaan siisti, sairaan siisti kasetti kyllä on kyseessä. Joo. Ja Suomessa vasta niin kuin 2000-luvun puolivälissä sitten, 2005 kun ne tuli Another World Entertainmentin, niin ne julkaisi sitä DVDtä, niin vasta silloin meillä Suomessa nähtiin Cannibal Feroxi sitten. Kyllä joo, Suomi DVD on täysin leikkaamaton versio, siis jos puhutaan Cannibal Feroxista, niin on. Sampola sanoo Friday. Helvetin kome. Ai, Nolte puhuu näköjään tosta Friday the 13th, siis joo, kyllä on. Se on unrated versio kyllä. Mä en tiedä, onko edes julkaistu niin kuin sitä R-rated versioa missään, että DVD:llä. Se oli kyllä joo, me ollaan ennenkin muisteltu tätä, mutta ei sitä liikaa voi muistella. Mä muistan kanssa, mulla oli kanssa nauhoitettu Filminetiltä, oli toi Friday the 13th 7 ja 8, se oli niin siistiä, niin kuin, ai että telkkarista tulee Friday the 13th, että tää on niinku vittu kovinta paskaa ikinä. Vanhat videot ei juuri kiinnosta, kusimikki on se juttu. Okei. Okay. Tarkoittaako tuo ryyssare, että on veneeksi dupattu? Ryssare. Ei, se on kauhuelokuva. Ryyssare. Tai jännäri. Sanokaa mun sanoneen, että jostain vierantautuu yksi ainoa suomalainen leikkaamaton testi kautta varastokappale tuosta Warnerin perjantai 13 tai Cannibal Ferox. No se olisi kyllä jo niinku ihmeinen ihme kyllä. Joo. Sitten vielä viimeinen Traderasta. Tää on mulle ihan tuntematon elokuva. Snooternas Krieg. Elikkä Kyttien sota. La Guerre des Police. Tää on onks tää nyt sitten joku italialainen toimintaelokuva sitten kyllä, että joo, tätä ei mun mielestä Suomessa julkaistu ollenkaan sitten, mutta tässä on sitten ilmeisesti Esseltä videon julkaisu. Joo, ihan tuntematon, hieno kasetti. 323 € maksettu sitten Traderassa. Joo. Mutta, siinä oli nyt sitten videopörssihommia. Eiköhän nää nyt ole taputeltu tämä videopörssi-juttu, että nyt sitten seuraava ohjelmanumero tässä lähetyksessä, kello lähenee 10, niin tutustutaan nyt siihen uuteen tuohon huutonettiin, ja katsotaan mitä myynnissä siellä, onko siellä mitään hyviä myynnissä, ja mä nyt kerron teille, mitä mä ajattelen tästä uusitusta huuto.netistä sitten. Joo, ja pistäkää sinne omia kommentteja kanssa, että mitä te olette siitä mieltä. Että joo, avataan se tästä. Eli ihan ensinnäkin, niin mä oon pistänyt nyt ensimmäisen myyntikohteen myyntiin. Mä en tiedä, joku siinä on sillä tavalla, että mä niin kuin mietin, että onko mulla joku henkinen vika. Mun mielestä joku hirveä iso kynnys pistää myytiin mitään. Niin kuin, tiedätkö? Mä niin kuin järjellä, että kyllä mä pistän. Jotenkin tää tuntuu, että tää on hirveä niin kuin urakka niin kuin myydä kaikkea. Ja hei, kertokaa mulle, ootteko te ostanut jostain, niin kuin se ootte enää bulkkina niin kuin postipaketteja? Niin kuin, mistä sais halvimmalla, siis semmoisia pahvisia postipaketteja? Tai no ehkä semmoinen pahvipussikin käy kyllä. Venäjäksi dupatusta minä. Joo, hei, me nähtiin kans toi Titanicki, se missä Jack Rose! Sama äijä puhuu kaikki nää niin kuin repliikit. Mutta katsotaan, onko tälle tullut huutoja tähän. Yksi huutaja on jo pistetty. Niko on pistänyt huutoa vihreille pareteille kyllä. Ai että, Niko on kyllä kova jätkä. Saikohan Niko muuten sen palkinnon jo postissa sit, mitä mä lähettelin. Ei se ole hankalaa. Mä mietin, että onko mä jotenkin alitajuntaisesti niin vastahakoinen luopuu mistään, mutta kun en mä sitäkään oikein niin ajattele.
Itse ostan puuilosta pahvilootia. Mitäs ne siellä maksaa, noi puuilon pahvilootat? Mikä on puuilo? Myy pakettina lähtöhinnaksi tonni. Mutta semmonen on nyt myynnissä ja mun deadline on tähän 2 viikon päähän ja ehkä me voidaan silloin vähän niinku videohommista puhua lisää sieltä sitten. Siis Operaatio Howardista sitten. Mennäänpä nyt sitten katsomaan VHS-formaatit sivu. Okei, eli Huutonetti uusiutui tässä vähän aikaa sitten kyllä. Mä pistin sinne sen 1900 bonuksena. Siis tiedä se, että muistaakseni jompikumpi niistä oli huonossa kunnossa. Mutta mä en niinku jaksanut alkaa tarkastelemaan. Mä ajattelin, että ne on kyllä hienoja kasetteja. Ne on hyvä pysyä Warner Brosin kerääjä hyllyssä kyllä. Niin. Toivottavasti tykkäsit. Okei, mutta heti tässä uudessa mua nyt vähän niinku hieroo vastakarvaan tää. Miksi tämä mainos on tässä niinku ensimmäisenä? Se taisi kyllä olla vanhassakin. Ja mun mielestä se vie liikaa tilaa tästä niinku selaamisikkunasta kyllä. Ja lisäksi tämä niinku häiritsee mua, että tämä VHS ja muut formaatit, tämä on sijoitettu tähän, niinku, tähän lista-alueelle. Viimeksi oli täällä rajaa tuotteita alueella sitten, että voi valita näitä formaatteja. Tämä vie niinku puolet tästä sivusta. Niinku tämä mainos ja sitten tämä. Joo. Ja sitten kun täällä selataan näitä, kato, oho, se on Terminator-tuhoaja. 2,10 € on huudettu siitä. Siinä on kyllä, tää on jo Nordic-kiviä. Joo, jumalauta, nyt on kyllä. Jos niin toi toimii toi kasetti, niin tää on kova löytö kyllä. Oi, Terminaattori. Joo, ja muistakaa, tää on nyt sitten, älkää vaan yllyttäkö mua huuteleen mitään sitten, että tää on vapaata selailua sitten. Niin, ja sitten mun mielestä tämä toimii nyt huonommin, tämä, että paras osuvuus, niin tämä ei mun mielestä näytä yhtä hyvin kuin viimeksi. Että mä aina vaihdan tästä sitten tämä suosituimmat tähän, että mä en tiedä miten se on muutettu. Onko toi niinku paras osuma, niin onko se joku algoritmi yrittää niinku suositella mulle, mistä mä saattaisin ehkä tykätä tai jotain, että paraneeko se sitten ajan kanssa, mutta ehkä tämä suosituimmat on sitten järkevä vaihtoehto tähän. Ai, siellä on mun ilmoitus, vihreät paretit on siellä sitten. Joo, mä en nyt käytä mitään adblockia tässä, koska mä haluan puhua siitä, että miten tää on suunniteltu tää saitti. Joo. Mutta mun mielestä parempi vaihtoehto oli se, kun vanhassa oli se mainos oli tässä niin kuin listan niin kuin tyyliin joku 3 riviä jälkeen, että se... Niin. Voitko tehdä sellaisen euron jäsenen, niin saa vaan kusella käydä. No, hyvä idea. Miksi mä vaan teen jäsenvideoita, missä mä vaan käyn kusella? Kusella, esimerkiksi niin kuin, teekö 6.3. kusella käynnit. Aina hoilailen tuossa jotain ja kuseskelen. No, vittu, tää on taas niin tyhmä. Okei, mä nyt katon vaikka Super Mario Brosia tästä. Okei, 5 € lähtöhinta. Sinänsä tässä mun mielestä itse ilmoitussivulla ei mun mielestä ole mitään vikaa sinänsä. Joku siellä valitti, että pitäisi näyttää, että koska se on, kyllähän täällä lukee tää, että lisätty 23.11, mutta oliko se kyseessä toi listasivu? Hei, Janos Bulas sanoo, että no niin Vilho, jostain pakko huutaa tänään, kansa vaatii huutoon sisältöä. Kyllä, eiköhän me jotain keksitä siinä sitten. Hei, minkä takia toi ei näy toi videopörssi ruutu? Ei kun niin, tää on, kato tuossa päällä. Noin. Joo. Elisabeth Ronja, jos vielä antaisi vähän juhlajätkille kaljarahaa. Kiitos Elisabeth Ronja, kiitos todella paljon. Lentosuukkoja sinne. Otetaan vähän Fishermandia.
Mandyä sitten. Ja olette mukana siis arvonnassa sitten. Ja kyllähän nyt on tullut, oi sookeli, kohta on 200 täynnä kyllä. Ja mä lupaan nyt huutaa jotain, mutta mä en huuda Super Mario Brosia, koska tää on ihan, mulla löytyy se hyllystä. Mutta siis tästä sivusta mulla ei oikein mitään valitettavaa. Tää on ihan jees. Ja hei, satuin huomaamaan sen, että siis ilmeisesti tässä uudessa ilmoituksessa, kun joku menee kaupaksi, niin se ei pamauta niitä, tiedätkö, myyjän tietoja heti siihen ikkunaan. Mutta saattoi olla, että mä katsoin väärinkin. Paljon parempi tämä uusi huutenetti kuin paras. Paras oli se ennen 2015 oleva huutis. En mä muistakaan tommosta kyllä. Jatko-osa kusella taas. Itse olen nähnyt Friday the 13 Suomikassan aikanaan Järvenpäällä videopisteessä 8486 kannessa Verentahdemäen kirjoissa tyynyssä makaamassa valokuvana Tommi Nyholm on myös näin. Voisiko se olla mahdollista, että se olisi ollut toi ruotsalainen kasetti? Koska ei tommosesta ole tietoa tommosesta ruotti- tai suomikasetista. Mutta se, mikä mun täytyy kehua tätä uutta huutoa, siis tää nyt tuntuu niinku freesimmältä, selkeämmältä tää ulkoasu. Mä nyt muuttaisin vaan tää mainos tässä. Mä muuttaisin sen sijaintia. Tää vie vitusti liikaa tilaa. Ja lisäksi mä pistäisin näin jonkun namiskan taakse tää formaattivalikko. Mutta siis tää tuntuu, että tää niinku pysyy kasassa paremmin, tiedätkö? Se vanha tuntuu vähän siltä, että se hajoaa ihan minä hetkenä hyvänsä. Ja mä tykkään tästä niinku värimaailmasta ja näistä niinku elementtien sijoittelusta. Tää on mun mielestä niinku helpompi lukea kyllä. Joo. Pakko Konneville naisvankilta. Betty Page. Mutta katsotaan, löytyykö nyt jotain huudettavaa sitten. Että me ollaan nyt kakkossivulla. Katsotaan, löytyykö täältä. Warner Home Video esittelykasetti. 1 euro. Se on halpa. Sekin taitaa löytyä mitä. Super Mario Bros. Heti vasta. Miten se olisi piraatti VHS-lähetys? Lähetyksen lopussa poliisit viesivät Villen raudoissa kamarille. Aika paha. Hei, tässä on muuten harvinainen kasetti ja ihan sikahyvä leffa. Mä oon odotellut, että Severin pistäisi Blu-rayna. Bruce Lee, Game of Death. Ei kun siis toi Bruce Lee, siis tää oli tää Fist of Fear, Touch of Death. Siis tää on niin kalkkuna elokuva kyllä. Fred Williamson näyttelee tässä myös ja sitten näyttää pätkiä Bruce Lee-elokuvista. 24 euroa. En ole kyllä pitkään aikaan nähnyt tätä myynnissä kyllä. Se kannattaa huutaa, jos kiinnostaa ton tyyliset elokuvat. Sitten ohitetaan nämä kansipaperijutut. JNE. Kosto-oikeuden puolesta. Rookio. Kaistapäiden kaupunki löytyy VHS. Joo. Weird Science löytyy. Verivelka löytyy. Nämä on jotenkin hienoja, mä tykkään näistä. Nämä on tää Redemption-videon nämä kannet. Tiedätkö, nämä on kaikki tämmöisiä niin kuin taiteellisia mustavalkovalokuvia. Taas hieno sarja olla kokonaan, niin kuin koko sarja hyllyssä. Että tavallaan, niin kuin, joo, kyllä mun mielestä aina pitäisi olla alkuperäinen kansi tänne, mutta nämä on jotenkin sairaan tyylikkäitä kyllä nämä. Katso huvikseen, mikä on kallein VHS myynnissä. Ihan pilalla. Hakusuorittamista pitäisi olla ihan ekana, hakeeko otsikoista vai kaikesta. Ärsyttävää scrollata aina alas, että pääsee olennaisiinsa. Missä täällä on suodattimet? Ja niin näitä tarkoitat. Ja sitten tämähän muuten on tässä se, että tää ei vieläkään näytä niinku myytyjä kohteita. Eli se, mikä videopörssi taas tekee, että se näkyy aina, että mistä on niinku oikeasti kaupat tehty. Mutta nämä on suljetut kohtaukset vaan. Kohteet siis. Mutta näytetään nyt avoimet. Käydään katsoa nyt kalleimmat.
Mä taidan tietää, mitä ne on. Korkein hinta ensin. Mitä? Hinta korkein ensin? No ei tää nyt selvästikään toimi kyllä. Ei kun miksi tää on nyt tää on, se on tähtinosto sitten jo. Buck Rogers avaruusseikkailija 990. Tämähän taisi mennä justiin, oliko se viime vuoden puolella, niin tämähän meni jollain tonnilla sitten tää. Mutta hei. Älkää nyt meikäläistä yllyttäkö tämmöstä ostelee, niinku, come on. Okei, mä halusin kyllä tää hyllyyn, mutta ei saakeli, en mä tonnilla ala nyt ostaa. Kyllä älkää hulluja puhuko saakeli. Itse tuli just viime viikolla postissa toi kuolemannyrkki. Ai, ootko vielä kattonut Freakazoid? Ilmeisesti uusi huutis ei enää ilmoita mailille, jos joku ylittää oman tarve. Okei, se on iso puute, koska niin kun mä oon siis monta kertaa niin kun pelastunut sillä tavalla, että siitä on tullut maili, että joku on ilmoittanut. Detroit 9000 Devil Dog oli samalla videopistellä, missä tää Friday the 13. Älkää antako Villelle ideat. Sitten maailma vuonna 2020. Siis tosi kovia kasetteja, mutta tääkin on, siis tää on mun wanted-listalla, mutta en mä maksa 600. Siis helposti voisin lähteä huutelemaan tätä, jos taas vaikkapa lähtöhinta, sanotaan vaikka 199, kyllä mä huutaisin. Ja varmaan voisin mennä paljon korkeammallekin vielä, mutta siis ei saakeli, en mä osta heti hintaan niinku 600 maksu. Varsinkin kun kyseessä on leffa siis, joka multa löytyy Blu-raynakin hyllyssä. Tääkin on. Itse asiassa mulla on hyllyssä, siinä on vaan pelkät kotelot, mutta Corporal McBain, eikö se ollut Don Siegelin leffa? Ja jälleen kerran 600, mutta nämä on just näitä, mitä mä en välttämättä ostaisi kyllä edes, niin kun, jos olisi 59, niin sit kyllä joo, mutta niin kun, ei saakeli, en menisi yli 100 kyllä, koska se nyt on vaan mun mielipide, että mä en enää näitä tämmöisiä periaatteessa studioelokuvia sitten. Paitsi jos on joku mielenkiintoinen science fiction homma, niin sitten ehkä. Kuten on maailman vuonna 2022 ja sitten toi. No esimerkiksi Barbarella. Jälleen kerran. Tää puuttuu hylly. Ei mulla ole. Ei oo. Niin Barbarella, niin jälleen kerran pikkusen liian kallis. 600. En mä en kyllä oikein nyt tiedä, että lähdeks mä siihen. Sitten täällähän mä ostin Lukolta justiin tän 20 miljoonan kaappauksen, niin me sovittiin 150 sen hinnaksi. Mutta mähän ostin silloin, muistatte, niin ostin mä 2 kasettia silloin, yhteensä 3. Et periaatteessa aika halpaa hintaan sanoin, koska niinku, tää taitaa olla näitä, Betamax, niin se vähentää kyllä vähän kiinnostavuutta. Mutta taitaa olla sateenkaarisarja harvinaisimpia nauhoja kyllä tämä. Ja sitten Hellraiser. 300. No ei nyt saakin. Leikattu VHS. Mutta tää löytyy meikäläistä hyllyltä. On kyllä hieno kasetti, ei siinä mitään. Ja mä olin pitkään silloin joskus aikanaan, tiiäks, että mä en uskonut, että Hellraiseria on julkaistu Suomessa. En usko vittu. Tää on tosi harvinainen. Ja sitten joskus vasta myöhemmin näin, että okei, kyllä se on julkaistu Suomessa. Täytyy joskus tää käydä läpi, että mitä siitä oikeasti on leikattu. Ai vitsi, nyt on paha. Ei vitsi, nyt on paha. Tätä mä oon ettin. Ja periaatteessa hinta nyt ei oo, tai siis se on kallis, se on tosi kallis. Mutta it's doable. Elikkä tätähän sanotaan, että tämä on mukaan leikkaamaton versio, tämä Rainbow. Mulla löytyy se toinen Nordic-julkaisu tästä, mikä sekin on tosi harvinainen. Mutta tätä mulla ei ole.
ja mähän kerään sateenkaari. Niin mun on vaikea uskoa, että tää olisi leikkaamaton versio. Nimittäin jos tää olisi leikkaamaton versio, niin tää olisi ihan taatusti verisimpiä italialaisia leffoja, mitä Suomessa on julkaistu kyllä. Ei vitsi, pitäisikö, mitä mä teen? Jyri sanoo, että do it. Tää on osta heti hinta. Siis huutanut mä olisin jo aikaa sitten. Rocco Anima. En mä tiedä mikä aikuisviihdepuolella on kallein film. Mitä mun pitää tehdä? Neuvokaa minua katsojat. Pitääkö ottaa neuvoa antavaa nyt? Ei voi olla totta. No periaatteessa superchattia on tullut 185, niin jos oikeastihan se on niin kuin puolet menee pois siitä, niin sitten niin kuin periaatteessa. Mitä The Rock, mitä Dwayne Johnson tekisi? Nyt kuitenkin, kun mä tässä aprikoin, niin siellä joku menee ostaa. Toivottavasti. Ei vittu. Ei vitsi. No okei, kyllähän se, sillä lailla tää voidaan perustella, että mä testaan, tätä nyt live-lähetyksessä, tätä niin kuin, tiiäksä, miten tää video, tai huutonetti toimii kyllä. Dwayne The Rock Johnson olisi jo ostanut kyllä. Siinä on kannessa helikoptereita pakkosta. Ei vitsi, ei. Siellä on kerran se vaan kirpasee ja sanoo JAA, joka on ollut 70 kuukautta jäsenenä. Hei, joku on ostanut se. Ei kun ei, mun piti vaihtaa. Mä toivoin, että joku olisi jo ostanut ton, mutta Joo. En mä halua kotia. Mä haluan sen noutopisteeseen. Mä en halua, että joku vitun postelioni jättää sen tuohon oven taakse. Siis kerran kun mä tulin kotiin, niin siinä oli paketti mun oven takana. Niin kuka tahansa voisi ottaa se. Joo, postin automaatti Stockmanni on meikäläisen valinta. Selvä. Se on siinä! Are you not entertained? Are you not entertained? Noniin. Näköjään noi tiedot tulee tuohon ikkunaan kuitenkin. Tää täytyy muistaa. Osta se The Rockin viidakkoleffa mieluummin. Saat sen varmaan alle 5. Jaatesakeri, osta ja hei, ehkä voisin vuokrata elokuvat YouTubesta. Itse painin 48 tonnia Life Forcen välillä. Oliko muuta ehdotuksia? Mä en tiedä, mitä siellä on vuokrattavana. Kato Scary Movie. Hei, kiitos Jaatesakari. Se oli siinä. Yes, se oli siinä. Kiitos, kun annoitte mulle hyvän idean, että pitää. Mutta hei, Tina, hän ei pelkää, vaan tappaa kostaakseen. Tää on ihan loistava filmi. Ensimmäinen kotimainen toimintaelokuva, sanoo kansi. Mutta 199 € on ehkä vähän liikaa. Heti painaisin ostan nyt nappia, mutta tää nyt sattuu, multa löytyy jo hyllystä kyllä. Koneero heittää 6 € ja apuja postikuluihin ja se on tarpeen kyllä. Oi. Ja sitten tietysti Titanikiahan nyt saa edulliseen 200 € hintaan. Leonardo DiCaprio, Kate Winslet, 2 Oscarin voittaja, alkuperäinen ei-kopio.
Vuonna 1997 valmistettu. Nyt keräilijöille vain käteismaksu. En vaihda, en lähetä. Eipä se olekaan mikään suosittu elokuva, kun ensin halutaan ostaa kyseinen elokuva. Sitten keräilijät katosi. Niiltä loppui rahat, kun laitoin myyntiin. Kukahan vitun keräilijä on tätä kysynyt, että hei vittu, pistä Titanic. Kato, kun mä en mistään löydä Titanic VHS. Mä en oikeasti mistään löydä. Kirpputorit on ihan tyhjiä Titanic VHS. Tää on ihan taatusti Suomen eniten monistettu VHS-kasetti tää Titanic. Hei, pistä nyt ihmeessä se myynti. Niin, kaksi kirpparikauppiaat vaan yrittää ostaa ilmaisesti, kuten huutokauppakeisari, jolla ei ole rahaa. Ei ole pakko ostaa varastosta, en lähde kaivaan, kun pakkaan tavaroita laatikoita ja vien 10 kilometrin päähän. Ai, tää on tää sadeilmamies. Sadeilmoilla olen paikalla tai lähistöllä. Soitat muulloin aamulla tai varmemmin 18-20. Tää on Tampereelta, okei. Okay. Katsotaan mitä on muuta boikotilla myynnissä sitten täällä. Myyjän muut tuotteet. Katsotaan mitä siinä on kalliimpia sitten. Wilhelm von Nottebackin muotokuva 1800-luvulta. Okei. Okay. En lahjoita museolle, vaan myyn, kun en ole miljonääri, oman muotokuvataulun. Vain soita, ota rahat mukaan ja hae. Mä käyn hakeen pankkiautomaatilla 20 tonnia. Mä menen hakeen. Joo, tässä. Hei, Elisabeth Ronja lähetti sydämen ja 2 euroa, kiitos tosi paljon. Ei vitsi, 199/200, ai että. Meneekö kohta siis 249 sitten, niin sittenhän kattaisi teoriassa toi sitten niin kuin viidakkoverilöylyä sitten. Että. Mä lupaan tehdä sen leikkausvideon siitä sitten, katsoa, että onko se oikeasti leikkaamaton versio. Meinaan toi on aika goreinen elokuva. Väinö Raution, taiteilijaprofessorin maalaama muotokuva. Anteeksi, röyhtäys. Satasien tarjoajat voivat unohtaa taulun oston. Näitä 100 vuotta vanhoja tauluja on vähän ja taidemuseot ovat tarjonneet tuhansia. Vuoden 1945 ja sen jälkeen maalattuja saa satasilla. Soitot varmemmin ja sovi hakeminen. Osta Ahtisaaren kaveriksi, joo. Ei tässäkään pahaa valtiopäivät 1939 asiakirjat kirjana. Itse asiassa mä oon etsinyt tätä. Mua niin vitusti kiinnostaa valtiopäivät 1931 asiakirjat kirjana. No niin, katsotaan nyt sitten. Olen lähettyvillä tai paikalla sadeilmoilla. Kun soitat vain tuntia ennen. Siis älä soita 2 tuntia ennen. Siis vain tuntia ennen kuin sä tulet käymään. Ja vain jos 100. Ihan turha muuten niin yrittää tulla käymään. Vaikka sulla olisi 4 tonnia taskussa, mutta jos sä tulet aurinkoisena päivänä, niin go fuck your mama. Nimittäin se on sadepäivänä vaan. Tulieko tarjousta tänä vuonna vai onko Orpo vienyt rahat keräilijältä? Vien kohta varastoon ja sitten katsotaan 10 vuoden päästä. Ei nettiviestejä, vain soita ja hae, ota rahat mukaan. Varmemmin vain muulloin 17-20 paikalla. Eikö se ollut edellisen ilmoituksessa 18-20? Mitä? Aaltotyyliä, ruokapöytä plus olohuone. 1,5 tonnia. Okei, mikä tässä nyt maksaa? Tää on ihan peruskalusteiden näköisiä. Nyt myynnissä, eikä jouluna. Turha pukilta pyytää näin. Tuoleja saattaa olla 4. 2 on kotona, 2 ehkä varastossa muualla. Pikkupöytä, ja. Nyt myynnissä, en kuljeta, en vaihda, vain käteinen käy. Ota rahat mukaan, jos haet. Jos ei kelläänkään ole rahaa ostaa, niin vien varastoon. Ja sieltä en kaiva vuoteen. Kaikkien tavaroiden takaa, kun vien sille koko autokuorman. Ja miten tää mua kiinnostaa?
Tee mitä vittua sua huvittaa. Ei nettiviestejä, puhelin on aina mukana. Netti on kirjastossa. Sadepäivänä olen varmemmin paikalla. Muulloin varmemmin 18-20. Edellisen ilmoituksessa oli ihan varmasti 17-20. Että tää niinku jotenkin vaihtelee tää, niinku, miten se on paikallakin. Dream Eve. Raudi Henkka heitti 6 euroa ja sanotaan raatteen tielle. Oi, jös. Otetaan 50. Jätetään toi nyt sitten, mä aletaan olla aika loppusuoralla tässä lähetyksessä, kello on jo yli 10, niin katsotaan nyt paljonko näitä arvontoja tulee, tai vielä jos tulee superchatti, niin otetaan kaikki yhdellä kertaa sitten. Menisköhän toi 249 sitten, niin sitten se olisi kattaisi periaatteessa saman kuin toi viidakko verilöyly, jonka ostelin sitten. Katsotaan vielä pari ilmoitusta tästä. Jos teille sopii, että vedetään se sitten, vedetään supersäkkijäsenten arvonta ja superchattejen arvonta sitten yhdellä kertaa. Arabian Myrnaa kahvikupit, 6 kappale asettit, plus asettit. 100 euroa. On näköjään rahat loppu kaikilta. Nyt on lama, ei näin huonoa vuotta ole ollut 25 vuoteen, kun kukaan ei osta mitään muuta kuin 100 suppilautoja tai rantapatjan, ja minä ostaisin, kun saan omat myytyä. Tuli tilan puute, ei nettiviestejä, en lähetä, ei nettimaksuja. Sadepäivinä olen paikalla tai lähistöllä, on puhelin mukana. En istu netissä koko päivä. Nyt saa huutaa. Nyt ehkä viikon. Soita, ota rahat mukaan ja hae. Varmemmin 18-20 paikalla. Vielä kerkien raatteen tielle. Hei, Dream Evil. Juuri näin. Vielä kerkien raatteen tielle. Oi että. Viidakkoverilyölyyn pyydetään sademiehiltä tukea siinä sitten kyllä. Mä voisin pistää hintaehdotus, että ostin juuri viidakkoverilöyly VHS:n, joten nyt tarvitsisin sinulta nyt 259 euroa. Tai oliko se 59 vai 49? Tuliko tässä muuten ilmoitus? Joo. 249 oli viidakkoverilöyly. Käydään kattoo huutajan autokohteet. Ootan niin. Rain Man on kova jätkä. Oliko täällä joku autokohde? Nastarenka. Näyttää tosi. Siis tää on rikki. Mitä mä tekisin tyhjillä autorenkailla? Huutonetissä ei kyllä kukaan osta mitään, kun kenelläkään ei ole rahaa. Mutta jos ei raha löydy, niin laitan kesärenkaat vanteille ja auto ainakin lähtee varausiksi purkuun. Aluvanteet auton alta. Nyt täytyisi pestä ja laittaa ilmat autotallissa purettavana ja ei saa kompuraan virta. Sopii ainakin kuvan Chevrolet Transportin eikä Pontiacin Chryslerin Mersun ynnä muu. Nyt ensin ehtivälle, joka tuo rahat ja noutaa ajoissa. Illalla ei näe vaikka 10 LED-valoa. Mutta ei tullut sähköjä talliin ja ei saatu ilmaa renkaisin. En mä... Mitä? Ei... Siis en mä vielä, tää on ihan mahtavaa. Tää on niinku ihan taidetta tän ilmoitus kyllä. Ja mikä tää auton kuva tässä? Niinku... renkaat on ilmeisesti tuosta pihalta otettu sitten tästä autosta.
Scorpions Hot and Heavy, 100 €. Really, 100 € CD-levy. Nyt eniten tarjoavalle RCA 82 nauhoitettu Take Off Hot and Heavy. Sädepäivinä olen ehkä paikalla tai lähistöllä. Muulloin varmemmin 18-20. Nyt saa tarjota. 20 ei tarjota, voi unohtaa. Ja nyt pakkaa ne varastoon muuton takia 10 kilometrin päähän. En ehdi joka päivä myymään. Ja vain käteinen käy. En lähetä enkä vaihda. Joo, siis tässä on varmasti niinku jono on niinku CD-hen niinku, siis okei, mä en tiedä CD-hinnoista mitään, mutta niinku, mä vähän epäilen, että niinku ei ole niinku noin kalliita, siis ei toi ole varmaan sen arvoinen. Mutta mennään tästä nyt pois, ettei me vielä kerätään katsoa muutamia videopörssin kohteita täällä sitten kyllä. Gonzo-video, tämän myyjän lyö ostamaan tavaraa. Joo, tuhansia euroja rahaa ja nyt mennään ostamaan tavaraa kyllä. Ei vitsi, mä taidan tietää kuka toi ukko on, tai ainakin tommonen äkäinen ukko asuu tässä lähestöllä. Just huusi postin tädille, kun ei tullut, hän ei minuuttiin oikeesti. Isä Matteo tunteita näin. Hei, Devil's Rain on myynnissä sitten, ja tää on kyllä kasetti, minkä varmasti voisin ostaa heti hintaan ostaa, jos siis tätä mulla ei jo olisi. Tosi harvinainen Svenska Waltersin kasetti kyllä, että 200 siitä sitten pyyntiä, että kova hinta, mutta kyllä nämä yleensä Svenska Walterista, ne on vaan kalliita, että ei siitä pääse yhtään mihinkään kyllä. Oho, 252 ihmistä vielä katseli. Periaatteessa katsojat ei ole yhtään edes vähentynyt, vaikka kello on jo kohta 10:30. Herranjestas. Kyllä tää kannattaa striimiä jatkaa, kun siellä noin paljon katsojia on. Ja voi ehkä löytyä jotain mielenkiintoista huudettavaa sitten. Sama menee hei Astro Zombies. Nyt Jyri ostamaan Astro Zombies ja Devil's Rain. Tosi harvinainen toi Viking-videon kasetti sitten, tää Ted V. Mikkelsin Astro Zombies. Joo, näitähän on 2 julkaisua Suomessa, että se on se, oliko se nyt se, Espoon OVC Videovisio on se toinen julkaisu. Se missä on se huumenneula kansi. Mitä vittua, Scorpionin levy on korkeintaan 5 € hintainen kyllä. Ai lisää Rainman. Pitäisikö me mennä taas Rainmanin ilmoituksia lukee? Sekö teitä kiinnostaa? Voidaan me mennä. Ratkaiseva isku VHS, Warner Bros. Tätä mulla itse asiassa ei kyllä oo. Nää on just tätä, että mä en nyt näitä tunnettuja filmejä niin kauheasti viitti ostaa. Niin kato Jyri, se olisi Kotkassa, niin otat kato seteleitä mukaan, mutta muista, kun sä meet ostaa niitä, niin älä mene, siis ainoastaan silloin kun sataa. Ville menee haastattelemaan Rainmania. Music Hunter myy ihan vitun kalliita levyjä. En ole koskaan nähnyt, miksi joku ostaa nimmaroidun levy helvetinkaan. Mä oon kans vähän sitä mieltä, tai ihan vähäkään, vaan mä oon täsmälleen sitä mieltä, että mun mielestä ei mitään järkeä ostaa levyä, missä on niinku nimmari valmiina. Siis niinku nimmari on mun mielestä semmonen, mikä sä oot itse pyytänyt siihen. Se on silloin arvokas, koska se muistuttaa sua siitä, kun sä tapasit tämän sinun ihailemasi ihmisen sitten. Ellei ne nyt ole semmosia jotain Signet Edition, tiiäksä, että se on itse heittänyt sen nimmarin, mutta jos joku toinen on pyytänyt sen nimikirjoituksen jossain toisessa tapahtumassa, niin ei se varmaan merkitse sulle itselle mitään. Niin. Tässä on kans hieno kasetti Tron, mutta tää on himmare hömmare svenska kasetti. Mutta muistakaa se, että 1800 myytiin tää suomenkielinen kasetti. Kyllä. Samvan on myynyt 5 € näitä samoja levyjä Sorsapuistossa Viitosalla. Ei sä oot ymmärtänyt väärin, sun pitäisi pistää 100 € hinta. Ja mennä ainoastaan kun 100 Sorsapuistossa, niin mennä silloin myymään niitä. Ja varsinkin jos se nimmari vielä sillä on omistettu, niin kun esimerkiksi mulla on aina kaikki, tai no ei nyt aina kaikki, mutta ne missä on nimmarit, niin mä oon yleensä kirjoittanut, että niin omistaa se mulle, for Ville. Silloin se on niin persoonallinen sulla. Täällä on kyllä tosi hyviä kasetteja myynnissä, nämä kalliit on, mutta
Öö, Esimerkiksi nämä sateenkaaret, kaikki multa löytyy jo, mutta siis hinnat on kyllä suolaisia, ei siitä pääse mihinkään. Että Hellraiserikin olisi 104,9 kyllä. Muistatte kuka Hellraiserin veli? Tää oli tää vitsi silloin Apassin kanssa. Kuka muistaa tää? Nää kaikki just multa löytyy Kylmäpäinen kyttä, Siitä vaan pojat, Trinity, Karate-kauhu lännessä. Ui niin joo, nythän tulee taas uusi sateenkaari lisää, että ei ihan kamalaa montaa enää sateenkaarista puutu, niin on täyssarja kyllä. Tässä olisi kans hyvä filmi, minkä voisin ostaa, mutta en mä himmare 128. Tää muistaakseni on Suomessakin julkaistu mustakantisella videotape-centerinä, niin se kiinnostaisi mua kyllä. Doberman Gang. Eikö kukaan muista, kuka oli Hellraiserin veli? No se on tietysti Paul Reiser. Ai. Mikäs tää satimessa? Eiks mulla oo tää? Rakastaa vai tappaa? Nää on just kyllä niinku, tässä niinku varmaan kalastellaan vähän niinku satimessa, niin nää just VLC-videot, niin ei ne nyt kyllä mun mielestä näin kalliita varmaan oo, että satimessa, onks mulla tommonen? Ei oo tätä. No ei tää nyt sillä lailla kiinnosta mua kyllä, että mä huuteleen sitä. Joo, Paul Reiser on Hellraiser. Katsotaan vielä toista sivua sitten tässä ja sitten aletaan siirtyä pikkuhiljaa arvontoihin sitten. Eli vielä kerkiää arvontaan messiin, jos sitä kaipaa. Tässä on tosi hyviä nämä Iskuryhmä ja Kehräävä kuolema ja Puumavuoren sala. No okei, tää on joku lastenpaska, mutta niin kuin, nämä kaikki multa löytyy, että harvoin näkee näin paljon sateenkaarta kyllä myynnissä. Ja mun mielestä tää 129, niin ei tää nyt mikään ihan kiskurihintaa kyllä. Että esimerkiksi niin kuin, sanotaan nyt vaikkapa Iskuryhmästä, niin kyllä 129 voisi tästä maksaa kyllä, jos ei mulla tätä olisi. Ja vielä VHS. Tarmo Mannin eli veli Edelman. Mutta joo, nyt on aika kova hinta. On 102 € on kielletty maailma. Mä vähän epäilen, että ei kyllä tähän hintaan mene kaupaksi. Ja muistetaan se, että näitähän on itse asiassa julkaistu leikkaamaton versio ja leikattu versio. Kannesta ei voi mitenkään päälle päin nähdä, että kumpi on kyseessä. Että se leikkaamattoman version tunnistaa helpoiten siitä, että siellä lopussa on Throne of Firein traileri. Leikatussa ei ole traileri. Mutta ei sitä paljon kyllä leikattu, että oliko se nyt sitten se kohtaus, kun sen lääkärin tai sen tohtorimiehen käsi lähtee irti, se lähikuva oli poistettu ja sitten se kun Alien vetää pilluun sitä muijaa sillä piikkihännällään, niin se oli leikattu tossa. Tai sillä että se oli käytetty hidastettuna sitä Alienin suuta siinä, että se peittää se että se tulee selästä ulos. Ai, Puumavuoren seikkailu voisi olla MILF-elokuva. Kyllä, Puumavuoren seikkailu. Sitten, siis tää on tosi hyviä kasetteja. Esimerkiksi, Valuva taivas. Tää on tosi harvinainen. 100 €. No, tää on kyllä niin weird elokuva, että tää vaatii kyllä tosi spesiaali henkilön tästä tykkäämään kyllä. Illan huipennuksen Uno läpi taas. Se on niin helppo jo. Pelataan joku kerta Unoa, mutta ei varmaan tänään nyt sitten, kun tää on tällä, jos tää menee näin myöhään, niin ei vitti. Sitten tää, hei, zombiverikosto. Harvoin tätäkään myynnissä näkyy kyllä. Ehkä tyhmin kansi ikinä, mutta kuitenkin kova harvinainen leffa, mikä oli Suomessa kielletty. Ja myös Gorehoundin Suomessa kielletyt palstalla oli tää
tää video tässä. Ja silloin kun mä luin sen arvostelun, mä sanoin, että ei tää leffa pitää kyllä hommata jostain, makso mitä makso. Ja myöhemmin sitten löysin ja kyllähän se on niitä harvoja Paul Nash-elokuvia, mitä Suomessa julkaistiin. Uutuus, niin siinä oli jo siinä valuvassa taivaassa. Mutta vielä sitten, jos mietitte, että mitä mä oon tästä mieltä tästä Huutonetin uudistuksesta, mä en oikein osaa sanoa siihen mitään siihen huutoturvaan, koska kun mä lisäsin sitä uutta ilmoitusta, niin ei se mulle mitään sitä sanonut ainakaan. Ja niin kuin myöskin toi, kun mä ostin nyt tämän viidakkoverilöylyn, niin ei täällä mun mielestä mistään huutoturvasta puhuta. Että hinta on se, mikä mä huusin ja Marko tilinumero on tässä ja näin, niin, että en mä oikein tiedä. Mutta siis muuten nämä on ihan, siis tää on niinku teknisesti niinku tuntuu olevan niinku paljon parempi kuin se vanha. Mutta niinku nämä muutamat jutut, mitä liittyen varsinkin tähän mainostamiseen, niin mä muuttaisin. Ja varmaankin se korva, jos sä haluat adblockia käyttää, mutta toisaalta taas en mä välttämättä halua käyttää adblockia, koska kyllä mä oon sitä mieltä näin niin kuin itsekin web-sivujen tekijänä, että kyllä se, niin kuin, se on tärkeää, että se niin kuin web-sivu tuottaa rahaakin kyllä. Että jos se on niin kuin mainoksen näyttö, niin se periaatteessa supportaa sitä niin kuin nettisivun ylläpitoa. Ei ole Uunoa läpäisty vielä. Kyllä se päivä joskus koittaa. Liquid Skysta on muuten Vinegar Syndromen Blu-ray. Se taitaa olla paras versio tällä hetkellä. Joo, siellähän muuten Snake Plissken sanokin sitä. Sulla on huutoturva siinä vihreät paretit nyt. Okei. Selvä, eli se tulee automaattisesti siihen päälle. Se ei mitenkään siinä ilmoitusta luodessa ilmoittanut tästä asiasta, se on automaattisesti päällä. Eli miten se ilmenee siinä ilmoituksessa sitten, Niko, että se lukee vai siinä huutoturva? Onko se sitten niin, että se on pakko käyttää, jos et sä käytä sitä, niin kuin sitä jäsenyyttä, tai se mikä, onko se 10 €? Jos kerta niin on, niin mun täytyy varmaan niinku liittyä sitten siihen video, tai siihen joku huutokanta-asiakas tai joku semmoinen, että se ei niin kuin anna sitä, tai pistä väkisin sitä vaihtoehtoa. Ihan paskaa, että jos ostaja joutuu maksamaan siitä, että se ostaa. Eikö se niin sillain tarkoita? Siis toi on ihan perseestä, mutta kyllä mä jälleen kerran mä ymmärrän sen, että niinku, hei, siis niinku nettisivun tarvii tuottaa rahaa, että sitä niinku on järkevää niinku pitää päällä. Mutta onko toi paras vaihtoehto, niin ei varmaan ehkä ole kyllä sitten. Okei, huutoturva on pakollinen tavikselle. Se ei missään maissa, kun ilmoitusta luo, se ei ilmoita siitä. Se vaan ilmeisesti pitää tietää kyllä. Siellä ei, Veli-Pekka Koskinen, siellä ei ole semmoista vaihtoehtoa, missä lukisi mitään huutoturvasta. Mä nimittäin yritin nimenomaan katsoa sitä. Mutta siis mä oon ihan tavis huutonettikäyttäjä, että se varmaan ei ilmoita siihen kyllä. Joo, siis justiin tämä, että se on se 12 € vuodessa, jos sä oot se huuto joku tehokäyttäjä, niin silloin sä voit klikkaa sen pois. Huutoturva vissiin tarkoittaa sitä, että ostaja maksaa sitä jotain. Niin, joo. Jos on Huuto Plus, niin sitten näkyy se huutoturvan poisotto. Näin mäkin luulen jo. Mun täytyy varmaan ottaa toi Huuto Plussa sitten. Ei se nyt sillain paha ole se 12 € vuodessa. Sitten varsinkin jos nyt aletaan Operaatio Howardin myötä sitten myymään noita nauhoja enemmänkin sitten. Joo. Sitten, onko täällä vielä jotain? Mitäs täällä on sitten vielä?
Tässä on kyllä iso Laserdisc-boksi. Tässä on niinku 13 leffaa Laserdiskinä. Kuka on Ojiaro Ozu? En tiedä. 99 €. Hirveä Laserdisc-mälli. Toi varmaan painaa jo monta kiloa. No niin, Veli-Pekka Koskinen on tehomyy. Eli sulla on se vaihtoehto siellä, se ilmoittaa siitä, joo. Mutta joo, kato, mä oon ihan tehoton myyjä, tavismyyjä, niin siellä ei ole vaihtoehtoa. Mutta joo, hei, hyvä, että tää saatiin nyt tällä lailla selville sitten, niin mun täytyy ottaa se sitten se plussa siihen. Ai vitsi. Siinä on hyvä kasetti. Osta heti hintaa. 92 €. Voisin vaikka ostaa, jos ei tätä jo olisi. Street Colossen. Vähän niinku Rymt Imperiet slår tillbaka. Mutta tää on Street Colossen. Eli taistelurekka. Ihan hauska leffa. Michael Beck näyttelee tässä. Ja ohjaus on Harley Cockles. Ei vaiskaan Harley Cocklis. Niin täytyisi katsoa tää uudestaan, ja on harvinainen kasetti, ja tää ehkä kannattaisi jonkun ostaa sitä heti sitten kyllä. Voin suositella kyllä. Pientä häiriötä. Joo. Mitä? Kasetin lopussa leffan jälkeen jotain muuta nauhoitettu. Okei, mitähän siinä on nauhoitettu sitten? Joku on töhrinyt tätä kasettia. Joo, okei, toi on vähän no-no. Operaatio Howard on Raulin masinoima liike. Joo, Harley Cockles on Malonin ohjaaja, eli se Burt Reynolds-elokuva. Jostain se olikin tuttu. Ja varmaan just tosta. Siinä on taas Tähtien sota, mutta ei tää nyt ihan näin arvokas tää myyntikasetti ole. Siinä on tosiaan 91 €. Mä sanoin, että varmaan 19 € voisi olla järkevä lähteä kalastelemaan niin kuin lähtöhinnalla tätä, mutta sekin saattaa olla liikaa kyllä. Mutta tää on se toinen kasetti kyllä, missä lukee Tähtien sota, eikä niin kuin pelkästään Star Wars sitten. Joo. Kyllä, alkaisiko se olla sitten tarpeeksi sitten tältä illalta? Mä alan ole vähän sitä mieltä kyllä, että tää on hyvä mä tykkään tästä. Mikä on Kipparikalle ruotsiksi? Niin mä en oo ikinä kuullut, mutta jotenkin Karl Alfred. Papai. Miten sä saat Karl Alfred siitä väännetty? Itse asiassa jollain kummalla tavalla mä haluaisin tää joskus nähdä tämän leffa. Eli tämähän on toi Robin Williams näyttelee Kipparikalleen tässä 79 vuoden elokuvassa. Onko kukaan nähnyt tätä elokuvaa? Siis tää on kuulemma hirveän paska, mutta jotenkin tää kiinnostaa mua kyllä. Karl Alfred. Joo. En mä tänään en mä tänään mihinkään lähde, kyllä se on ihan taattu. Ja kyllä itse asiassa vähän rullakebab vähän houkuttelee tuolla kyllä. Se on tämmönen krapulapäivä, niin vähän tekee mieli vähän roskaruokkaa. No se on ihan totta, että papai, niin mitä se on sitten Kipparikalle? Niin ihan totta joo. Miksi se olisi Kipparikalle sitten? Karl Alfred. Huhhuti huijaa.
Oon katsonut Papa. Ikävä kyllä olen nähnyt Papa ja paskaahan se on kyllä. Hämmentävä elokuva. Joo, siis mä oon ymmärtänyt, että se on hämmentävä elokuva, niin mä haluaisin nähdä kyllä jonain päivänä ton. Mikähän tuo Sabrina? No katsotaan vielä Sabrinaa sitten, kun siellä... Eli tämähän on pitkään mun mielestä myynnissä tää Sabrina 6 Sensual Videos, eli Sabrinan näitä musiikkivideoita sitten. Boys, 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 I'm looking for the good times. Boys, boys, boys. Eikö se ole hyvä imitaatio kyllä? Kipparikalo on ruotsissa. Sukka dikka, Swedish ertipa. Sukka dikka. Joo. Sabrina oli kovaa tavaraa silloin, mutta ei se nyt niin kovaa tavaraa, että 89 € siitä maksaisi. Älkää yrittäkö mua saada osta heti nyt hintaa painaan kyllä niin. Älkää edes kuvitelko semmoista. Joo. Siinä olisi tämän illan satsit sitten, ja nyt sitten enää vielä arvonnat sitten, eli älkää menkö pois, nimittäin kaikkihan voi voittaa näissä arvonnaissa, huolimatta siitä, onko ilmoittautunut, onko lähettänyt superchattia tai onko supersäkki jäsen sitten, niin joo. Sabrinat erevat levällä. Mikä on harvinaisin juttu hyllyssä. Martti Ahtisaari taulu. Armeijassa oli tiukkaat kamaa Sabrina. No voin kuvitella kyllä, joo. Joo, on kyllä täys imitaatio. Ainakin vähintään yhtä seksikäs imitaatio oli kyllä. Boys, boys, boys. Boys, boys, boys. Niin joo, Deliriumissa on toi Sabrina muija ja se näkyy tissit siinä jo. Siinä on muitakin helvetin isotissisiä muijia on kyllä se Deliriumissa. Se on kyllä hyvä elokuva. Kannattaa katsoa se. Okei. Hei, nyt sitten arvonnat. Lähdetään arvontaan. Eli otetaan nyt kaikki Superchat miehet ja naiset lavalle. Kierretään tästä, otetaan täältä erä numero 2. Ja sieltä sitten myös erä numero 3 otetaan siihen perään sitten. Kaikki varmasti pääsevät siihen mukaan. Dream Evil vielä siitä erä 3 sitten. Nyt taitaa olla kaikki nimet ja illan viimeinen superchattajien arvonta. Kiitoksia kaikille superchattajille, tosi mahtavaa porukkaa ja vähän ehkä helpottaa viidakkoverilöydy hintaa sitten tosi paljon. Joo, no niin, ja sieltä se lähtee raatteenti oi, N-Y-T nyt, oh you motherfucker, sieltä se lähtee, oi. Viimeinen ilta, satana arvonta sieltä, äijät tulee raatteja täältä, saatana sieltä, puka, sieltä vedetään 2 aseella, saatana, just sieltä vittu drive-byta tulee ja ammutaan niin perkeleesti haulikolla, konepistooli ja sellainen Tommigunilla vedetään, saatana, siellä on ryssäpoikaa tulee, karatepoikaa tulee, mutta täältä tulee kertopotkua niin saatanan kova, Dwayne, sieltä putolee Dwayne ja Dwayne Johnsonikin, mutta voittaako Dwayne Johnson tällä kertaa, Dwayne on kyllä pistänyt niin kovaa settiä, kyllä melkein Dwayne arsa, mutta siellä on Elisa Petroniakin tipahti, te Sampola ihmemies, Sepi XXX on vielä se, ja Juuso Paakko vastaan te ihmemies sieltä, JM5 sieltä, kumpi tästä voittaa, äijät on siellä rivissä, vetää niin kovaa taistelua, että ei mitään järkeä, että me ei todellakaan mitään kissannaintia, että ei todellakaan ole mitään hevosen teurastusta, eikä mitään koiranpaskan poimimista, tää on selkkää teurastuksen peliä, tämä on silkkaa hulluutta, tämä on maailmansota 3, me elämme jo maailmansota 3, se on syttynyt Videospace-kanavalla, ja Juuso Paakko voittaa. Kiitos Juuso Paakko. Onneksi olkoon Juuso Paakko. Onko Juuso Paakko paikalla? Lähetä minulle nimesi, osoitteesi. Sano, että olet Juuso Paakko, morjens. trashvideofinland@gmail.com mailia. Juuso Paakko, morjes. Voitin arpajaiset toisen arvonnan ja sitten minua kiinnostaa DVD tai Trash-videopaketti. Jompikumpi.
Kiitoksia. Oli. Kovaa settiä. Ehdottomasti kovaa settiä. Ja sitten vielä, saisinko pyytää kanavan supersäkkijäsenet lauteille siellä, että he ovat supersäkkijäseniä, jotka ovat paljon tukeneet kyllä kanavaa sitten ja kaikki voi liittyä supersäkkijäseneksi myös sitten. Tämä arvonta on heille plus yhdellä äänellä kaikki sitten. Niin, kunhan toi nyt pyörähtää ympäri tosta toi scrollaus, niin aloitetaan siitä. Onnea Juuso Paakko. Paakko käveli voittoon, joo. No niin, onko paikalla kanavan supersäkki jäsenet? Tää scrollaa hitaasti. Elikkä. Jos olisi Martti, Vila ostaisi heti. Niko Räsänen, Tvein 12, Ossin leffa arkisto, Ossis Los Angeles, Harri Jokinen, California Jani, Inspektori P, Samuan Tre, Janne S, CB Fin, Niko 75, Zamde, Korodei, Mies Velatasta, Te Sampola, Timo M, Markus Käänsä Kangas 82, Marko Noma, Juhani Mäki Ainali, Dream Evil, Mikko Heinonen, Marko 71, Koneero, Jakke Rautio, Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko, Te Kaippaaja, Kerran 2. Kerran 2 muuten viimeksikin voitte sitten. Sille pitää lähettää vielä palkinto. Einari Keskiaho, Team Ketunleipä, Henk Meisters, Baritonisti, Kökkö 83, Freakasoid 85, Danket, Yläpelti ja Nappi Ojala ja Epis 313 ja onko sitten vielä Oisku. Siinä taisi olla kaikki kanavan supersäkkijäsenet. Iso kiitos teille. Todella iso kiitos teille. Muistakaa katsoa noita jäsenvideoita, mitä on tuossa lisännyt, jos et ole vielä katsonut. Ja kaikki muut jäsenet enää, sieltä näkee jäsenvideoja sitten kyllä. Niin. Joo. Ja sitten heitetään tänne sitten nämä nimet ja lisätään tästä, poistetaan tää ja kaikki lisätään tähän kanssa. Noin, eli kaikki, sinä olet siellä nyt mukana, jos olet siellä katsomassa, niin olet myös mukana sitten yhdellä äänellä sitten, joo. No niin, sieltä lähtee sitten illan viimeinen huikeus ohjelmanumero sitten ja katsotaan kuka voittaa tällä kertaa. Kuka on kovin jätkä kautta muija tällä kertaa. Ja sieltä se lähtee. Saman Trend tipahti. Sieltä äijää Supersäkki jäsentä tipahtaa. Vain yksi voittaa tämän Martti Ahtisaaren kumite-turnauksen. Kumite-karate-ekspertit ovat siellä. Martti Ahtisaari approves, antaa mitaleja tällä karate-potkut viuhuvta. Raatteen tiellä satana mitään armoa ei kyllä jumalauta anneta kyllä kumite-turnauksessa. Tämä ei todellakaan ole mikään semmoinen lepokoti tai mikään kissannäintiä katselukoti, vaan tämä on suoraa terrorisuutta ja tappamista. Tämä on helvetinmoinen synkkä päivä elämälle, itse kuolemalle ja itse universumille itsellekään. Nyt Twain on nyt siellä voitossa. Meneekö Twain nyt voittoon? Kyllä se menee ehkä voittoon. Twain 12, mutta siellä se perässä on Te Kaippaaja on sitten nopeampi, mutta kyllä se Kaippaaja vetää hirveätä warp speedia, mutta Twain on kyllä tiukasti perässä. Kumpi näistä miehestä voittaa. Se on näyttää olla kyllä vahva ylivoima on kyllä Te Kaippaajalla, mutta ehkä Te Twain ei se kyllä tarvitse. Kyllä se oli Te Kaippaaja, kyllä Kaippaaja voitti. Onko paikalla Te Kaippaaja? Onneksi olkoon. Onneksi olkoon Te Kaippaaja ja Juuso Paakko. Hyvät voitot. Nyt sitten sinne kirjoitetaan tämä armoton voittajanimi sinne sitten. Siellä on tämän illan voittajat tosiaan Jaate Sakari ja sitten Juuso Paakko ja Te Kaippaaja. Lisäksi en ole lähettänyt kerran kaksille vielä arpajaispalkintoja. Oliko se nyt niin, että Dream Evilikin on voittanut palkinnon, mutta mulla ei ole Dream Evilin osoitetta sitten. Niin. Dwayne Johnson.
Hyvä. No niin. Hyvä. Tässä oli ohjelma tältä viikolta sitten, että huomenna Videotalkissa tulee vähän unboxausta taas. Joo, hyvää unboxausta kyllä. Ja niin ensi viikollahan on sitten Apassi taas tulee ensi live-lähetykseen, että me Apassin kanssa sitten unboxaillaan taas lisää pakettia. Niin siellä on semmoinen kummallinen mysteeripaketti. Mä en yhtään tiedä. Mä en tiedä ollenkaan mitä siellä on. Ei ole kukaan lähettäjä ei ole ilmoittanut, että se lähettää mitään. Siinä vaan lukee mun nimi ja osoite ja sitten lukee, että lahjoitus. Mä en tiedä yhtään mitä siellä on. Se kiinnostaa avata ja sitten on DVD-bokseja taas vaikka kuinka mitalla kyllä sitten. Ai, palkinto on tullut Dreamweaverille. Ai jaa, mä en ole muistanut vaan merkitä sitä tässä sitten. Joo, okei, no hyvä. Niin muuten onkin, joo. Kyllä mä nyt muistan, että mä oon lähettänyt nämä kummakin nyt kun sanoit. Joo. Joo, mutta semmoinen on ensi viikon live-lähetys ja sitten tuttuun tyyliin tulee sitten myös noita videoita sitten ja Die Hard alkaa kello 11. Aita yhteiskatsonut nyt vielä sitten. Come on dude. Mä taidan nyt kyllä mennä nyt rentoutuu ja lepäilee vaan sitten kyllä. Gaasan sihijuoma hippi. Joo. Mä oon todellakin niinku tämmönen, miksi se sanotaan, sionisti. Joo. Kaikki sen tietää, että Videospace on tiukka juutalaisuuden puolustaja ja Israelin puolustaja kyllä. Mua kiinnostaa tosi paljon nämä. Joo. Noniin. Hyvää yötä kaikille. Kiitoksia kaikille. Enkä muuten käynyt kusellakaan kertaakaan. Hei, mä käyn nyt vielä kusella ennen kuin mä lopetan, niin ei sitten tule pettymystä siitä, että oi viinapullot kaat, ettei ole käyty kusella. Kyllä nyt on vähän kusihätä. Kusella taas, toivotan hyvää yötä vaan, kaikille vaan, heitän loppukuusemaan. Loppukuuset heitetään kusipönttöön vaan, enkä mä muuta vaan kuusipönttöä. Röyhtäse taas, mä röyhtäsin kusella vaan, uudestaan mä röyhtäsen kusella taas. Kusella taas mä olen kusemassa, uudestaan mä olen kusella taas. En paskalla yrjöllä, en runkullakaan, aina vaan uudestaan kusella taas, olen kusella vaan. Uudestaan mä olen kusella taas. Mä olen kuselamaan, en enää oo kuselamaan. Noniin. Jäsenjatkot ja Israel-keskustelut. Siinä on hyvä aihe, mutta mä en tänään nyt jaksa niin nyt on sillain vähän kohmeloja tällä väsyttää, niin mä lopetan nyt sitten. Huutista seisalteen kusella. Voisitko kertoa kaikki poliittiset mielipiteet? En voi. No niin. Nyt ihan oikeasti hyvää yötä kaikille. Kiitoksia tästä illasta ja palataan ensi viikolla aiheisiin. Jos menette baariin, olkaa kiltisti. Jos ette mene baariin, olkaa siltikin kiltisti. Ja muistakaa, että te olette parhaita. Se on Siri Limpsis ja moikka.